pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla ole sanoja. Mulla ääntä. Mulla sanoja. Taakaa pileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tunnel Force, baby. Huh. Tervetuloa J. Parkilla YouTube-kanavalle jakso numero 57. Niin kuin otsikosta näkee, se uusi kausi horisontissa. Mennään eteenpäin ensimmäinen kausiennakko käyntiin. Mua jo valmiiksi pelottaa. Mulla on niin paljon materiaalia. Mä en onneksi tiedä etukäteen, kuinka pitkä tästä jaksosta tulee. Teen ainakin nyt tän jakson tällä formaatilla. En tiedä ensi jaksosta, teenkö sitten jo livenä, että ei vaatisi niin paljon editointia ja kaikkea, mutta mä tiedän, että se tulee niin pitkä jakso, me käydään Metropolitan Divisioona kahdeksan joukkuetta läpi, jos mä jokaiseen, mä laskin vähän pienellä matikaalla, että jos mä jokaiseen käytän 15 minuuttia, niin se on kahden tunnin jakso, niin mä aloin pelkään, että ei helkuutti, että onks tää kahden tunnin setti, mutta menee mitä menee, mä käyn kaikki valmistelut läpi, oikotiet hei oo, oman kuoppani on kaivannut, niin ei muuta kuin pudotetaan kiekko heti jäähän ja let's mennään. Ja jakso tietenkin aloitetaan pakastin kylmällä. Tää on niin pelottavan pitkä jakso. Tämä ei huurteisena kauvaatu pysyyn, niin pakastin kylmä nokkokihautetaan auki. Ei ole muuten varmaan tulossa sponsoriksi. Taisi Valtteri Pottas olla heidän viimeisin sainaus, niin veikkaan, että J. parkilla ei tuu heti perään, perään seuraavana heidän tota, yhteistyökumppanina, että tota, ihan varmaan omakustainen hommana menee jatkossakin. Ennen kuin unohdan, tämä kolorelon lippis, missä rantasei ja ää, Lehkosen nimmarit, se arvotti, mä tein sen Instagramissa, jotta ei venynyt liian pitkälle, ettei ollut liian kovan odottaa. Sinne tein videon story, missä kaikki näki, tehdin kaksi eri välierää, oli sata ihmistä, sata ihmistä välierät ja sitten voittajat finaali ja Frankke tuli sieltä voittajaksi, on ollut hänen yhteydessä tämä pitäisi lähettää nyt pikimmiten matkaan. Kiitoksia kaikille osanottajille. Arvontoja tulee lisää jatkossakin, se on ihan varma. Seuraavalta jenkkireissulta tuon taas kiva arpoa teille. Mulla oli näitä kaksi, nyt mulla ei tänään yhtään. Annoin ennemmin teille nämä keräilyharvinaisuudet, kun pidin itsellä, ne oli kiva, että niin moni halus, niin, niin, niin levitettiin sitten positiivista fiilistä maisuman modelle, se oli oikein kiva. Mutta nyt hypätään tähän itse pihviin. Kausi ennakko, uusi kausi on tulossa, mä odotan innalla, onneksi edellinen kausi on ohi, se oli vähän sellainen, itselle tuli vähän nopeasti syliin, kun toisessa kaudella Colorado voitti, niin tavallaan nyt on kesän kerennyt vähän olla lomalla, tehdä muita juttuja, kerätä virtaa tähän uuteen kauteen, nyt on kiva tehdä ennakkoon. mennään eka tämä Metropolitan Divisioona, mä oon Instagramin puolella vähän nähnyt, kun joku ihmistä on tehnyt semmoisia nopeita ennakoita, missä on vähän kokoonpanoa ja muutamia arvoja. Ikävä kyllä se ei riitä mulle, mä oon tämmönen tietyllä tavalla tämmönen tilastopitti niilo kaikella rakkaudella. Eli tykkään vähän kaivaa sitä dataa, eli tänään mä en halua semmoista, että nali runkosarjan siellä tässä ja ensi on tossa ja that's it. Kuka oli paras vimuna pelkästään pistepörssiä ja niin poispäin poispäin, vaan haetaan syitä, miksi jollain joukkueella meni huonosti, miksi jollain menee hyvin, millä keino ne pystyy korjaamaan sen ensi kauhelle. Haetaan syitä onnistumiselle tai epäonnistumiselle. Okei, joillakin joukkueet on semmoisessa tilanteessa, että ihan sama mitä sä teet, ei ole yhdestä asiasta kiinni, ne on silti alhaalla ensi vuonnakin, niille ei voi mitään, mutta Mä opin tässä vähän paremmin jengeistä, että mikä heidän tilanne on, mikä meni viime vuonna vihkoon, mitä täytyy parantaa, onko ne tulossa, onko ne laskusuunnassa, niin mä halusin kaivaa mahdollisimman paljon tietoa ja jakaa sen tässä teille, niin ei muuta kuin pistetään homma käyntiin. Metropolitan divisiona tosiaan, mennään siinä järjestyksessä joukkuja, kun mä ajattelen, että ne tulee sijoittuun ensi kaudella. Mä nyt muiston ja alleviivaan paksulla tussilla heti alkuun, loukkaantumiset, pelaajakaupat, kaikki voi vaikuttaa. On tosi vaikea sanoa, että kuka on runkosarjan päätyttyä 82 ottelun jälkeen, kuka on divisionan kärkiä siellä kahdeksan ja siltä välitä kaikki muut joukkueet. Niin paljon kerkeä sattuu, tulee loukkaantumisia, se tiputtaa joidenkin joukkueiden mahdollisuuksia. Jokut on ihan vaikka yhden peskarin varassa, niin jos tulee loukkaantuminen, niin joukkue mahdollisesti sukeltaa ja niin poispäin. On tosi vaikea ennakoida, että... mutta tämä on mukava vähän miettiä, että miten voisi tulla näitä tapahtuu, tai voi tulla tapahtuu, ja mikä voisi olla se lopputulema, kun kausi päättyy, kekkä menee playereihin, kekkä hakee ehkä korkeata varausvuoroa, ensi kesän ja niin poispäin. Mulla siellä kahdeksan on varmaan sama kuin 99 pinnalla siellä, voit samalla itse siellä vähän raapustaa metropolita joukkueita tässä sijoilla 1-8, niin kato ja kerro mulle kommenttikenttä, oltiinko samoilla linjoilla. Mulla siellä kahdeksan tulee ilman muuta Philadelphia Flyers. Viime vuonna oli, oli, tosi, tosi pohjalla, en usko, että tulee hirveästi tänä vuonna muuttuun. Heillä on käpissä vielä kolme miljoonaa tilaa, okei, kotetaan otetaan LTR huomaa, eli pitkäaikaisloukkaantuneet, heillä on melkein vähän päälle yhdeksän miljoonaa. Daniel Prieron siellä general managerina, John Tortorella on edelleen valmentajana, niin jännä nähdä myös tämä Tortorella ensi kaudelle, että mitä sillä on vielä annettavaa, kun jengi on tosi heikko ja se sun räksytystyyli, niin mä en oikein jaksa siihen tortorella enää uskoa, miten pelaat jaksaa ja niin poispäin. Mutta viime kaudessa, jos siis katsotaan, mitä Filillä meni viime kaudella, ne oli divisiona seitsemäs, koko liigassa siellä 26-32. Nähdään aika nopeasti näistä Filadelfian tilastoista, että liika itse huonoin ylivoima oli, alivoima oli yksi liika huonoimpia vieraissa 13 voittoa pelkästään, että kauttaaltaan aika huonoa kiakkoon näiden perustilastojen mukaan, että jos on ylivoimaa koko liikan pohjalla, alivoimaa heikkoa, niin aika vaikea on yleensä pelejä voittaa. Mitä me tullaan käymään nyt erilaisia arvoja tässä läpi, niin mitä me ei tulla käymään tässä on, ristoja ei oteta. Kerta ristojen kärjessä on yleensä ne jengit, jotka on vähiten kiekossa. Eli sanotaan joku Philadelphia ja muut, joku Columbus ja nää, ne oli tosi paljon vatsaanottavaisena joukkueena, kun kiekossa olivat vaikka Poston sun muut, niin totta kai näiden Philadelphia ja sun muiden kiekkoristoarvot on tosi korkealla, niin joku voi ajatella, että jees, ne on tosi hyvä riistään kiekkoa ja sitä kautta kääntää peliä, mutta se vähän valehtelee, että viime vuoden kärjessä oli, siellä kaksi oli itse asiassa San Jose Sarks, niin ei se nyt joukkueena ole liikan toisiksi paras riistään kiekkoa, mutta se on vaan, kun se otti niin paljon vastaan, niin sulla on todennäköisempää riistät kiekon silloin, kun sulla ei ole ja ne ei ole kiekossa. Kiekon menetyksiä esimerkiksi Poston oli viime vuonna siellä kaksi, toisiksi eniten menetti kiekkoja. Ihan turha tämmöisiä menetyksiä kiekoristoja ottaa tähän mukaan. Poston pelasi historiallisen kauden, parhaimman kauden ikinä eniten voittoa pisteitä. Totta kai kun on kiekossa niin paljon, niin myös menettää kiekkoa, se on ihan normaalia. Ne antaa niin väärää dataa, niin niihin ei kannata keskittyä. Sama laukausten blokkauksia ei oteta missään nimessä mitään huomioon, ei ketjutasolla eikä pelaajatasolla. Ennakoissa niitä voidaan ottaa, mutta esimerkiksi viime vuonna blokkitilastoissa 5-5 pelissä Fili oli toisiksi niiden blokkeja, Kolumbus oli oliko kolmanneksi elite ja siellä oli ja sun muuta. Syy on se, että niin paljon pyöritin heidän päässä, tulee laukauksia, tulee väkisin niitä blokattuja kuteja. Ihan tämmöisiä arvoja kannattaa ottaa mikä, missään nimessä mukaan, eikä oteta mitään millä tasolla ketjut pelas viime kaudella. No on enemmän sitten play juttu, kun mennään playereihin, niin voidaan katsoa, että miten Parkkovin ketju on runkoseron pelannut, että mitä meidän pitäisi odottaa, kun mennään playereihin. Nyt niitä ketjujen onnistumisia, miten ne pelasivat yhteen, on turha ottaa kertaa niin paljon tullut pelaajamuutoksia, vaihdeltu seuraa, tullut treidejä, joku on lopettanut, tullut uusia varauksia sisään, niin ketjut elää niin paljon, niin ihan turha alkaa ketjutasoihin tavallaan keskittyy tässä vaiheessa kautta. Mutta avataan tähän vähän jotain dataa, mitä mä keräsin Filistä. Tästä näette esimerkiksi toi x kous on 46 pinnaa, eli muistutuksena, että jos sulla on toi maali odottaminen, eli x kous on yli 50 pinnaa, niin se on voitollista kiekkoa. Heillä toi on 46 pinnaa. alotuksissa myös aika liiko heikompia, niin mä sanon tuosta x kousta muutaman sanan. Nyt tulee pieni semmoinen parkkilan niin kuin räpätys tavallaan kerta. Moni on, tai ei moni, mutta osa on kuitenkin näitä edistyneitä tilastoja vastaan. Ja se on ihan fine. Nämä ei ole kaikille samalla, kun mä välillä näytän näitä pelaajakortteja. Ne ei ole kaikille, mutta toivoista mahdollisimman moni antaa sille mahdollisuuden kerta. Se on nykypäivä. Se on sitä dataa. Ennen meillä oli pelkästään syötöt, maalit, pisteet, plus minus tilastot ja tätsit. Nyt on edistyneempiä tapoja kerätä sitä dataa sieltä, kuinka hyvin sä millä anna annat ykkössyötön lapaan tai tuut oman sinisen yli, että menetä kiekkoon ja niin poispäin. Se on vain ihan selvää dataa. Sitä on ollut jo kauan baseballissa, sitä on ollut koripallossa, sitä on ollut jalkapallossa. Nyt sitä on myös jääkiekossa. Mä ymmärrät että on sitä vanhaa kansaa, ketkä ei niin tykkää tästä, eikä tarvitse tämän jälkeen tykätäkään, mutta antakaa mahdollisuus tälle syvälle datalle kerta. Tämä kertoo, tässäkin jaksossa tulee eri seuroilta eri tilanteita, mitkä tavallaan syvän datan avulla pystytään sanoa, että miksi niillä meni huonosti. Se olisi ollut vaikea muuten sanoa, mutta sieltä löytää suoraa syy ja seuraus, miksi jollakin joukkoilla meni hyvin ja miksi jollakin joukkoilla ei. Niitä ei näe tuosta runkosarjan sijoituksista, ei pistepörsseistä, ei plus-minustilastoista, sun muista vanhanaikaisista tilastoista. Niitä tarvitaan edelleen, silmätesti tarvitaan edelleen, tämä ei ole pelkkä raamattu, mitä luetaan näin, mutta on hyvä lisäapu. Ja nyt kun me tutkitaan, miksi joukkoilla meni hyvin ja ei, käytetään syvää dataa hyödykseen. Teille tulee varmasti paljon podcasteja missä käydään näitä joukkueita läpi vähän pehmeämmin, pintapuolisemmin, käydään vähän vaan pelaajatasolla, sun muita. Mä tykkään vähän kaivaa ja etsiä sen syyn, miksi ollaan joukkueella meni hyviä ja miksi ollaan ei. Mutta syvästä datasta, x mä odotettava maaliennuste sun muista, jos et ole tieto, niin mä kerron vähän. Eli tämä x goals eli maali odottama, on loistava tapa tarkastella laatua puolesta ja vastaan laukausten kokonaisprosenttiosuutena. Eli jos pelaaja tai joukkueen toi x arvo on yli 50, se tarkoittaa, että hän auttaa luomaan hyökkäysetua joukkueelle laukauksen laadulla mitattuna. On tärkeää muistaa, että x ei ole ainoa numero, jolla on merkitystä pelaajan, ketjun tai joukkueen arvioinnissa. Se on osa suurempaa palapeliä ja sitä tulisi käsitellä sellaisen. Mutta pelkkä laukausten määrää pidemmälle menevät odotetut maalit antavat meille erinomaisen tavan mitata laukausten laatua ja saada syvemmälle käsitys siitä, mitä pelaajalle, ketjulle tai joukkueelle tapahtuu siellä jää. Onpa hienosti, onpa, onpa hienosti sanottu. Tämä X-kousi, eli maadi ottaa arvoon, arvoon tilastollinen mahdollisuus, että laukauksesta, jota ei blokata, tulee maali. Eli se luku kertoo se prosenttio, prosenttiosuuden todennäköisyyden millä todennäköisyydellä laukausta, jota ei blokata, menee maaliin. X-Calls on kirjaimesti suorin tapa mitata laukausten laatua nykyisten play-by-play-tietojen perusteella. Perinteinen korsikäsite, eli korsikäsite on semmoinen, missä vaan lasketaan laukauksia, ei keskitytä laukausten laatuun, vaan pelkästään laukausten määrä. Korsikäsitettä arvostetaan, arvostellaan, arvostetaan yleisesti, mutta voi olla, että hyvä korsijakso on semmoinen, missä joukkue kerää kymmenen laukausyritystä ja sallii vain viisi, mutta entä jos kaikki viisi vastustajan paikkaa olikin läpi ja, kaikki kymmenen toisen joukkueen paikka oli heikkoja rannelaukauksia pisteen takaa. Eli tämä on sen korsipuolen huonehomma, kun se laskee vain laukauksien määrä, että okei, nyt minun ketju ampui kymmenen kertaa kohti maalia ja muu vastaan vastustaja ampui viisi kertaa. Niin se antaa tuloksen, että hei, mähän pelasin tosi hyvääkin mutta se ei tuo sitä huomioon, että oliko ne minkälaisia ne maalintekoyritykset, se laskee vain määrä. Niin siinä mielessä x goals on parempi, että jos ne viisi laukaista vastustajalta teki läpiajoja, niin ei tuskin, tuskin siellä valmentaja tulee taputtelua että hyvä parkkilla, hienoa työtä ketjuna, saitte kymmenen paikkaa ja omiin tuli viisi läpiajoja. Että näin se ei toimi. Tämä on se ongelma, mihinkä se maali odottama taas sitten puuttuu. X goals, lyhenne sanoista expected goals, Takana olevat mallit painottavat jokaista blokkaamatonta laukausta useiden tekijöiden perusteella. Laukaisupaikka on tärkeä, mutta mallit tunnistavat myös tapahtumat, kuten reboundit ja ylivoimahyökkäykset. Siten se antaa kullekin laukaukselle arvon, minkä perusteella kuinka todennäköistä on, että laukaus johtaa maaleen. Esimerkiksi P-laukauksen XK-arvo voi olla 0,05, kun taas maalivahdin edessä olevan riiparin mahdollisuus on arvoltaan 0,3. Eli korkeampi arvo, koska siitä on todennäköisempi tehdä se maali. Ottaen huomioon laadun, x vastaa korsin kritiikkiin, jonka mukaan kaikki laukaukset eivät ole samanarvoisia. Itse mä tykkään käyttää tätä korsia ja x vähän niin kuin rinnakkain, tietäen, että toinen kuva niin kuin alueellista ajatua, ja toinen kuva taas voitettiinko laukauksen laatutaistelu tavallaan keskenään. Tähän voidaan nyt esimerkkinä, täällä oli hyvä esimerkki tässä tekstissä, otetaan vaikka Philadelphiaan Konekni. Oli jäällä kuusi Flyersin yritystä, neljä Pittsburghin yritystä vastaan. Raaka korsiero, eli se laukasuarvo sen suhteen Konekni oli plus kakkosessa, eli ampu kuusi otti vastaan neljä. Sean Couturier sen sijaan sai paljon enemmän jääaikaa ja oli jäällä Flyersin 20 yritystä, Pittsburghin 16 yritystä vastaan. Joten hänen arvon on plus neljä. No oliko, oliko kouturilla silti kuitenkin parempi peli? Tästä syystä on hyödyllistä laittaa nämä tiedot myös suhdemuotoon, eli Konekni oli jäällä 10 yritystä, yritystä, 6 Flyersia ja 4 Pittsburghin, niin hänen laukausyrityksestä 60 pinna oli hänen joukkueeseen luomia, joten hänen korsiarvo on silloin 60 pinna. Kouturier taas ampui 20 kertaa 16 vastaan, niin hänen korsiarvo oli 55. Niin nyrkkisääntö näillä mittareilla on se, että 50 pinnaa on vankkaa suorituskykyä sekä joukkue- että pelaajatasolla. Se tarkoittaa, että kyseinen joukkue voitti vastustajan, mikä on tietysti myönteinen tulos. Tämä konteksti on avain, jotta ymmärretään, mikä on hyökkää ja mitkä hyökkäät ja puolustajat ovat tavallaan play drivers-tyyppisiä pelaajia. Patrice Perkeren on klassinen esimerkki hyökkäistä, joka loistaa. Viimeisen viiden kauden aikana Bergeron omistaa 59 pinnan korsin, Öö, joka on kahdeksan pinnaa enemmän kuin taas joukkuearvo. Mikä tarkoittaa, että kun hän on ollut penkillä, Postonin korsiarvo on vain 50 pinnaa, eli paljon heikompaa. Tämä on esimerkki playdriver pelaajasta eli oma arvo on korkeampi kuin loppujoukkue. Niin tässä vähän dataa, tässä vähän tietoa, mikä on tuo maali odottava, miten sitä lasketaan, miten se eroaa korsista. Nyt antakaa mahdollisuus sille korsille, että se vähän kertoo, kellä on parempi mahku tehdä maaleista kautta voittaa pelejä. Mutta siinä oli tietoa, mikä on maali odottaa. Se tulee vielä jossain kohtaa vastaan, mutta nyt hypätään näihin muihin datoihin. Tässä Filin tämmöisiä perusarvoja, vedetään vähän koneita ja sykkeitä alas. Eli Fili, haetaan niitä syitä, mitä viime vuonna meni heikosti. Tehdyissä maaleissa siellä 29 viime kaudella, 220 maalia. Eli ollaan liikan neljänneksi viimeisiä. Ää, maalit omiin 23. Eks vähiten koko liikas, eli ykkönen on paras sijoitus, eli ensimmäinen joukkue päästään vähiten, fili oli siellä 23, maaliero yhteensä myös 56. Ylivoimaprosentti, anteeksi, laukaisuprosentti oli 9,11, kans ihan pohjaisakkaat. Ei ihme, että jos ne oli divisiona siellä 7, jos maalintieessä ollaan siellä 29, omiin 23-32. Ja toi viimeistelykin on heikkoa, ja näissä on otettu kaikki pelin ja huomioon. Ei pelkästään 5 vastaan 5, vaan ylivoimat, alivoimat, 5-5 pelit ja kaikki. Eli näistä nähdään selkeästi, mikä on filin ongelma. Ja heikkoa maalinteko on myös tavallaan tukea ja jatkumo tässä. Eli laukaukset maalia kohti vastustajalle päähän, ollaan siellä 25. Kun taas omiin lauotaan 12 eniten koko liikassa, eli ei päästä ei ammuta tarpeeksi vastustajan päätyyn, mutta myös omiin tulee tosi paljon laukauksia, niin ei tietenkään voitollista jääkiekkoa. Sama homma maalintekopaikoille ei päästä, eli tässä on arvot niistä, kuinka paljon ammutusta sitä vaarallisimmalta sektorilta, eli parhaalta maalintekosektorilta läheltä maalia, kuinka hyvin sinne on päästy, niin kuin, sieltä on päästy laukomaan. Niin Philadelphia ampuu 24 eniten koko liikassa, eli tavallaan viimeisen kymmenen joukkueen joukossa. Et, et, omiin taas siellä 18, eli keskikastin joukkue, eli omiin ammutaan enemmän parhaalta maalintokosektorilta kuin mitä itse päästään. Sitten jos katsotaan näiden jatkumana tuo maali odottama ja toteutuneet maalit. Eli Philadelphia viime vuonna maali odottama, menee samaa tehottomuuslinjaa kuin nuo laukaukset, Eli maali odottama, tehdyt maali oli per 60 minuuttia 2,79. No miten me tehtiin per 60 minuuttia 2,65? Eli tehtiin jopa alle odottama. Eli meidän odottama oli siellä 26 koko liigassa, ei hirveän kaksine. Että jos sulla on joukkueet 1-32, ja meidän maali -odottama on, että me tehdään 60 minuutissa 2,79 maalia, ollaan siellä 26, ja aika vaikea mennä playereihin, jos sä siellä 26 maali -odottaman suhteen, ja loppujen lopuksi sun tehdyt maalit, saat siellä 29, 2,65 maalia per peli. Eli teet vielä alle odottamaan, teet neljänneksi vähiten maaleja koko liikas. Ja sama omi maali odottama per 60 minuuttia omiin 3,28 Toteutu 3,33, eli jos sä teet maaleja 2,65 per peli ja omiin soi 3,33, niin ei tarvitse ihmetellä, että oot runkosarjan pohjalla. Mitäs muutoksia tapahtui taas Filissä kauden jälkeen? Sieltä lähti jonkun verran pelaajia pois. Mutta ei nyt mitään hirveän kaksista tulisi tullut sitten takaskaan, että kokemusta tuli sisään. Carl Petersen tuli maalle, Show Walker puolustaa, Ryan Pauling, Barnett Hathaway ja Mark Stahl kanssa kokemusta lisää. Mitä pois lähti myös Kevin Hayes, Ivan Provorov, Brendan Lemieux, Van rimstaik nähtiin, että kumminkin hän OK pelaaja lähti pois, Heis Provorov, JVR. Jos sulla on valmiiksi niin noin heikot, heikot maalinteko omiin soi ja sulla on vielä kärkiä ja lähtee pois eikä tule hyviä ja takas, niin vaikea on uskoa, että ensi kaudella toi meno ihan hirveästi muuttuisi. Sitten mennään tähän Filadelfian ensi kauden kokoonpanoon, miltä se tulee näyttää. Tähän on tällä hetkellä laitettu, että se on Farabi, Frost, Tibetti, Lockton, Couture Connect. Konekni. No Couture pelasi viimeisen pelin joulukuussa 2021, eli sitä on nyt reilu puolitoista vuotta, kohta kaksi vuotta aikaa. Eli 2021, joulukuussa, heidän paras pelaaja käytännössä oli Couture, pelasi viime pelin. Sen jälkeen sillä on ollut kaksi selkäleikkausta. Tortorella sanoo, että hän tulee yrittää nyt syyskuussa training paluuta, mutta jos toi Couturekin on poissa, niin tosi huono toi hyökkäys, että Konekni oli, Ainoa piste per peli viime vuonna, 60 peliä, 61 pistettä. Heistäkin 54 pistettä ja sekin lähti pois ja loput oli sen alle. Et, et, tosi huono keskikaista, laiturit ei vakuuta, eikä oikein ketään nuoria, niin aika vaikealta näyttää tulevaisuus. Ei oikein yhtään NHL-tason täyttävä ykkösketju. Että Farabi, Frost, Tippet, Couture, Konekni, Atkinson, Cage, Allison, Deslarie, Deslories, en tiedä miten lausutaan, Pouling ja Hathaway, niin ei hirveän kaksilta näytä toi Filin tulevakakausi, jos on lähti heissiä kumppaneita pois, ei ketään tilalle, Couturier kysymysmerkki, rosteri on hirveä, eihän tolla rosterilla toi maalinteko nyt yhtäkkiä hirveäseen nousuun lähe. On aika helppo ennakoida, että ensi kausikin maalinteko takkuaa, ja sitä kautta jengi on siellä divisionan pohjalla ja koko runkosarjan pohjalla hankkimassa niitä aikaisia varauksia sitten ensi ens kesän draftiin. Viime kauden Pistepörssistä niin mitään nostetaan nopsaa vähän esille, että te voitte tarkemmin katsoa, ketkä ketä kiinnostaa. Frostilla, Frostilla oli eka hyvä kausi viime 46 pistettä, joten Frost kannattaa ottaa huo, tavallaan niin kuin korvan taakse sentteri. Pystyykö se parantamaan tuossa rosterissa ja nousee semmoiseksi ainakin kakkosenteriksi heille. Se on 2017 vuoden ykköskierroksen varaus, että on vähän kestänyt, on puhunut kukkaa niin pystyykö tämä 24-vuotias tulemaan tuolta läpi ja, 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 ole joku valopilkku tuolla Filadelfialle, niin tuo Morgan Frosti voisi olla semmoinen, mitä mä vähän nostelisin esille niillekin, jotka pelaa jotain hokikeämää, niin se voisi olla halpa kokeilu ensi kautta aatelle. Sitten katsotaan tavallaan pelaaja pelaajakohtaisesti noita x arvoja eli x se käytiin äsken läpi. Jos sun pelaajakohtainen niin x on yli 50 pinnaa, niin sä pelaat voitollista kiekkoa, jos se on alle, niin yleensä tappiollista kiekkoa. Ja tässä on viime kauden X-coachit hyökkäjän osalta. Nämä X-coach-arvot on sitten 5-5 pelistä. Mä huomasin sen, kun mä vähän pelasin tällä tavalla ohjelmalla, että jos mä vedin X-coachit, kaikki tilanteet huomioon ottaen, niin siellä oli pelaajia, hirvesti hirveästi ylivoima nosti sitä X-coachia, mutta sitten kun veti 5-5 peliin, niin oli paljon alempana. Niin mä halusin pitää tämän 5-5 pelissä, jotta me nähdään, miten ne pelaat pelaa ja onnistuu 5-5 pelissä. Kertoohan nyt selkeästi, jos otetaan Poston ja Philadelphia, niin Posturi todennäköisesti on aika paljon enemmän ylivoimalla kuin Philadelphia. Niin niiden x on automaattisesti paljon korkeampi kuin Philadelphian pelaaja. Niin keskitytään 5-5 peliin ja nähdään sitä kautta, kuka pelaa voitollista kiekkoa. Ää, tästä nyt nopeasti voidaan kurkata, että ensimmäiset neljä pelaajaa, taitaa olla yli 50 pinnasta kiekkoa kaikki alle, niin vaikea tuolla hirveästi hakea mitään positiivista ja valopilkkuja niin ensi kautta varten minkä mä nostan sitten tavallaan näiden ulkopuolelta esiin on toi Konekni, teki seitsemän maalia yli maali odottamaan. vaikka toi oma peli oli, missä Konekni tuolla on, tuolla 46 pinnasta, niin tavallaan paikoista pysty tekemään maalit, eli yli seitsemän, seitsemän maalia yli maali odottamaan teki maaleja, Otetaan kaikki tilanteet huomioon. Eli nämä arvot tässä on 5, 5 pelistä, mutta tämä maali odottamaan, niin siihen totta kai mä otan kaikki tilanteet, ylivoimat, muut huomioon. Niin Konekni teki yli seitsemän maalia per, tai yli seitsemän yli odottama, eli hän oli semmoinen valopilkku onnistuja. ja niin kuin sanoin aikaisemmin, piste per peli, niin oli erittäin hyvä kausi häneltä. Mennään pakistoon, katsotaan ketä sieltä on, miltä se näyttää, hyökkäistö ei vakuuta, miten pakisto, Filin pakisto, Sanaheim Ristolainen, Stahl, York, Sealer, Walker. Siellä oli viime kaudella Diangelo, Provorov, molemmat poissa, eikä ketään tilalle. Tohan toi ihan kaamea toi puolustus. Ei yhtään top 2 pakkia, voi sanoa, että toi Filin rakennus tulee kestää vielä kauan, että Cam York on ainoa, mutta ei sekä toi 2019 vuonna siellä on varattu pakki onnistunut vielä lyömään itseään läpi. Harmi totta kai meidän ristolaiset on aina pohjajengeissä, että taas saa aika paljon niin kuin, taistella. Oliver Pong varattiin kuluvana kesänä pakkiin, mutta kestää vielä, on semmoinen shutdown defense man, eli pelaa niin kuin, tavallaan niin kuin, hoitaa oman päänsä niin ei toi pakisto hirveästi vakuuta, katsotaan pistepörssiä tähän vielä, Tiangelo ja Provorov, kaksi paras pistemiestä viime kaudella, niin molemmat pois, sinne jää Sanheimia ja sun muita, niin kyllä toi Cam York on taas semmonen, mikä mä nostan tästä esille, että hänen on noustava ykköspakin rooli, viime vuonna 54 peliin 20 pistettä, eli oli tommosen 35, suurin piirtein 30-35 pisteen vauhdissa, nyt hänelle iso vastuu sitä kautta itseluottamusta ylös. Kaiken maailman ristolaiset sun muut pois nyt ylivoimalta. Tälle juniorille kaikki mahdollisuus. On hyvä muistaa, että tämä Jorkki, niin se pelasi sitä US National U18-tiimiä, oliko se varausvuonna, joo, niin 63 peliin teki 65 pistettä. Viime kaudella paras pakki siinä kyseisessä sarjassa ja joukkueessa teki 40 pistettä pakeista, kun kärkivaraukset Perro, Smith ja Leonard teki yli hyökkäinä yli 100 pistettä. Että kukaan pakki US Jenkkien U18-programmissa, eli ohjelmassa, ei ole tehnyt kaula enemmän pisteitä sitten tämä Jorkin 2017. Että se on se kiekollinen pakki. Hän on tehnyt junnuna paljon pisteitä. Hän on paras U18-pakki, mitä siellä on ollut viimeisen kuuteen vuoteen. Niin kyllähän tuommoinen pakki on pakko nostaa, nyt niin kun Diangelo ja Provorov on pois rohkeasti. Ei enää nuorikaan jätkä, mutta kuitenkin niin nuori jätkä siinä mielessä. Niin iso rooli vaan ykkösylivoima ja pyörittää sitä. Ei kantaisi miettiä, jos maisin niin ei muuta kuin sinne vaan. Vaikea myös pakkien arvolla voittaa pelejä. Et jo muutama sijaan yli 50 pinnestä kiekkoa, tristolaista ristolaista alkaen alle 50 pinnestä kiekkoa, että Rasmuksillakin 48,1 ei mikään katastrofi, mutta jos sulla on eniten minuutteja syövät Prover of Diangelo ja Sanheimi on pohjalla, niin on tosi heikko ollut pakkien toi 5-5 peli. Sitten maalivahdit, Carter Hart ja Cal Petersen. Carter Hartilla viime vuonna 55 peliä torjuu 10 maalia yli maali odottama, että vaikka joukkue oli heikko, niin pystyi pelaamaan hyvän kauden yli 10 maalia torjuu yli odottama. Torjuntaprosentti 90,7, päästi tuolle kolme. Ne ei ole superhyviä arvoja, mutta tommoseen jengiin, niin mun ne on hyvät arvot, 2,94 ja 90,7 torjuntaprosentti, hyvä kausi. Maaleen ei joukkue tehnyt, mutta tämä oli sentään yksi, yksi syy, että miksi omiin ei mennyt niin paljon, että Hartti pelasi hyvin maalissa. Tuommoiset arvot tuohon jengiin on kumminkin ihan hyviä. Cal Petersen tuli nyt losista kakkosveskariksi. Kaksi vähän huonompaa kautta alla. Ennen niitä oli 91,1 torjuntaprosenttia, mutta viime kaudellakin 86,8 päästetyt melkein melkein neljän tuntumassa. Okei, pelas vaan kymmenen peliä, mutta ei nyt hirveän hyvät näytöt siltä ajalta. Pakko parantaa on kumminkin 5 miljoonaa Tiana ensi kaudestakin, niin tämmöinen maalivahti, että sä pelaat kymmenen peliä ja maali odottamaan yhdeksän maalia alle, niin, niin, niin tosi, hienosta, tosi huono statsit. Sitten siellä Filissä ei oikein taustalla kaikkea tämän tulossa. Avataan tähän kuvaa ja kun tässä näkyy vaarallisimmalta alueelta, eli kun vaarallis, jos mä maalivahti, niin vaarallisemmalta sektorilta tulevat laukaukset, kuka on huonoin torjuntaprosentin puolesta, ottaa niitä kiin. Eli millä veskarilla on huonoin torjuntaprosentti, ottaa vaarallisimmalta sektorilta kuteja kiinni. Edmontonin kärki, Jack Campbell, torjuntaprosentti näille laukauksille 60,4 on ihan kamala huono. Felix Sandström, Filadelfian kolmosveskari on toisena, että ei sieltäkään hän hirveästi ole taustatukea tulossa. Sian Tristan Cherry ja Lukas Dostal, joka suomalaiset moni tunnistaa, Spencer Martin ja Erik Komri on siellä. Totta kai heikommille joukkueille nämä vähän kasaantuu, kun tulee enemmän maalin edustalta paikkoja, mutta silti en ole yllätynyt siellä Jack missä kärjessä, mutta Filiä siellä on tässä edustettu. Sitten kun mennään taas Filin palkkakattotilanteeseen, minkälaisia sopimuksia, mitä pitäisi tehdä, niin tästä nähtiin hyökkäjien osalta, eli koneknilla vie 2 kautta, 26 ikä alkaa prime vuodet eessä, 5,5 miljoonaa, ilman muuta Philadelphia kaupakkaa pois, ottakaa varausvuoroja nuoria ja takaisin, te olette kumminkin vasta menossa uuden rakennukseen, kun tottunut niin hölmöä, että vielä aloittanut, nyt olisi kiire aloittaa se pian, niin ilman muuta lyökää uuden rakennus konekni lihoiksi ilman muuta. Farapi on siellä varmaan vielä 23 vuotta se, ei se mihinkään, Scott Lockton 3 miljoonaa, todella edullinen, 3 ketjun sentteri, ei muuta kuin lihoiksi, saisit varmasti hyvin sitä takaisin. Mutta oikeastaan mitään riippakivisopimuksia siellä ei juurikaan ole, että Kouturier on siellä ltr Cam Atkinson on loukkaantuneen listoilla, että mitään huonoja sopimuksia te oikeastaan on, mutta ilman muutamaa kauppaa sieltä jää pois. Sama pakistossa. Voi olla kyllä toisaalta vaikea kaupata Sanheim Ristolainen. Sanheimilla yli 6 miljoonaa, en tiedä saako tota kaupattua. Ristolainen yli 5 miljoonaa, en usko, että hirveän monta jäkkiä, tota haluaa. Te joudutte varmaan noi pitään siellä. Miten rajan Ellis, se on ollut LTJRllä kauan, ei ole päässyt oikeastaan peliä eikä Filissä, on pari vuotta ollut loukkaantuneena. Voi olla, että se ei ikinä enää, ainakin Jack Fletcher on sanonut, että ei, ei välttämättä ikinä enää astu jäälle, että et, et. saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan. Näyttää aika, aika huonolta hänen tilan. Tuo toi pakisto kyllä kauhean, että sä hirveästi voi kyllä mitään treidata ja ottaa varauksia sisään. Veskareista sama homma, kuin oli Konekni ja, ja, ja muutama muun kohdalla, Carter Hart vuosi jäljellä 4 miljoonaa. Mitä sä teet tämmöisellä 24-vuotiaalla veskarilla, joka pelasi viime kaudella hyvin, sillä on vielä vaihtoarvoa. Mitä sä pidät tuota kun te et ole menossa mihinkään? Kauppaa se pois, ota varauksia sisään, teidän ikkuna ei aukea, ku, hyvä kuin 2030 uudestaan aikaisintaan. Teillä kestää tuo varaus, niin miksi sä pidät tuota seuraavan neljä vuotta Hartia, kun te on ole menossa mihinkään, sen ura vaan menee hukkaan heittäkää pois, ottakaa varauksia sisään, lähtekää rakentaa rauhassa. Mutta joo, se menee hukkaan ilman muuta. Kerta kysyntä aina veskarilla, ilman muuta mä kaupaksi. Sitten mennään vähän katsoa Filadelfian tulevaisuuteen. Mä sanoin tuossa jo, että varauksia pitäisi ilman muuta ottaa sisään, äijää kaupata, niin katsotaan vähän, että miltä siellä se prospekti se allas näyttää tällä hetkellä. Onko siellä farmilla ketään, onko siellä ketään minkä rakentaa vai ei. Tässä on 14 pelaajaa, käydään toi loppu vähän tarkemmin. Ää, ponkki ja Jorkkihan me vähän käytiin jo, mutta tässä on tavallaan 7-14 annettu. Tuossa numeron alla näkyy noita arvioita C C, C miinusta, niin tavallaan nämä arvot menee, jos sulla on A, niin se on paras mahdollinen ennuste lupaukselle, P on seuraava, C sitä seuraa D ja niin poispäin. Eli nämä kaikki on C-tason pelaajat, ei välttämättä odoteta nyt välttämättä mitään NHL-tason pelaaja jostain voi tulla, mutta ei ainakaan mikä iso rooli. Samu Tuomaallakin tuo näyttää olevan siellä 13. Kaksi vuotta mennyt jo varausvuodesta oikea laita hyväkkää ja 21 vuonna oli kakkoskierroksen varaus. Saa nähdä, tuleeko ikinä mitään. Jos mennään eteenpäin, niin, niin, niin ää, siellä on sitten Jekor Chamula siellä kuusi puolustaja, edelleen C plussa taas on, ei hirveästi odoteta mitään. AHL se viime vuonna 44 pelin 90 pinnaa. Emil Andrei, kans vasen laita hyökkää P+. +a. Varausvuodesta on kyllä jo kolme vuotta. Pelas SHL, SHL Ruotsin sarjaa viime vuonna 51 peliä 26 pistettä. Voisiko se olla semmoinen pelaaja, joka sieltä vielä tulee? No, Philadelphiaan puolustus, on niin huono, että miksi ei? Kumminkin äijien peliä jo pelannut. Siellä neljä, Tyson, onko se nyt tulee niin Ritke Forrester mieleen, että miten tuo Forrester sitten lausutaan. Oikea laita hyökkäjä, p prospekti varaukset kumminkin, kumminkin, jo kolme vuotta, Elein AHL, viime vuonna 66 peliä, 48 pistettä. Luulista tämmöistä pelaajaa, melkein piste per peli AHL, se kun oma jengi on niin heikko tavallaan NHL, niin luulista tämmöistä poikaa tuodaan ylöspäin. Popi Prinkki, 20, siitä on jo neljä vuotta hänen varauksensa. muistan kun häntä hekutettiin silloin kun varattiin, Viime vuonna AHL 41 peliä, vaan 28 peliä. Oli ja kakkoskerroksen alku, alkuvaraus silloin 2019, niin saa nähdä hänestäkö tuleeko mitään. Ja heidän paras prospekti on tällä hetkellä 22 vuonna, tai anteeksi, toisiksi paras prospekti on 22 vuonna äh, viidentenä valittu äh, Cater Coutier. Viime vuonna NCA-sarjassa 32 peliä, 37 pistet, yli piste per peli. A-, eli täällä on annettu iso prospektiarvo. Eli tästä nähdään jo aika nopeasti, että hyökkäin on tungosta Poppy tai Tyson Ritke Forrester, meidän tunnetumpi nimi, Kutter Kautier. Ja sitten totta kai ykkösprospektina tällä hetkellä on Venäjällä tuo Matvei Mitskov, jonka ne otti viime kesänä. Viime vuonna 27 peliä kouvalassa 20 pistettä. Tosi mielenkiintoinen nähdä, että miten hän tulee puhkeen kukkaan jossain kohtaa. Nyt on ongelmia, hän meni, viimona Sotsissa, meni Pietariin pelaan. Ainakin ekan peliin istui poppareilla, siellä oli Alex Galcheniak, joka ei viimona mahtunut Koloradossa edes pelaa. Hän on ykkössenttinen, mutta Mitsko ei päh, mahdu. En tiedä, onko se politiikkaa taas, että ne tietää, että okei, sä oot myös NHL, niin me ei tulla mitään mahkua täällä ja aletaan hiekottaa. entiä tiedä, tosi, tosi harmi homma, että jos Mitskovi ei pääsisi kanssa kunnon roolia pelaa, niin menee yksi vuosi vähän niin kuin hukkaa. Ja kumminkin hänellä on sopimusta vielä. Onko kaksi vai kolme vuotta jäljellä. Mutta siinä oli vähän lupauksia, mitä Filinen näyttää. Hyvin huomas nopeasti, että pakkeja ei ole nykyään rosterissa, ei oikein tulossa, ja jotain ei voi olla tulossa, mutta se, se alas on aika ohut. Sian on Mitskovi ja muutama muu, mutta ilman muuta Connect, niin Hart, kaikki kaupaksi lisää varauksia sisään ja sitä kautta rakentaa mitäs muuten täällä näytyy vielä käpistä ja sun tietoa, okei, siellä Kevin Heissiltä vielä maksetaan joku sen kausin 3,5 miljoonaa palkkakattoa, vaikuttaa Kevin Heissin ostot, Di Angelo vielä kaksi vuotta, mutta se on toisaalta ihan sama, ne ei ole contender, hyvin näkee tuosta cap hit taulukosta, että ensi vuonna on 23 miljoonaa palkkakatossa ja kahden vuoden päästä 53 miljoonaa, niin niillä on rahaa kyllä ottaa lisääkin noita huonoja sopparita tavallaan oman niskaan ja pystyy kantaa ja sitä kautta ottaa varauksia sisään, että ei ole mikään huono tilanne heillä. Yhteen vetona Philadelphia lisää varauksia sisään, äijät kaupan, ketä vaan saa, varaamalla se työ on aloittava. Mä sanoin viime vuoden ennakossa, että riipil aloitettava heti, huusin oikein kapsulokki päällä, että aloittaa kai se riipil heti. No ne ei aloittanut, ne ei kaupannut siellä ketään tähtiäjiä, että saisi varauksia sisään viime kesän, tai äskeinen menneen kesän drafti oli paras aikoihin, olisi siihen hankkinut varauksia lisää, ottanut äijä, nopeuttanut sitä rebuildia, mutta ei tehnyt. Liikan kolmanneksi vähiten niin kuin nähtiin tehtyjä maaleja, liikan kolmanneksi on laukaisuprosentti, yksi huonommista pääsee maalintekosektorille, jengi on huonontunut, niin, niin kuin sanoin, ei noin muuttumassa mihinkään, ei, ei odotettu mitään parempaa. Liikan huonon ylivoima viime vuonna, alivoima yksi heikommista, niin vaikea nähdä mitään positiivista ensi kaudella, jotenkin lähtisi muuttua. Ei ole oikotieto, ainoa tie olisi hankkia varauksia tai nuoria pelaajia kauppojen kautta. Punk, York, Kutier, Mitchkov, ainoat nuoret, johonkin voidaan rakentaa, joten nyt lisää näiden ympäri. tavallaan neljä palasta siellä vaan. Et varauksista nähdään tuossa, että heillä on ensi kesällä ykköskierroksen kaksi varausta ja yksi kakkoskierroksen varaus, niin ota lisää sinne nyt vaan. Sä tarvit tuolle nuorisojengille lisää ja ympärillä, että sitten toi jengi olisi vähän valmiimpi kuin toi Mitskovi sinne tulee. Mutta siinä oli Fili. En tiedä kuinka kauan meillä meni muuten tähän alkuun jo aika, että pitääkö meidän vähän nostaa vauhtia, tuleeko tässä neljän tunnin jakso. Tästä tulee niin pitkä jakso kuin pitää tulla. Siinä oli Fili. Kommentoi alle, oliko eri mieltä, tuleeko jotain mielipiteitä, mutta Fili on siellä kahdeksan. Siellä seitsemän Metropolitan divisioonassa mulla tulee Din, di, din, din, di. Columbus Blue Jackets. Osa on jo nostamassa ylemmäs, mutta mä en, mä en pysty. Blue Jacketsilla on vielä 4,7 miljoonaa käpissä tilaa. Äh, kekäläinen on GM. Alkaa 11 täysvuosi, pikkuhiljaa vähän, pitäisi alkaa tapahtua, valmentaja on vaihdettu jo jokunen kerta, seuraavaksi on melkein keklu, josta tämä homma ei ole pikkuhiljaa kääntyy, että viisi kertaa on playoffien Viisi kertaa keikäläisen aikana on menty playereihin, neljä kertaa hävinnyt ekalla kiekalla, kerran mennyt tokalle kiekarelle. Nyt kolme vuoden putki, ettei playereihin ja valmentajia on vaihdettu, niin pikkuhiljaa alkaa se keklunkin siellä tutistaa, että nyt pitäisi alkaa tapahtua. kokki on siellä päävalmentajana. Siinä mielessä ihan hyvä haku, että on merittejä kolmen kullan kerhossa, on Stanley Cup, mm olympiakultaa, aikojen saatosta. Vaja kymmenen vuotta sitten oli ehkä, pidettiin parhaana NHL-valmentajana. Tuo tiettyä särmää ja ryhtiä toimintaan, että Laine ja Kudro ja kumppanit voisi ehkä kehittyä. Mä en vaan tiedä, että onko tämä tänä vuonna enää se oikea henkilö. Niin paljon huonoja juttuja tapahtunut liittyen niin kuin ihmisjohtamiseen. Siellä on ollut Commodore ja celiuksen tapaukset, Marnerin ja Francenin tapaukset. Et, et, saa nähdä, että ei, ei, ole potkujen jälkeen valmentanut, kun Torontosta sai 20 kauden jälkeen potkut. Tuli, tuli julki, kuinka kohteli nuoria pelaajia, kuten Mitchell Marner. Sen jälkeen tuli ilmi muita Detroit-ajalta, kuinka oli kiusannut tavallaan Francien, ja joka kärsi henkisesti sitä todella paljon. Niin onko hän muuttunut? Miten toi Pabcocki toimii tämän nuoren jengin kanssa nyt, kun on kyse? En tiedä, aika näyttää. Tosi mielenkiintoinen niin Keklun tilanne kuin Päpkokin, että Päpkokki on tutkan alla, mutta on kyllä Keklukin, että kumminkin 11 kautta ei menestystä, se on pitkä aika jo, ei loputtomasti voi sanoa, että me vain rakennellaan, pikkuhiljaa pitää alkaa tapahtua. Viime vuonna Kolumbus, divisiona siellä kahdeksan, koko liikassa siellä 31 kautta 32, eli toiseksi viimeinen, totta kai oli paljon isoja loukkaantumisia, kuten Verenski, lainen hyökkäykseen, se vaikutti, mutta tästä nyt nähdään, että vierastilasto oli aivan kauhe. Yhdeksän voittoa. Miten sä otat vaan yhdeksän voittoa vieraissa kauden aikana? Että ei ihme, että te ootte tuo pohjalla, että miten tonkin sitten yhtäkkiä käännät ensi vuodeksi taikanappulasta, en tiedä. Ylivoima, alivoima liika huonompi ja ylivoima siellä 26, alivoima siellä 25. Ei kun anteeksi toistepäin, alivoima siellä 26 ja ylivoima siellä 25, niin tota, peli kans myös todella huonoa kolupuksella. Katsotaan heiltäkin maali odottamat 44 pinnasta. Muistakaa yli 50 pinnanen kiekko on voitollista. Kolumbuksella 44 prosentista niin kertoo aika paljon siitä, että pitkässä juoksussa häviät väkisinkin noita pelejä. Katsotaan sitten kolumbuksen muita statseja. Tehdyt maalit. Siellä 30 koko sarjassa. Päästetyissä siellä 31, eli heille tehtiin toisiksi eniten maaleja. Maaliero miinus 116. Laukaisuprosentti tehokkuus 8,88 liikan kolmanneksi huonainta, niin ei tossa nyt tarvi hirveästi ihmetellä, että miksi se on, miksi se on tavallaan niin kuin, ää, koko, koko liikassa siellä pohjalla, että, että, että kaikki pelintilanteet kun otetaan huomioon ja jokaisella statsilla saat viimeisen kolmen joukossa, niin ei ole mikään ihme. Heikot maalintekolukemat, tämä on taas jatkumo tässä, laukaukset kohti maalia, kuinka paljon ammuttiin koko kauden aikana, ollaan siellä 26 ja omiin ammutaan toisiksi eniten koko liikassa. Eli hyvin huomaatte, että tuossa on 500 laukauksen ero. Eli runkosarjan aikana koulunpuuksella ammuttiin 500 kutia enemmän kuin hän ampui on aika helppo olettaa, että jos sulla ammutaan 500 kutia enemmän, on vaikea voittaa pelejä. Maalinteko paikoille ei päästy vaarallisimmilta sektorilta, Päästään ampuun kolmanneksi, ei koko liikassa, 30-32. Ja omiin ammutaan taas 25. Siellä 25 koko liikasta, eli seitsemänneksi eniten, kahdeksanneksi eniten. Ero on melkein 100 kutia näilläkin, kuinka paljon, mutta on varsin maalitekopaikalta. paikalta. Te ammutte 230 ja teille yli 300, niin melkein 100 kutia eto Maali odottama menee samaa tehotonta linjaa. Maali odottama per 60 minuuttia 2,85 teille te teitte 2,57, eli teidän odottama oli liikaan kahdeksanneksi heikointa, ja te teitte liikaan kolmanneksi heikoimman tuloksille, eli 2,57. No jos sä teet 2,57 per peli, niin on vaikea voittaa pelejä. Öö, omiin odottama 3,59, mutta te päästitte 3,97. Että teidän odottama oli tuommoinen kolme ja puoli maali, mutta te melkein päästitte neljä. Liikan toisiksi eniten päästitte per 60 minuuttia. Johan niin nähdään järkyttävä heikkoja lukemme, että maali, maalit per 60 minuuttia 2,57 ja omiin melkein neljä maalia, niin mun on vaikea nähdä, että miten nämä lapin kaikki kääntyy ensi kaudeksi sitten hirveästi parempaan. No ei ne huonompaa voi mennä, mutta millä ne lähtee hirveäseen nousuun, kun joku on puhunut, että Columbus on niin kolkuttelee playoff niin mä en, vaan, mä en näe, kun mä katson näitä, niin mä en näe mitenkään. Mitä sinne tuli? No tämä lista on kyllä vähän huono ehkä, että tota, sisään, no, sain ne ja Seversonin pakkeja, hyvää syvyyttä, pitikin saada sinne lisää, Onko noin nyt ne oikeat palaset, mitä tuo joukkue lähtee nousuun ja pitkiin pusseihin, en tiedä, pois nyt ei hirveästi lähtenyt mitään isompia nimiä, Tämä maltillista oli Kolumbuksessa, ne alussa otti noin pakit ja melkein siihen jäätiin. Jos mennään kokoonpanon puolesta taas Kolumbuksen puolella. Kutro, Jenner, Patrick Laine, Ken Johnson, Fantilli, Marchenko. Toi Johnson kannattaa laittaa hei nimi taas talteen. Jos mä jonkun nostan, niin Ken Johnson. Eka kausi, 79 pelin, 40 pistettä, 21 vuoden varaus siellä 5. Et siinä on myös semmoinen, mikä ei mene todellakaan tutkan alla, niin monelle semmoinen, mikä ota tarkkailu, että jos tuossa joukkueessa se viime vuonna teki kumminkin 40 peliä, niin se on tosi hyvä suotu ekaan kauteen ruukeelta. Marchenko, Tuli Pietarista viime kaudelle, teki viime kaudella 59 peliin 21 maalia tuossa jengissä. 16 pinnan laukaisuprosentilla, mikä on tosi hyvä. Et mä voin heittää tähän, että tässä on viime vuoden laukaisuprosentin kärki. Niiden osalta, ketkä on vähänkin pelannut pelejä, Kutsmenko kärjessä, Pointti ja Pusnevit yli 21, katsoka toi Kutsmenkon kärki, 27 pinnan. Ei tule, tulee jatkuun tänä vuonna maalin maalinteko, viimeinen 39 maalia, niin Noilla laukausmäärä on noin pienet, että Breiden pointtiin satakunta kutia eroa, niin ei tule tänä vuonna Kutsmenko vetään 27 laukaisuprosentilla, se on varma. Niin kärki veti 21 noin realistisesti, niin toi Martsenko kuitenkin veti sitten 16 pinnalla 21 maalia tuossa jengi niin oli hyvä suoritus. Et mielenkiintoinen kakkosketju, jos toi tulee olemaan tommonen, että sulla on nuorten ketju, Kent Johnson, Fantili, Martsenko, pääsisi tuon ykkösketjun taustalta vähän iskeen, jos tosi mielenkiintoinen. Mikä mä myös nostan tuonne, niin kolmoskenttu, Pemstön, Silinger, Roslovik, toi Silinger pitää tulla tuolta. Varattiin 21 vuonna siellä 12, eli aika korkealla. Kolumbus tarvii senttereitä, niin toi Silingeri olisi vähän niin kuin pakko lyödä itsensä läpi, että saisi keskikaistelle Pantilinkaa vähän tukea, toi Puncheneri ei tule vaan riittää. Mennään viime kauden piste pistepörssiin. Johnny Goodrow, kärki 80 peliä, 74 pistettä avauskaudella on kolumbuksessa. Patrick Laine pelasi vain 55 peliä silti pistepössin kakkonen hyökkäissä. Kudrosta vielä sen verran, että tosiaan 80 pelin 44 pistettä. Toissa kaudella laukaisuprosentti Kälkärissä oli 15 pinnaa, teki 40 maalia. Nyt tänä vuonna laukaisuprosentti, tai viime vuonna laukaisuprosentti oli 9,5, teki 21 maalia. Eli jos se nyt olisi pysynyt se laukaisuprosentti 15 niin Kälkärissä, totta kai joukkue oli paljon parempi kuin Kolumbuksessa, niin varmasti se vielä enemmän maaleja, että nyt laukaisuprosentti tippuu alle 10. Laine on 55 peliä, 52 pistettä, Jenner 45 pistettä, eli ei hirveän tehoja tuu, jos sun kolmanneksi paras pistemies on 45 pistettä ja joku konorma Jeesus painaa sitä 50 pistettä, että sä häviät satakuntapistettä, niin on siinä vähän tekemistä tuossa rosterissa. Mutta olisi siellä jotain valopilkkoja, niin kuin sanoin, Ken Johnson ja Marchenko, hyviä, hyviä nostoja ensi kautta varten. Jos katsotaan taas henkilökohtaisesti, miten kuka pelasi voitollista jääkiekkoa myös kolumpuuksesta, niin näette 5-5 pelissä, kukaan ei pelannut yli 50 pinnasta kiekkoa. Si ei kukaan noussut esiin, ei yksikään. Angle Danford kärki, missä ketäs muuta, Kudro 46 pinnasta, lainen 46, Luoto 46, Pyyhtiä 45, ja sitä rataa, ei tuo nyt hirveän kaksista, Poratsikin 29, Roslovikki 39 muista kiekkoa, et tosi heikkoa niin oli tuo maali odottama, tosi negatiivista kiekkoa pelasi koko, koko, koko hyökkäysryhmä. Maaleissa Martsenko tosiaan yli viisi maalia teki yli odottamaan, Lainekki yli neljä maalia yli odottamaan. Eli tässä on sitten taas noin kaikki tilanteet huomioon ottaen, kun tuossa äskeisessä oli vain 5-5. Mutta sitten siellä oli paljon negatiivisia kuitenkin, että tota, Nyquistia ja Kudrota ja oikeastaan aika moni muukin jäi tosi paljon pakkaseen, Sillingerit sun muut niin moni jäi maali vielä alle. Mutta Laine ja Marchenko, että Lainekin oli mukavaa, että vaikka 55 peliä, niin teki neljä maalia yli odottamaan tuossa jengissä, että paikkojen nähden ihan hyvin pysty viimeistelemään. Sitten otetaan pakisto tähän käsittelyyn. Verenski, Severson uutena, Provorov uutena, Andrew P. Kuprans, Erik Kuprans, viime vuonna mä jo sanoin tuosta, Perkuleen sukellusvennestä, että miksi toi Keklu otti ton ja päästi äijää vapaille markkinoille toiseen joukkueeseen. Enää kolme vuotta jäljellä ja neljä miljoonaa kausi. Se on sun kolmos parissa, sä maksat neljä miljoonaa viime vuonna, miinus 24 tehotilastoja ja 13 tehopistettä. Minkä takia Jarmo annoi? Tois niin kuin mä pääsin kysyä, niin mä haluaisin kuulla, että miksi sä annat ton. Niin neljä miljoonaa kolmos pari jonka oikea arvo olisi ihan maks kakkonen, mutta mä sanoisin puolitoista miljoonaa ihan maksia ja seiskapaken rooli. No en mä kyllä seiskapakelle maksaisi niin paljon, mutta siis mä en ymmärrä, mitä Jarmo tuossa näki, että vielä kolme vuotta neljä miljoonaa Erik Branson ei tee mitään. Verenski toivottavasti olisi terveenä nytten. Viime kausi loppu ennen kuin alkaa, alkaa 13 peliä, tippui pois olkapäävamman takia, toivottavasti olisi nyt sitten takas. Että toi Verenski Siiverson, Provarov, onko sitten Peak vai Poukvisti tohon, niin on se nyt parempi pakisto ja nelikko kuin viime vuonna, että on siellä jotain, minkä rakentaa, ja sitä kautta hyökkäikin saa vähän paremmin tukea, että se on hyvä. Pakkien pistepössi, joka katsotaan viime vuonna, aika surullinen, tosiaan Verenski oli pois, niin Adam Poukvist, 46 peliä, pistekärki, 24 pistettä. kyllä niin tähän pakistoonkin tarjottaisiin vähän, niin en ihmettele, miksi ne hommas sinne Brovarov ja Severssonen kerta tämä pakisto, katotte tehoja, niin onhan tämä ihan kauheat Meistäkin kuka vaan melkein sen 20 pistettä tuonne tekisi ihan vahingossakin. Saati, että Nick Blackenburg oli siellä kaksi neljätysopinnaa, Preyrouter Router okei, pelejä vähän vähemmän pelattu, mutta kuitenkin. Pouquist 46 peliä, 24 pistettä, oli 50 pinnan vauhdissa, että olisiko se että voisi rakentaa. Sitten jos me lasketaan kaikki pakit, jotka tässä listassa oli, kahdeksan pakkia, Verenski tuolta vielä, olikohan siellä alla vielä jokunen muutamakin, niin kaikkien pakkien piste, kun lasketaan yhteen, niin pakisto teki 0,23 pistettä per pelipisteet. Eli kolmupuksen pakisto teki 0,23 pistettä per peli pisteitä, kun keskiarvolla esimerkiksi Coloradon pakki teki yli 0,4, oliko se 0,43, 0,44, eli lähempänä puolta pistettä per peli pakittoi pisteitä, niin näillä on 0,23. Tosi heikko oli tuo pakiston pisteiden tuonti viime kaudella. Kuka sinne on tulossa? Mä nostan jo lupauksista etukäteen. Mun on pakko nostaa tämä. Tästä on tulossa apua. David Jericek on tulossa. Ää, vuosi sitten, 22 draftissa siellä 6 meni. Kolumbukseen uusinta traftiku kun tehtäisiin, olisi varmaan siellä 1 tai 2. Viime vuonna eka kausi AHL, 55 peliä, 38 pistettä. Tosi hyvä pelaaja. 20 pisteen kisoissa tseke, tsekkien joukkueessa 7 peliin 7 pistettä. Ei, tosi lupaava pakki, joka on tulossa. Mä en muista, oliko tämä viime vuonna AHL vuoden puolust, ei se vuoden puolust, oliko se vuoden tulokas vai? mä en muista minkä palkinnon se sai, mutta tosi hyvä pakki on kyseessä. Mielenkiintoinen fakta, miten Columbus sai David Jiritsekin. Huippuprospekti, viime vuosi sitten siellä kuusi varattiin, uusin tätä siellä kaksi, eli sulla on 22 vuoden tuommoinen top 2 pelaaja, Miten se päätyi Kolumbukseen? Kuka muistaa? Noppi tieto tähän väliin. Mä avaan tähän, jos et vielä miettiin tai löytää vastausta, niin nyt tulee. Tää kuuluu osittain tähän Set jones kauppaan eli Chicago homma silloin Seth Jonesin Kolumbuksesta. Kolumbus sai siitä Adam joka on heille nyt top 4 pakki, ne sai 21 vuoden ykköskierroksen varauksen, millä ne varasivat sen Cole on tällä hetkellä heidän kolmossentteri. 21 kakkosvuoden kierroksen varauksen, jolla ne otti Aleksi Heimosalmen, ja ne sai vielä 22 ykköskierroksen varauksen, joka Chicago olikin sitten yllättäen heikko, pääty varaukseen numero 6, ja ne sai sillä ton David Jiricekin itselle. Eli heivaamalla Seth Jones ja Kalleen palkan pois, ne sai Paukvist, Silinger, Heimosalvi, Jiricek. Loistava diili. Nyt mun on pakko antaa Keklun tiimille iso hatunnosta. Heidän menestys ei ole ollut hyvä, siitä pitääkin kritisoida. Mutta tuutte näkeen nämä treidit, nuorten mitä pelaajan on varannut, se työ on siellä niin kuin kenties liikan parasta. Niillä on kenties liikan paras pros pros prospect tällä hetkellä. Se on on tehnyt loistavasti, mutta se menestys odottaa ja siinä on mennyt pirun kauan aikaa. Mutta hieno treidi, että Seth Jones pihalle ja nyt sä sait David Siritsekin ja Pokevistin ja Sillingerin, niin Wow, hieno kauppa. Puolustajien x -kous, maali maaliodottamat. Yksi puolustaja, Verenski, pelasi vähän aikaa yli 50 pinnasta kiekkoa, tippui sitten pois, mutta kaikki muut, vähän niin kuin hyökkäissä, tosi heikkoa, ei yli 50 pinnasta kiekkoa, että ei kukaan loistanut kyllä kolmupuksen pelaistosta. Mennään pakistoon. Mersiliikkin Tarasovi, vähän mun mielestä murheen niin murheenkryyni kans kolmupukselle, että tohonko kaksi sä nyt rakennat, sulla on meriliikki ja Tarasovi siellä, niin Vähän pelottaisi kyllä Kekluna ja, ja, ja laittaa noita jätkiä uuniin. Mers, Mersliikkis viime vuonna 30 peliä, silti, tai vaan 30 peliä, mutta silti maali odottama, torju alle, melkein 26 maalia alle odottama. Eli olisi pitänyt aika paljon helppoja maaleja mennyt, mennyt jos olet minus 25,9, kun kärjellä on plus 34, että on torjuttu 34 maalia yli, niin saat pakkaisella minus 25 maalia. Tordotaprocentti 87,6, päästetyt 4,23 viime vuonna, niin kyllä mua niin kuin pelottaisi. Mersi liikkiisi 5,4 miljoonaa vielä neljä vuotta, niin 5,4 miljoonaa neljä vuotta. Otetaan nyt tämä mun rakas Colorado, niin ne ei maksa tällä hetkellä. Maksaako jopa vähemmän öö, kahdesta veskarista? Franki Kakkonen, Georgiev onko se 3,4 vai 5? aikalla saman. Niin pelottava tilanne. Mutta mennään hyökkäjiin ekana. Mun mielestä on huono tilanne tietyllä tapaa hyökkäyksessä. Eli jos te katsotte tuosta ylhäältä lähdetään käymään, niin siellä Johnny Goodrow ja Boon Jenner 30V. Eli ja nyt on se prime ikkuna, kun pitäisi iskeä, mutta joukkue ei ole vielä valmis. Ne menee vähän hukkaan tuolla, että no on 30V, jos jengi ei ole valmis, niin hei, tuohon kun odotellaan vielä pari vuotta, noin 32, niin sitten alkaa se alamäki tulee väkisinkin. Et taustalla ei riitä vielä Fantili, Johnson ja kumppanit, ellei ne nyt äkkiä sitten lyö läpi, mutta kapea on rosteri, että, et, et, vähän on tänne sekasortoinen tämä hyökkä, siellä on paljon nuoria tulossa, Fantili 18, Johnson 20, Silinceri äh, kans nuori jätkä, mutta sitten Kudro ja nämä jo 30, niin meneekö niiden tuo paras ikkuna sitten vähän niin kuin ohi? Pakistossa, Severson, Provorov, Kubranson, Verenski, Severson, Provorov, Provorov ja Kubransoni, niin ne vie neljä pakkia 25 miljoonaa palkkakatosta. Se on aika paljon, että 25 miljoonaa menee noihin, että 30 pinnaa palkkakatosta menee tohon nelikkoon. Kupransson Provorov, Severson ja Verenski, niin se ei ole hyvin koottu. 25 miljoonaa noista, niin se on, se on aivan liikaa, että onko toi nyt se nelikko, jolla... Pitää sitten rakentaa se tulevaisuus. Kudro on 30, Puntzener on 30 v. Sun top neljä pakisto on tällä hetkellä Seversonilaisen kahdeksan vuoden lappu, Provoorilla vielä kaksi vuotta, Kubransynä kolme, Verenskilan pitkä, niin sä oot aika monta vuotta kiinni noissa. Okei, okay, siellä oli se Jiritsekin tulossa, mutta toi on sun pakisto tällä hetkellä, niin vähän pelottaa, että sä luotat tohon ja tolla meet eteenpäin, niin Hyi oikein okay. kuprassa on jo vielä 31-vuotias. Uh, kyllä on sukellus menne hidas, varmaan seuraa pari kautta. Veskareissa Mersliikin Tarasovi. Mersliikin nyt sanoi 5,4 miljoonaa vielä neljä kautta, Jeesus. se, on, se on kyllä kamala, että ton varaan nyt pitäisi lyödä sitten tulevaisuus kiinni. tämä on tosi sekasortoinen tämä jengi, että on nuorta, on kokenutta, on vähän huonoja soppareita ei näytä hyvältä. sovi 24-vuotias, 191-senttinen molari, ei ole löynyt vielä oikein läpi itteensä. 89 pinnalla oli 2% viime vuonna melkein neljä päästetyt, eli ei, ei mikään loistelijas ollut. Sitten kun mennään katsomaan taas Kolumbuksen valaustilanta, mikä se, miltä se allas näyttää, se maatila, onko siellä lihaa, mistä lähtee rakentaa. Mitä täältä nyt voi sitten nostaa esille tästä 7-14 sijoilta, mikä Mikael Pyhtiä siellä, mutta kaikki tämä ryhmä on taas C-kategoria. Okei, 7 siellä Korson Kuleman, on B-tason prospekti. Näiden ulkopuolelta vielä sanotaan, että Luka Del Pelbelus, 22 vuonna varattu sentteri, teki viime vuonna ohl -sä. reilusti yli piste per peli, playereihin kanssa piste per peli, onko se semmoinen, joka voisi sieltä vielä tulla. Jekor Shinakov 20 vuonna oli ykköskierroksen varaus, iso kohu, kun kukaan ei ole uskonut sieltä, että on vielä läpi. Tuli monen äijän ohi sieltä, mutta se ei ole läpi. Miten on Mikael Pyyhti tuleeko siitä vielä jotain? Vaikea sanoa. Pyyhtiällekin oli aika, oli aika monta vuotta jo varausvuodesta. Tosiaan tuo Korson Kulemans, tuleeko mitään? Oli 21 vuoden ykköskierroksen varaus. Pakki silloin odotettiin paljon, mutta tota, katsotaan tuleeko siitä mitään. Mutta paras tilanne mun mielestä melkein kolmupuksen ja tilanteessa on tällä hetkellä. mennään eteenpäin tästä Jordan Dumais, oikea laita hyökkää P-tason prospekti tässä arvioitu. Öö, viime vuonna 64 peliin 140 pistettä, ihan kaameet tehottua QMG JHL. Taisi olla kolmoskierroksen varaus vasta, joo. Et aika hyvä löytö taas Jarmolta ja kumppaneilta. Viitosena on rankätty tähän Stanislav Svothil, vasen puolustaja. Viime vuonna VHL 56 peliin 78 pistettä pakkina, Huikee tehot. Teki Junnu kisoissa 7 peliin 8 pistettä. Siinä on loistava, ollaan vasta silloin 6 ja 5, miettikää tämmöisiä pistennikkareita oikeaan laitaja ja pakistoon. Siellä neljä Gavin Brindley, Viime vuonna 41 peliä, melkein piste per peli tuon ncaa sarjassa Kolmantena Denton Matvejczakki, 22 vuoden ykköskiekan varauspuolustaja, 63 peliin 65 pistettä VHL, taas pakkia hyökkää ja tarjotaan sinne. Sitten me se Jiricekki jo käytiinkin läpi tässä aikaisemmin, se oli se siellä kaksi. Sitten ykkösenä totta kai ihan oikeutusti Adam Fantilli, Tän vuoden varaus numero kolme, olisin ottanut siellä kaksi Anaheimiin jo, mutta tippui siellä kolme, niin Michiganissa viime vuonna 36 peliä, 50, 65 pistettä, loistava pelaaja, loistava tavallaan franchise on pelaaja, johon rakentaa, halus tulla tonne nimenomaan, pääsi sinne seuraan kun halus, loistava tulevaisuus häneltä. Et, et, paras prospektitilanne ehkä, koko, ehkä koko sulla on tulossa senttereitä, sulla on hyviä pakkeja tulossa useampi, sulla on jo rosterissa Johnsonit, Silinseri, kumppanit, niin niitä on tulossa, mutta kun pitäisi alkaa myös tapahtuunkin. Käpissä 4 miljoonaa, reilu tilaa tosiaan ensi vuonna 2023, sitä seuraavana on 40 miljoonaa, että kyllä siellä niin kuin, tilaa on, että ei ole, ei ole hätää Mutta fakta on, että tämä on rakennettu jo kauan, enää ei voisi enää oikein myydä pelaajia varausten toivossa, Kankcenteri on lyöty jo lukkoon, kuten myös Laine ja Kudrow pakistoon on vedeski ja Seversin pitkillä lapuilla kiinni. Nyt pitäisi oikeastaan sitten mennä eikä vain rakentaa, että ei voi loputtomiin vaan kaupat varauksia sisään. Sulla on jo siellä tulossa niin paljon äijä, nyt pitäisi vähän niin kuin tapahtua. Ei voi aina, aina, olla se viimeinen viiden jengin joukossa. Et nyt ei kannata varauksia kuitenkaan silti myydä jonkun pelaajan takia, kun te ette ole yhden treidin päässä siitä, että te meette playereihin tai siihen pitkällä. Niin älkää nyt tuhlatko noita varauksia ja yrittääkö väkisin rakentaa sitä rosteria ympäri. Kyllä ne junnut on se tulevaisuus. Et jos teille käykin sillä, että te taas huono ensi kaudella niin sopia olettaa, mä laitan teidät divisiona siellä seitsemän, niin voisi olettaa, että, että tota, teidän taas on top 10 varaus tulossa ensi kesällä, niin pitäkää se varaus, älkää teidätkö pois, varakkaa myös ensi vuonna. Tehdyt maalit siellä 30, laukausprosentti siellä 30, päästyt maalit toisiksi eniten, ei päästä vaarallisen paikoille, omiin pääsee vastustajat mylläämään siellä, maalit per peli oli kauheat, niin tosta on vaikea yhden kesän aikana muuttua playoff joukkueeksi varsinkin kun viime kaudella vaan yhdeksän voittoa vieraissa, erikoistina peli oli kamalaa, niin miten se kesän aikana yhtäkkiä muuttuu? Vaikka siellä kuinka Patrick Laine sanoi, että on tehty hommia ja voin pelata vaikka keskellä ja mitä tahansa, mutta jos teillä on kaikki arvot laahaa perässä, niin se on tosi vaikea tosta vaan kääntää sitä kelkkaa ja tulla sieltä playoff-joukkueeksi. Paljon lupavia nuoria, mutta aikaa ei ole vielä. Mitä tekee Pepcock tällä jengillä? Mielenkiintoinen seurata. saako nuoret roolia vai meneekö voittaminen kehityksen Onko niin paljon pakko voittaa pelejä, että nuorille ei roolia, kokeneet pelat, kunhan saadaan voittoja ja vähän ylöspäin, jotta mä en saa potkua, jotta Jarmo ei potkua. Jätkä, jännä nähdä, mitä tulee tapahtua. Mä kysyin Instagramin puolella öö, tietyiltä, niin Instagramissa sanoi, että tilejä, esimerkiksi coloradolla on kolora, Suomi, jota voi seurata, ne keskittyy oma joukkueen juttuihin. Niin mä kysyin Blue Jacket Suomi, Instagram Blue Jacket Suomi, että kerro vähän joukkueesta ja katsotaan, oliko hänellä erilaisia mielipiteitä kuin mulla. Mä pistän vähän tähän kuvia. Mitä odottaa? Fantilli, lupaavin pelaaja Kolumbuksessa pitkään aikaan. Jos kemiet linkkaa Laineen ja Kudron kanssa ja niin jälki on tuhoisa. Okei, eikä hän laittoi Fantilli ykkösketjuun, kun mä olin laittamassa kakkoseen, että saisi siellä rauhassa olla Jennerin takana. Johnson viime kaudella rooli vaihteli jatkuvasti, etenkin ensimmäisellä puoliskolla. Loppukaudesta pääsi pelaan useammin toissa ketjussa ja näytti suoriutuvan hyvin nyt riippuu siitä, että saako vakuutettua pähkkoakin. Ehdottomasti suosittelen seuraamaan jäällä, jos pelejä katselee. On aivan pirun hyvä ja luova pelaaja. Silin viime kausi meni aivan penkillä ja parannusta on oltava, vähän kuin me sanottiin. Marchenko maalin tekee viime vuonna 21 kertaa hänestä jo paljon pelaajana, niin kuin sanoin, että, että, et hyvän kauden 6 ja laukaisuprosentti, niin sen pitäisi kestää ensi vuonna. Vanhemmasta sakista uudet hankinnat, ja Sevros ovat pelaajia, joita itse tulen seuraamaan. Mersliikkisellä on edessä tärkeä kausi. Jos homma ei mene hyvin, niin on vaikea nähdä jatkava vuoden päästä. Samaa mieltä, mutta mihin taas kauppaat sen. Tarasovi, kakkosveskari, näyttää siltä, että on kakkosparina maalissa Elviksen rinnalla. Pidän hänestä maalivahtina, on lähes kaksimetrinen. Hyödyntää kokoaan maalla hyvin. Ainut iso ongelma on se, että hän on loukkaantumisherkkä. Okei, okay, hyvä tieto. Muita hyviä nuoria, myös Jiricek, Voronkov, Chinakovi, niitä käytiin jo vähän läpi. Usko heidän aloittamaan kauden farmin puolella, ehkä jossain vaiheessa kautta nousevat taalajäille. Farmista puheen ollen suosittelen seuraamaan Cleveland Monstersia. Vuoden 2016 mestaruuden jälkeen Monster on ollut vaisujoukkue, jota hädintuskin käytettiin nuorten pelaajien kehittämiseen. Tulevalla kautena siellä on paljon hyviä lupauksia. Yksi tai kaksi pelaajaa varmasti nousee esiin, eli sitä kannattaa myös seurata. Et siinä, siinä oli Kolumpuksen setti myös kolupuksen suoralta fanilta. Sitten eteenpäin, Sialle kuusi. Mä nostan viime vuoden sensaation, olin ehkä niistä ainoista, jotka nosti tämän playereihin tappeleen. En nähnyt mitään muuta ennakkoa. Vähän nyt nostan, kuka kissa häntää, nostaa se kissa itse. Nostan omaa häntään, niin ainoa, joka otti tämän New York Islanders. Otin viime vuonna, enota enää, New York Islanders mulla siellä kuusi. käpissä ei ole tilaa, ei sitten niin kuin ei yhtään. Lou Lamoriello on vieläkin siellä GM on ollut jo pitkään. Lein Lambert on päävalmentaja. Oli neljä vuotta Islandersin kakkoskoutsi ja nyt nousi päävalmentajaksi. Ei ole oikein mitään tietoista Lambertista, eli aloittaa siellä nyt päävalmentajana, mutta ei ole mitään tietoa. En pysty oikein Lambertissa sanomaan mitään. Tosi vaikea kommentoida. Viime vuonna Islanders divisiona siellä neljä, koko liikassa siellä 15 kautta 32, eli yllättävän hyvä siinä, nähdä, että kukaan ei ottanut näitä playereihin. En ennakon ennakkoa nähnyt, missä oli tämä playeri. Mä uskasin ottaa kertaa, oli niin monta vuotta ollut siellä, jopa neljän parhaan joukossa. Niillä oli yksi huonompi kausi, kun koronan takia ne aloitti 20 peli, runkosarjan 20 peli vieraskiertueella. No totta kai se vaikuttaa joukkueeseen kuin joukkueeseen niin oli ihan turha vielä haudata. Mä otin ne vuonna playereihin, ne meni. Divisiona siellä neljä, liikassa siellä 15. Mitä tuosta otetaan huomioon, niin äh, ongelma on ollut kauan jo aina, se toi maalinteko, ylivoima 30 kautta mm, 32 liikassa. Eli liikan kolmanneksi huonoin ylivoima. Ja silti te ootte liikassa siellä 15 ylivoimasta huolimatta. Yleensä sanotaan, että se on se elinehto, se on huono, että ette mene mihinkään. No, se kompensoi. tätä kompensoi se, että Sorokin maalissa oli ihan jumalamoodissa. Alivoima oli hyvä, siellä on yhdeksänneksi parasta 82,2, mutta kyllä toi Sorokin oli vuonna se syy, miksi, miksi ne peijareihin meni. Kiakko ylipäätään, just nippanappa oli 50 pinnan kiakko, siellä 19 koko liikassa. Sitten jos me katsotaan näitä muita statseja, niin Maalinteossa siellä 22, eli kertoo taas, mä siksi ihana katsoa, että jos te olette siellä 15, no mistä se johtuu? Maalinteossa te olette siellä 22, eli ei mitään asiaa playeriin. Siellä 22 liigassa maalinteossa. Päästetyt maalit siellä 5. Teille tehtiin viidenneksi vähiten maaleja koko liigassa. Näitä on ihana tutkia ja hakea se syy sieltä, miksi jollain joukkoilla menee hyvin ja miksi jollain ei. Et toi oma pää pelaaminen, maalivahtipeli oli se syy, miksi nämä meni playeriin. Maalinteko siellä 22, ää, laukaisuprosentti siellä 21, ei tosi huonolla tasolla, mutta veskari ja puolustus oli ihan priimaa. Et se, on, se on selkeästi kannatellut Islandersia. Tästä huomaa huvin, että ää, maalinteko ja tuli huono. Ne pääsi, ne laukoi niin kuin 19 eniten koko liikassa, 2525 -25 kutia. Heille ammuttiin taas omiin päin 15 vähitellikä keskikastin joukkue. Mutta tässä tulee se, niin kun nyt tulee se tietyllä tapaa pihvi. Nämä on ne, miksi niitä datoja kaivetaan oikein vainukoirien kanssa. Kattokaa nämä. Vaaraisemmilta sektorilta ne pääsi ampuun. Ne oli siellä 13. Eli 13 eniten te liikassa ammutte kuteja vaaraisemmilta sektorilta. Mutta silti teidän, äh, miten se oli, ylivoima, mä vielä lunttaan, siellä 30. Miten teidän ylivoima voi olla siellä 30, mutta vaarisen mutta sektorilla kanssa te pääsette 13 eniten laukoon. Ja, ja maalinteko on siellä 22. Et noin on tosi huonoja lukemia. Vastaavasti omiin oltiin siellä 22, eli kymmenneksi eniten tuli kuteja varsin, mutta omiin. Eli hyvä muistaa, kuinka hyvin toi sorokki oli, että kymmenneksi eniten laukauksia varsin sektorilta, silti olette playereissa, maalle. Miten te olette päästetyssä maalle siellä viisi, jos teille ammutaan kymmenneksi eniten sitten ihan maalineista kuteja? Ja te päästätte viineeksi vähiten. Kyllä Sorokkini on ollut superhyvä. hyvä. esimerkki tehottomuudesta. Maali odottama 3,11 per peli per 60 minuuttia. Miten te teitte maaleja 2,92? Siellä 22 koko liikassa. Maali odottama omiin 3,11, eli teille piti tehdä 16 eniten maaleja koko, koko tota, liikassa, mutta te päästitte 2,62 per peli, eli puolustus ja molari on pelastanut voittoja. Kestääkö tuo enää toista kautta enää, että päästävät viideksi vähiten maaleja kuin odottamaan siellä 16? Se on se syy, miksi mä en usko. Mä en usko tähän Islandisi enää, että te vuosia kärsinyt ja olette tehottomia, te ette Se oli viime vuonna sama homma, mutta veskaripeli oli niinku älyttömän hyvä, se niinku seivas kaikki. Mä en jaksa uskoa, että se toista kautta putkeen kantaa teitä. Et loputtomiin se ei pysty taipuja, taipuja, taipuja. Joskus se katkee poikki. Ja sitten se katkee poikki ja vaikka loukkaantuu, kuka teillä paikkaa sitten? Et tosi heikkoja on Islandisin arvot lukuun ottamatta tota omiin päästettyjä maaleja pelaajasiirroista. Kutier, Kulman ja Brian Pino tuli sisään. Jossakin on ollut vähän uutisia, että olisiko siellä Lulamarella taas joku pöytälaatikosopimus valmiina, olisiko siellä joku tulossa. Waterspoon ja Bailey pois, eli ei hirveästi muutoksia. Ää, Islandersin kokoonpanoon, Warsham, Horvat, Parsaal. Horvat ekakaus nytten tulossa, Islandeissa. Nyt pitää olla se ykkössentteri, jos noin mennään mennä playereihin. Ikävä kyllä runko, jolla on kauan menty, alkaa olla vähän iäkäs, yli 30 vuotta. Ei ole ehkä se jalkasin porukka. Tehomiehen, joka harvasi, niin vaikea nähdä. Tässä nyt niitä lääkkeitä tuohon heikkoon maalintekoon, joka me just näytettiin. Eli Wallström, Horvat, Parsa, Lee, Nelson, Palmieri, Engvall, Basho, Bashir, Fashing, Martin, Sisikans, Park. Eli viime kaudella Aidan Dersi hyökkääjät teki kahdeksanneksi vähiten pisteitä, kun laskee kaikki hyökkäjien tekemät pisteet yhteen. Eli kaikki pelaa hyökkäjien pisteet yhteen, Aylandes teki kahdeksanneksi vähiten pisteitä koko sarjassa. Ei tehnyt joukkueena tai hyökkäjistönä pisteitä, ei ollut ketään yksilöitä, joka nousi siellä kahdeksanneksi vähiten ja silti te mitte Edmonton teki 676 pistettä, heidän hyökkääjät, Aylandes teki 456. Eli Islandersi hyökkäys teki yli 200 pistettä vähemmän kuin Edmontoni. Niin antaa teille vähän perspekti perspektiiviä, siihen, kuinka tehotonta tuo Islandersi on. Vähän on huhuttu, että toi voisiko Tatar olla menossa Islandersi, onko se se pöytälaatikosopimus, joka luulemma Relolla on siellä valmiina. Okei, jos Tatar tulee sisään, se antaa jotain, mutta ei sekä toi lääkeviä tuo hyökkäykseen. Niin hajutuja mautoin ja gluteeniton ja vehenätön ja kaikkea tuo hyökkäys on. Pistepössiä katsotaan viime vuonna Brock Nelson kärki. 82 peliä, 75 pistettä. Sitten tiputaankin Parsali, joka oli vähän loukkaantunut, 51 ja niin poispäin. Niin Katsokaa, kuinka tehotonta, että kärki ei tee piste per peli. Sitten tiputaan nopeasti 50, 40, 30, niin tosi surullista. Et parsali, 10 prosentin laukaisuprosentti ei riitä. Odottama oli vain 13 maalia, teki just sen 14, että ei, ei ton kalibrin pelaajasta aina puhuttu, niin voi ampua 10 prosentin laukausprosentilla. Mitäs muuta sieltä voisi nostaa ylös? Mm, Horvat 30 peliin. Horvat 30 peliin, 7 maalia, 16 pistettä, ei riitä. 8,5 miljoonan pelaajalle ole just 50 pisteen vauhdissa ei riitä. Anders Lee, maali odottama pakko nostaa esille, oli 36 tollaiselle pelaajalle siitä, kautta, siitä huolimatta teki 28 maalia, mikä on ok, mutta jännä, että Anders Lille, aika tuntematon henkilö, niin maali odottama 36 maalia, teki 28, eli odottama oli paljon korkeampi, mitä teki, että tuommoisella 36 maali odottama, että se on päässyt paikoille. Vanha herra Pärise 26 maali, ei, 21 maalia teki odottama 27. Et Päriselläkin oli maali odottama 27 maalia, Kyllä ne paikoille pääsi, mutta huono laukausprosentti kun nähtiin, ei osata viimeistellä. Tai pääsi ja pääsi, mutta ne paikat, minkä päästiin, niin ei osattu käyttää hyväksi. Sitten kun mennään taas hyökkäjiin, katsotaan vähän niiden x Jonkun verran siellä yli 50, noin puolet väestöstä vetää yli 50, osa vähän alle. Eli aika paljon yli 50 pinnistä ongelma on se viimeistely, josta kertoo monen pelaajan negatiivinen maali odottamat. että oli neljä maalia alle, Sian Pasho, Parise, Sisikans ja Lee, aika moni oli alle noissa maali odottamissa, että niistä ne purot vaan alkaa kasvaa ja tulee se syy, miksi tuo jengi ei mennyt niin pidemmälle. Brock Nelson ainoa, 6,68 maalia oli odottamat. se oli ainoa, joka oli positiivinen, mutta tosi moni jäi maali odottamassa alle. Tosi tehotonta peli. Pakistoon kun mennään, ää, Pelek, Pulok, Aho, Dobson, Romanov, Mayfield, yksi liikan parhaita pakistoja omaan päähän. Kiekollinen pakki ehkä puuttuu, toi Dobson teki viimeinen 49 pistettä. Hän voi olla se seuraava kiekollinen pelaaja sinne ykkösliideri, ykkösylivoimaa, joka on oikeastaan elinehto nykyään NHL-pakistolle, mutta vähän kiekollista toi pakisto puuttu, toi huutaa, kiekollista pakkeja, että pelaaminen on hyvää, veskaripeli on hyvää, se näkyy noissa arvoissa, mutta hyökkäyssuuntaan pitää saada osaamista. Pakkien pistepörssi, niin kuin sanoin, Dobson 49 pistettä, selkeä raijanpulo 26 pistettä, Mayfield 24, Aho 23, Romanovi 22, Pele 21, niin toi ei oikein riitä, kyllä siellä pitäisi olla, vetitään taas eri kaasu, teki yli 100 pistettä, moni kärkipakki teki 70-80 pistettä, niin teillä ei kukaan siinäkään kategoriassa, ei ole edes 60 pisteen kategoriassa, se on nippanappa 50 pisteen kategoriassa, yksi ja seuraavaksi paras on 26. Kiekollinen osaaminen tarvittaisi Islandersin noilla pakeilla, ei vain riitä hyökkäyspää. Pakkien x jos katsotaan, ää, on sama homma, puolet pelaa noin 50 pinnasta kiekkoa, muut vähän alle sen, että, mutta ei, ei nyt hirveästi alle, jos se on 49 ja 48, niin aika lähellä 50 pinnasta kiekkoa. Islandersin veskarit, Sorokin, tässä on Skarekki, tässä mä en tiedä, miksi tässä on Skarekki, miksi ne ei ole päivittänyt siellä Varlaamovia, Varlaan kakkonen, niin Sorokin vaaralla ehkä liikan paras maalivahti kaksikko. Vaikea sanoa, onko parempaa. Karolainalla on hyvä. Jos mietitään kaksikkona, no Postonilla oli viime kaudella hyvä. Ehkä liikan paras kaksikko Sorokin varalla. Tosi hyvä ainakin. Viimuna Sorokki, niin katsokaa tämä 62 peliä, tolju, tolju 38,7 maalia yliodotta. Äsken katsottiin kolumbuksen. Mersi liikki, niin mitä se oli. Melkein 30 maalia pakkasella, niin tämä on melkein 40 maalia plussalla. Yli 40 maalia yli odottaman torjun. kyllähän tämä sorokkin on se syy, miksi Islanders meni ei Maalin Maalinteko kauheeta, laukasten laatu oli huono, ei päästy paikoille, ylivoima liikan pohjalla. Silti te päästätte viideksi vähiten maaleja, vaikka kutejakin tulee paljon omiin. Sorokin torjuu 40 maalia yli odottamaan. Tostakin vaikka puolet pois, jos on vaikka 20 maalia yli, odottamaan, mikä on silti superhyvä kausi. Niin ei tois mennyt playerheihin toi jengi. 20 maalia tosta lisää, niin ei olisi mennyt playerheihin. Siinä olisi jäänyt matkan varrella, niin ne olisi ollut ulkona. Viime vuonna Sorokin, äh, mitä se teki? Joo, tossa. 62 peliä, todennäköisesti 92,4, huikee, päästetty 2,34. Ja oikeastaan sama jatku playerissakin hyvä suoritus myös siellä. Kuuteen peliin, 93 melkein torve niin ei voi oikein veskaria syyttää, että maalinteko oli se ongelma, taisi Karolainalle tippua, niin maalinteko oli se ongelma. Me aikaisemmin katsottiin ne, että keikka huonoimmat veskarit ottaan kiinni parhaimmalta maalintekosektorilta Kuta ja siellä oli Jack Campbell oli huono. No, katsotaan toista päin parhaita. Piotr Kocetko, Karolain Veskari, paras, mutta katsokaa Ilja Sorokin, pelasi paljon enemmän kuin tuo Piotr, niin uskotaan hänen otantaan enemmän Sorokin, torjuntaprosentti varhemmalta sektorilta 81,8. Mikähän se oli kämppelillä, kun me katsottiin aikaisemmin, se oli joku 60 tai jotain, niin Sorokinilla 81,8 torjuntaprosentti varhemmalta sektorilta, eli varmaan jotain vaikeimmat rebounit, kudit siitä ihan metrin läteheisyydeltä sun muuta, niin ihan loistava suoritus. Varlaamovi, ihan solidi kausi viime vuonna, 23 peliä, muutaman maalin yli maali odottamaan, Pystäisi pystyä ehkä pelaamaan vähän enemmän, mä toivoisin, että se olisi joku 50-30 suhteessa. Varla pelaisi 30 peliä, saataisiin Sorokkinilta vähän pelejä pois, se olisi freshimpi playerissa. Ne ei pystynyt tekemään sitä, kun joukku oli niin sysi P, niin oli pakko peluttaa, että me voitetaan maalin pelejä, joten ne pääsee playeriin, oli pakko väsyttää jo kauden aikana. Mutta Varalle olisi hyvä se 30 peliä, niin saataisiin Sorokkinille vähän huilia. Varla viime vuonna 91,3 prosenttia, päästyt 2,7 niin kumminkin kakkosveskarin rooliin hyviä arvoja. Caprendiin mennään, katsotaan sitten näiden vähän hyökkäjien palkkakattotilannetta. Vähän on vaikea tilanne, kuin mä sanoin. Hyökkäjien keski-ikä melkein 30, eli ei ole nuori jengi elää. Nyt pitäisi tavallaan taistella mestaruudesta, ollaan 30-vuotiaita, kaikki on prime mutta kun pelaajien taso ei riitä siihen. Nyt ollaan 3-5 vuotta nyt sitten väliinputoja, jonka jälkeen alkaa pakko uudelleen rakentaminen. Mä aloittaisin se jo nyt, tai jos mä en auta nyt, niin sitten mä kauppaisin Lee, Nelson, Pasio, Palmieri pois, nuorentaisin jengiä ja yrittäisin ehkä ton Parsali ja Horvatin ympärille vielä rakentaa yhden pushin. Et ainoa nuori hyökkäy oikeastaan on 23-vuotias Wallströmmi, joka ei näy tässä, se on injurilistalla. Se on ainoa nuorempi pelaaja, mutta kaikki muut, Parsali 26, Pouhorvat 28, niin kuin sanoin, noitten ympärillä sä voit vielä rakentaa jotain, mutta sitten Lee 33 vuotta 7 miljoonaa. Nelson 31 vuotta 6 miljoonaa, Pajot 30 vuotta 5 miljoonaa, Palmieri 32 vuotta 5 miljoonaa. Niin tavallaan isoja tuommoisia rahoja annetaan keskinkertaisille pelaajille, että Mä vähän kauppaisin noita, nuorentaisin jengiä, nuorentaisin ilmettä, niin kauan menty tuolla samalla ja se ei oikein mene mitään, se on tuloksetonta, tehotonta, niin mä vaihtaisin. Pakistoon kun mennään, Rajan pulokki on siellä 6,1 miljoonaa. No tää on tosi edullinen tämä pakisto, että Pelek 5,7, Dobson 4, Mayfield 3,5 ja Romanov 2,5. Eli Pulok ja Pelekikin hyvillä pitkillä pahvilla kiinni, tosi edullinen, Dobson on edullinen, ei yhtään raskasta sopimusta olisi tavallaan hyvä iskeä, jos tuo olisi parempi. Ei ketään, mitä tässä pakeissa oikeastaan poistaa. Lisää kiekolista osaamista, mutta ei ole mitään riippakivisopimuksia. Kolumbuksen nelikko vei sen 25 miljoonaa, näillä top 5 vielä 21 miljoonaa, 21,9, niin selkeästi parempi. Et jos siinä Kubransson, niin että sun kumppanit top 4 vielä 25 miljoonaa, ja mä saan tästä viiden kärjen 22 miljoonaa, niin paljon parempi tilanne on Islandaisilla kuin Kolumbuksella. Mutta niin kuin sanoin, hyökkäistö ei tuota tätä, se ei vaan riitä veskareista. Vielä yksi halpakausi Sorokkinilta sitten, silläkin meneekin 11 miljoonaa molareihin, joka on tosi iso siivu. Et miksi tuolle 35-vuotiaalle varalle annettiin vielä neljä vuoden soppari, jos tullut halvempi ottaa joku kahden kakkosveskari jollain miljoonaa pahavilla kuin melkein kolmen miljoonaa. Kuitenkin Sorokki on NHL top kolme veskari, niin olisi riittänyt kuin nuorempi kakkosveskari. Mutta toisaalta loistava pakisto, ei loistava veskari, Veskari 2 lukittuna pitkäksi aikaa, niin, mutta 100 miljoonaa ensi kaudesta alkaen, niin kuin sanoin, nyt on ollut se ikkuna. sorokkin niitä vie yksi halpakausi, sitten iskee, mutta ensi vuonna 100 miljoonaa menee veskareihin. Siinä on edelleen ne Anders Lead, Brock Nelson ja kumppanit, niin vaikeaksi menee. Islandessin taas nuorten pelaajien tilanne. Tämä on varmaan ehkä liika huonoin tilanne, mikä edesauttaa sitä, että sieltä ei ole tulossa mitään uutta nostetta että se uudelleenrakennus rakennus olisi aloitettava, kerta sulle ei ole mitään tulossa, toi sun rosteri vaan vanhenee, mitään uutta ei ole tulossa, se vanhenee, vanhenee, sitten tulee se pakkorakennus. Nyt kun kauppaisit, sä vielä varauksia sisään, voisit nopeuttaa sitä uudelleen rakentamista. Mutta mä näytän, sieltä ei ole ketään tulossa. Räty, kun kaupattiin pois, niin tuo prospektilla on aika huono, että ei, ei oikeastaan yhtään ykköskorin prospektia. 7-14 sijoilla, kun katsotaan, niin siellä Jesse Nurmi suomalaisnimistä, nämä kaikki on C-tä tai jopa D-tason pelaajia. Yksi C-taso ja loput D-tä, eli ei hirveästi ole odotettavissa niin NHL-pelaajia. Näiden ulkopuolelta ehkä Otto Koivula voi mainita. AHL se 46 peliä, 25 pistettä viime kaudella. Tuskin tulee mihinkään NHL-rooliin nousemaan. Ikinä ei tietenkään tiedä. Sitten siellä 6 E Eetu Liukas, 20, se on tavallaan kaksi vuotta jo varauksesta, viime vuonna liikassa 58 peliä, 23 pistettä, Kalle Odelius puolustaja, 43 peliä, 11 pistettä, Alsvenskanissa, eli ei edes Ruotsin kärkitasolla, ja silti sijalla viisi prospekteissa kertoo aika paljon. Nelosena Ruslan Ikhakov draftista jo viisi vuotta, viime vuonna AHL 69 peliä, 51 pistettä, nouseeko se ylös sentteriksi, alkaa ikä jo ole. Matthew Matio 66 peliä, 111 pistettä. Miten tämä matsi on mennyt vitoskierroksella kaksi vuotta sitten draftissa? Sä teit 111 pistettä viimeinen OHL no se on hyvä prospekti. Miten tämä on arvioitu C-tasoksi, jossa sä OHLissa 111 pistettä? Mikä tässä mättää? Nyt, nyt, nyt en tiedä, mikä tässä mättää. Miten voi olla C-tason pelaaja? En tiedä, mutta aika hyvä haku vitoskiekalta 22 vuonna. Tulisiko tästä sitten jotain, mutta tosi heikkoa. Siellä kaksi, Samuel Polduk, ää, draftista jo neljä vuotta, 56 peliin, 35 pistettä ahl puolustaa ja, ja ykkösenä on William Dufour, draftista jo kolme vuotta, oli vitoskiakan varaus, viimeinen ahl 60 peliin, 48 pistettä. Jos sun vitoskiakan varaus on ykkösäijänä tässä prospekteissa C-plussatason pelaaja, niin kertoo aika paljon, eli ei ole tulossa ketään sieltä. Jos kolumpuksella oli Fantilli, Jiritsek ja kumppanit, Islandisille ketään tulossa. Ei voi niin kuin ajatella, että mennään tällä nykyrosterilla, sieltä tulee äijää sisään, muutama ja ollaan vielä pussissa mukana. Ei ole ketään tulossa. Ei ole, ei ole ketään prospekteja tulossa. Sen takia mä tarkoitan, että ilman muuta kaupakkaa pelaajia, tehkää uusi startti sille, ja Horvatille, tai rakentakaa koko jengi alusta. Sitten jos katsotaan heidän käppitilanteensa, Öö, ensi vuoden, vuoden päästä heillä on neljä, melkein viisi miljoonaa tilaa, mutta se nyt oikeastaan menee Sorokkinin paikkaan, niin olisi pakko tota, so, ensi vuonna Sorokkinin syötä miljoonaa, niin millä sä pidät ne Anders Leit ja Prognason ja kaikki sieltä? Kyllä, kyllähän on pakko tehdä jotain. 28-29 vuoteen asti ne maksaa puolitoista miljoonaa, kuka muistaa kelle pelaajalle ulosostosta Islandes maksaa vielä 28-29 vuoteen asti? Nopea tämmöinen, noppi kysymys tähän. Islanders 2012-2013 vuonna osti ulos maalivahti Dipietron sopimuksen, ne joutuu maksamaan sitä 16 vuoden ajan, puolitoista miljoonaa 28-29 vuoteen asti, tämä ei näy heidän palkkakatosta, se ei vie palkkakatosta puolitoista miljoonaa, jos nyt viime kesänä joku olisi ostanut pelaajan pihalle, se näkyy, se vie palkkakatosta sen mitä se vie, Tämä Di Pietrin sopimus ei, ei vie ja syy on se, että ää, se kuuluu silloin Compliance Buyout, eli Ville Leinolla oli tämä sama. 2013-2014 vanhan CPA, eli vanhan sopimuksen mukaan, eli on semmoinen, miten mä nyt suomentaisin, eli pelaaja NHL on semmoinen, niin kuin, vähän niin kuin olisi heidän oma raamattu missään säännöt, sääntökirja. Ja edellinen CPA, niin silloin oli 2013-2014 vuonna sopimus, että voi ostaa kaksi pelaajaa ulos ilman vaikutusta palkkakattoon. Nythän se vaikuttaa palkkakattoon, jos pelaaja ostetaan pihalle. Silloin ei vaikuttanut. Ne osti Dipietren sopparin pihalle, että okei, okay, maksetaan sulle, mutta se ei vaikuta palkkakattoon, mutta Di Pietro saa puolitoista miljoonaa vielä seuraavan viiden kauden ajan, niin ei huono. Tuo vielä kuusi kautta aikaa ottaa puolitoista miljoonaa per kausi. Summa summarum Islandersi. Tehotonta, maali odottama 3,11 tehdään alle kolme maalia, maalirotta on omiin 3,11, päästetään 2,62, niin siellä puolustus ja mollari pelastunut voitto, ja kestääkö toista kautta putkeen, päästivät viineeksi vähiten odottamaan oli siellä 16. Mä en usko, että toi veskari enää kantaa ja pystyy niin paljon pelastamaan, ja kun hyökkäät vaihtune vaihtunut, ne on vaan vanhentunut vuoden, niin vaikea taas sorokkilta pyytää torjuu yli 40 maali yli odottamaan. Vaikea rakentaa, kun joka osa-alueella osa on pitkiä pahaveja, mutta hyökkäistö pitäisi vastaavasti nuorentaa, sitä kautta uutta tulemista tuon vanhan dieselkoneen ja kilpparipelaamisen tilalle. Jos ei rakenneta uusiksi, niin niin sitten pelaa sisään ja vanhoja pelaajia pois. Viime vuonna osasin arvioida heidän playereihin, nyt heitä en enää ota, vuosi lisää ikää, maalintako vaikeeta, sorokkille jos jotain käy, niin aika lirissä tämä jengi on. Mä en näe mitään syytä, miksi mä ottaisi takaisin pudotuspeleihin. Mä otin viime vuonna, mä näin miten viime kausi meni, Sorokkini pelasti tämän joukkueen. Me nähtiin arvoista, siellä ei ole mitään minkä rakentaa. Millä? Vähän niin kuin Columbus oli äsken. No, oli se huonoin, Kolumbus oli seuraava. Nyt tämä Islanders. Millä me nostetaan, jos sä maale, se on tehoton te ei päästä maalipaikoille, omiin tulee pirusti kuteen, mutta Veskari pelastaa. Niin mä en sen yhden Veskarin torjuntojen pohjalle voi rakentaa teitä playoff joukkoja kun te et ole mitenkään muuttunut ja parantunut. Mä en voi vaatia taas, että sen sorokkini selkänahasta revitään ne voitot ja torjutut maalit, niin Mä en usko, Islandesi putoo pihalle, mennään eteenpäin. Islandeista mä en saanut mitään, en löytänyt mitään insta Suomikaan vaan että olisin päässyt sieltä mitään Insights-kuppeja kyseleen, niin heistä ei löytynyt. Siellä viisi, Metropolitan Division, eikä meillä on ollut kahdeksantena Fili, seitsemäntenä Columbus, kuudentena Islanders. Mä sanon, että siellä viisi tulee, terrr, Washington Capitals. Viimona taisi tässä siellä kuusi, muistaakseni, ALNAIST ja heidän elämään. Osti heitä yhden pykälän. Washingtoni ei ole kans käpissä yhtään tilaa. Brian Mac McLellan on GM, Spencer Carperi on päävalmentaja ja uusi päävalmentaja liikaa. 2018 2021 oli kolme vuotta Washingtonin farmijoukkueen päävalmentaja. Sieltä Toronto apuvalmentajaksi kahden vuoden ajaksi ja nyt Washingtonin päävalmentajaksi ekaa kertaa päävalmentajaksi pääsee NHLään. Saako suhteellisen nuori valmentaja, 41-vuotias, niin Washingtonin kokeneet ja pelaamaan yhteen? Se on mulle myös se mielenkiintoinen kohda Washingtonissa, että nyt joku 41-vuotias tulee sinne melkein ovenikäinen äijä, että hei nyt sun pitäisi alkaa takakaaravaa ja tekee, niin jännä nähdä. Washington viime vuonna divisiona siellä 6, koko liikassa siellä 25, jäivät 12 pistettä playoff-viivasta. Toki täytyy muistaa, heillä oli tosi paljon loukkaantumisia. Miten tuota nostetaan esille? Ylivoima oli siellä 16, alivoima siellä 11, eli erikoistilanne numerot olivat kuitenkin hyvät semmoiselle joukkueelle, joka menee playereihin. Että kyllä noilla numerolla, sulla on kokonaisarvo yli 100 pinnaa, niin noilla on ihan täydet mahkut mennä playereihin. jossa jossain muussa oli se syy, että ne jäi liikassa siellä 25 ja jäivät playereista 20 pinnaa. Öö, x Coulsi, Washingtoni pelasi nippanapalle, 50 pinnasta kiekko oli siellä 20, aloituksia keskikastin joukkue, Maaleja teki siellä 20, eli 253 maalia, eli tarpeeksi ei tehty maaleja. Omiin päästettiin siellä 18. Että tavallaan ei tämä riitä play -offa. jos maalissa siellä 20, päästettiin siellä 18. Laukosoprohentti on aika kehenoo. Nämä numerot ei ole vaan play joukkueen lukemia. Se on aika yksinkertaista, että ei ole maaleja, joka korvaisi sen heikon puolustuksen. Ei ole hyvää puolustusta, niin kuin Islandersillä oli, hyvä maalivahtipeliä, joka korvaisi sen heikon hyökkäykset. Nämä on kaikki, jos 600 jengiä menee playereihin, niin saat joka kategoriassa näissä tehdyt maalit, maalit omaan laukausprosentti kaikissa 16 ulkopuolella. Ei ole mikään, mikä nostaisi sua playerin. Ei voi mitään, se on aika yksinkertaista matikkaa. Tali Tämä hauska, millä todennäköisyydellä 82 pelin runkosarjessa laukaukset kohti vastustajan maalia ja laukaukset omiin on tasan. 2549 kappaletta. Nämä molemmat oli just keskikastin joukkueen verran. Aika, aika hassu yhteensattuma. Ää, sitten kun taas katsotaan näitä, miten ne Washington pääsi vaarallisimmilta sektorilta ampuun, siellä 19 koko liikassa, 274 kutia, eli taas ollaan 600 play off että ne niin ollaan vähän niiden ulkopuolella, ei päästä sinne parhaimmalle sektorille ja omiin, siellä 17, just keskikastin joukkue. Maali odottamassa 3,2 per peli, siellä 19, että jos teidän maali-odottama taas kerran, te olette koko ajan siellä 80-20, eli maali, tehdyt maalit sekä maali-odottama. Eli ei voi tehdä, jos teidän maali odottamaan on niin oltu, nyt on siellä 19 per, odottama per 60 minuuttia. Jos teidän maali-odottama olisi ollut vaikka siellä 10, että te teitte olisi siellä 18, sitten me oltaisiin löytynyt johtopäätös, että okei, öö, ne pääsi maalipaikoille, mutta tuli tehottomia. Sitten jäi kiinni, että pääsi hyvin maalipaikoille. Mutta kun nämä kaikki arvot, mitä on katsottu tässä nyt Washingtonista on se, että ne ei pääse maalipaikoille, maaliodottamat on pieniä, ei tehdä kuteja ja omiin kanssa yllättävän heikkoa. Kaikki sijat on siellä 80-20. Maaliodottama 3,2 per peli, tehdyt maalit vielä heikommin 3,05, eli tehdyissä maaleissa siellä 20. Eli playoff jengi just ulkopuolella. Kemper pelasi hyvän kauden, kun päästi alle odottama, odottama oli 3,22, päästetty 3,15, eli pystyy vähän petraa, mutta sama homma, nääkin on siellä 18. Mikään ei loista, että jos kaikki on arvot on siellä 18-20, anteeksi, että mä toistan itteeni, mutta et sä me playereihin. Siksi ne ei viime kohdalla mennyt. Pelaajaliikenne, kokemusta lisää sisään, kun ei ole vieläkään tarpeeksi vanha joukkue, patcheretti sisään, Philips ja Edmundson ja Brown, Irvin, Sherry ja Smith lähti pois, eli hirveästi mitään liikennettä ei ollut Washingtonin puolella, sitten jos mennään heidän kokoonpanoon, no jos siellä on perukka terveenä, niin no terveys on se isoin kysymys ainakin Washingtonilla. Viime mukaan oli tosi paljon äijää pois, se näkyy noissa arvoissa totta kai. Nyt jos ne on kaikki terveenä, onko ne? Ikä on taas vuosi lisää, isä aika tulee aika paljon koputteleen, en tiedä, mutta jos ne on terveenä, niin tässä olisi kokoonpano. Ovetskin, Kusnet, Tom Wilson, olisi se, olisi se tota, ykkösketju. Patsjöretti, uh, Backström, Oussi olisi kakkosketju, eli top 6 on hyvä, jos vaan äijät on ehjinä, mutta vaikea ajatella, että 82 pelin runkosarjassa niin, niin, niin kaikki pysyy ehjinä, että, et, et, saa nähdä, että mä sanoinkin ennakossa, että kun oli niin paljon loukkaantumisia tulossa, että ne ei, ei pääse playereen ikävi. Et nyt se terveys on näille se iso kynnyskysymys. Stroumi kolmosketjussa Milano ja Mantan kanssa, Viime kaudella sisäisen pistepösin kakkonen, 81 peliin, Stromi 65 pistettä, pystyykö toistaan. Kusnetsovi haluaa pois, jos se kauppa tulee, niin kuka tulee sitten tilalle. Missä kunnossa on Pekström, 39 peliä, pelasi, Ousi 58 peliä ja Wilson pelasi 33 peliä. Et esimerkiksi viime vuonna mun mielestä toi Kusnetsovikin laukaisuprosentti oli reilusti alle 10, että hänkin hänkin vähän floppasi viime vuonna, mutta toi tilanne. Pekström 39 peliä, Oussi 58 ja Wilson 33, niin se näkyy siinä. Pistepörsiin kun mennään, niin ovetskini, 73 peliä, 75 pistettä, Stroumi niin kuin sanoin, 65 pistettä, Kusetsov oli kolmantena, vaan 12 maalia, teho miinus 26, että laukaisuprosentti Kusetsovilla oli viime kohdalla 7 pinnaa. Ei tosi heikko laukaisuprosentti, ja sä haluat pois jengistä, niin kuka sut haluaa ottaa, en tiedä, et piste pörssi, tehotonta, 75 pistettä, 65, 55, 37, että nopeasti se laskee kuin lehmä häntä. Et se terveys, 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 että saataisiin vastuunkanteen lisää, niin pakko olisi terveyttä saada, että et liikaan, ei sille voi miten Tom Wilson ja Beckström yhteensä pelottu pelimäärään tuommoinen 72 peliä, niin se ei oikein riitä kahdelta äijältä. Katsotaan heidän X-Coulsia Washingtonilta, äh, miltä siellä näyttää. Kärkiäijät äijä, 50 pinnasta kiekkoa 5-5 pelissä on tosi huono, että Ovechi 48, Oussi 45, Wilson 44, Kusnetsovi 43. Ne niin ei ihme, ettei mennä playerhe, jos sun kärkiäijät pelaa alle 50 pinnasta kiekkoa. Ove teki 4,63 maali, eli maali odottaa, että pystyy edelleen maaleja räppää. Sitten jos mennään pakistoon, Fairway, Carlson, Sandin, Jensen, Edmundson, Trevor Van Riemstijk on toi kärkiryhmä. Paras pistemies Gustafsson 38 pistettä lähti tästä ryhmästä. Orlovi lähti pois. Kaksi hyvää pakkia viime kaudelta. Carlson pelasi vain, viime vuonna vain 40 peliä. Teki 29 pistettä. Pystyykö nousemaan vanhalle tasolle? Rasmus Sandin. Minkälaisen roolin Sandini saa? 19 peliin Washington teki 15 pistettä. Alku oli lupaava, että he tarvitsevat kiekoista pakkia. Onko hänestä siihen tuli Torontosta kaupalla viime vuonna? Mutta ohut toi pakisto on, että kuka tuo puolustaa? Verve, Carlson, Sandin, Jensen, Edmundson, Et Tämä on se yksi syy, miksi Washingtonin mullista alhaalla. Et hyökkäistössä on vielä osaamista, josta tehoja tehdään ja ollaan terveenä, mutta toi pakisto on aika huono. Se Carlson on siellä, mutta se ei ole hyvä puumaan päähän. Sandin ei ole tunnettu mikään oman pääluutana, että toi oma pää ei ole hirveän kaksinen. Pakkien pistepöysi tähän vieni niin näette tosiaan, Gustafsson oli paras pakki, lähti sitten Torontoon. Carlsoni pelasi vain 40 peliä, on pakko saada 80 peliä, 75 peliä ainakin ensi kaudella, jos nämä ei enää mennä mihinkään. Et ei, ei hirveästi pistemiehiä ole tuolla, että et, et, jännä nähdä, mihin tämä mihin tää, tota, Washingtonin puolustuspää tulee riittämään ensi kaudella. Heidän, heidän oman pääpeli, äh, Gustafsoni tosiaan lähti, pelasi 54 pinnasta kiekkoa, Orlovi pelasi just 50 pinnasta kiekkoa, No, aika paljon ollut äijä, kaikki ottaa kantaa, kun oli niin paljon loukkaantumisia, niin jouduttu haaliin ahl niin noi antaa vähän väärää kuvaa. Veskaristoon kun mennään, Kemper, Lindgren on toi maalivahti kaksikko, Kemper viime kaudella 57 peliä, 8,8 maalia tori yli odottama, eli pelasi hyvän ekan kauden Washingtonissa, todella prosenttiin melkein 91 päästetty 2,87, ei ollut se syy, että näin mennyt playereihin, okei, jos se olisi pelannut Sorokin tason kauden, tuo jengi olisi mennyt playereihin. Ne olisi saanut varmaan sen 20 pistettä enemmän, ne olisi mennyt, mutta ei me Darcy Kemperia voida syyttää viime kaudesta missään nimessä. Linkreen pelasi 31 peliä, maali muutaman maalin alle, turtaprosentti alle 90 pinnaa, että kyllä sun kakkosveskarinkin pitää jotain tuoda, että 31 peliä, yli kolme päästetyt, turtaprosentti alle 90, niin se ei kyllä vakuuta. Sitten jos avataan tämä hyökkäistön palkkakattotilanne, Vanha hyökkäys, niin, niin kuin sanoin, että jos me lähdetään tuosta ikää, ikää kattoa ylhäältä alaspäin, Ovetskin 37, Backstrom 35, Kuznetsov 31, Oussi 36, että sun neljä tavallaan isopalkkaista hyökkääjää, NS-kärkihyökkääjää, niin kaikki on todella vanhoja. Ei saisi vanhaksi haukkaa, mutta ne on väkisinkin alkaa se heikommat vuodet oleen edessä. Onko Patsyritty kunnossa? Mä itse kauppaisin jo näitä jätkiä ja lähtisin rakentamaan, tekeen uutta tulevaisuutta Washingtonille, mutta eihän näe tee niin kauan kuin Ove metsästä sitä maaliennätystä, niin sillä näytetään kaikki mahdolliset pelaajat. Ne sai aikanaan se yhden mestaruuden, tällä omalla rungolla se riittää. Totta kai kun sitä uuden rakennusta ei aloiteta, niin ne kestää kauemmin ja kauemmin. Nyt sä saisi äikistä jotain takas, se nopeuttaa sitä uuden rakentamista. Nyt kun tuo pelutetaan loppuun, Ovechkin, Beckström, Kutsensov, ousia ja ikinä treida tai vähän niin kuin lopettaa tai siirtyy pois sä et saa mitään varauksia takaisin niistä, niin kestää kauemmin ja kauemmin rakentaa tuo jengi. Öö, Mitä sitten? Pakistoon. Pakistokin on aika vanha, jos katsotte. sulla on nyt kiinnitettynä top nelikkö siinä. Carlson, Jensen, Rimstaik, Verrey neljäksi, kolmeksi vuodeksi. Öö, vievät, eka kolme pakkia itse asiassa nyt 5 miljoonaa. sulla on Carlson 33, Jensen 32, Van Rimsteig 32, et sulla ei pakistosakaan mitään nuorennosta to vanhemman ja kokenemman hyökkäistön tueksi. Et kolme ekaa pakkia vie 500 miljoonaa ja 33 vuotiaita ja ne huh, huh, vähä vähän, pelottaa, että miten, toi, miten ne tulee perässä pysyä. Veskarita, katsotaan, Darcy Kemper, kokenutta linjaa jatkaa 33-vuotias. Alkaako tulee loukkaantumisia yleensä kassera, jotka lähentelee 35 ikävuotta? Alkaa vaan tulee lonkkaisu muita nivusvammoja. Toivotaan, että ei tuu. Totta kai, mutta aina riski, tämän takia mä en antaisi näin kokeneelle veskarille näin pitkiä sopimusta, että et 5,25 vielä neljä vuotta jäljellä. Toivottavasti pysyy ehejänä, mutta aika kokenut jengi on. Sitten kun mennään tänne Washingtonin lupauksiin, katsoa, heillä parempi tilanne kuin Islandessa, oli ihan katastrofi. Sieltä 7-14. Aika paljon C ja D siellä ei ole todennäköisesti tulossa mitään NHL-tason pelaajia. Heistä ei näy ketään suomalaisia listalla. Siellä kuusi on Vincent Iorio, AHL 63 peliä 22 pistettä. Oikeastaan vähän surullista, että se, kun mennään näitä läpi, niin voi jo paljastaa, että kuuden kärjessä ei ole yhtään. Tai toi on ainoa pakki toi Aiorio, eli tosi huono toi Washingtonin pakki prospektilanne. Sulla on Carlson ja kumppanit vanhoja, yli 30-vuotiaita, tarvittaisi uutta verta sisään sinne ottaa roolia. Iorio on ainoa top-kutosen prospektissa pakki, ja sekin viime vuonna 63 peliin 22 pistettä AHL, niin ei nyt aina kuvaa, että olisi joku superpakki tulossa, eli pakkiprospekti on Washingtonilla ihan kuollut. Siellä viisi Alexander Shushdalev, en tiedä miten lausutaan, viime vuonna VHL 66 peliä, 86 pistettä, laitettu C-tason prospektiksi tähän. Aika hyvä teho kyllä tehnyt, jännää nähdä, mitä tulee tapahtuu. 22 vuoden varaus. Siellä on neljä, Hendrix Lapieri, 21-vuotias, viime vuonna AHL 60 peliin 30 pistettä, playereissa 8 peliin 11 pistettä, ei ole anteeksi, viime vuonna 20 peliä 6, 6 pistettä teki viime oli väärä vuosiluku tossa. Et Lapier, tuleeko siitä mitään, vaikea ehkä nähdä kolmantena, Ivan Mironch, Ivan Miroshnyshenko, aika vaikea nimi, Omskissa viimuna KHL 23 pistetä, peliin 4 pistettä, B-tason prospektiksi, tähän se lyötyisi siellä kolme. Andrew Kristalli varattiin tänä vuonna kakkoskierroksella. Huonomman liikkeen takia putos kakkoskiakalle, saa nähdä mitä hänestä tulee, taitoa riittää, 54 peliin teki VHL 95 pistettä, hyvästä pelaajasta, taitavasta kyse, liike pudotti kakkoskiakolle, Tule, jännä nähdä, totta kai voi kehittyä, mutta jännää nähdä, tuleeko se liike sitten riittää NHL, se nähdään ajan saatossa, siinä on yksi hyvä laituri heille, ja toinen prospekti, kärkiprospekti siellä yksi heillä on Ryan Leonard. Tämän vuoden draftista meni siellä seitsemän muistaakseen, eikö siellä kahdeksan filin jälkeen. Eli se, sentteri- ja laituripuolella on hyviä prospekteja, että ää, kuinka nopea tämä rakennus oiskaan, jos kokenta pelaa kaupattaisiin pois ja hommat lisää pelaajia näiden nykyisten nuorien ympärille, että siellä on hyökkää, mutta pakeiksi tarvittaa lisää prospekteja, ehkä veskareitakin, että jos sulla on kemperi, niin sulla ei ketään veskaria siellä tulossa, no okei, veskari voi sitten hommotakin, mutta pakkeihin laittaisiin prospekteja, mutta Ryan Leonard viime vuonna 57 peliä 94 pistettä, huikea hyvä haku heille, varmasti tulevaisuuden kärkisentteri heille. Käpistä sen verran nyt on täynnä, ensi vuonna 15 miljoonaa tilaa, sitten 46 miljoonaa, eli kyllä sieltä niin vapautumassa on sopimuksia parin vuoden päästä. Viime vuonna loppu yhteenvetona Washingtonilla. Viime kaudella kaikki arvot oli playoffiivan ulkopuolella olevan jengi lukemia. Mikään ei ollut tosi hyvä, ei maalinteko, ei puolustus, ei molaripeli. Mikään ei paikannut, kuten esim. Islandersen, niin kuin sanoin. Kokenut, vähän, vähän ylikokenut kuin jengi. Fiksuun taas myydä äijää pois, aloittaa se rakennus, mitä kauan ne on odottaa, sitä kauemmin sinä menee, niin kuin sanoin. Toki voivat mennä jos pysyy ehjänä. Et tietyllä tavalla, nostanko mä hattuat että ne vielä yrittää tuon oven aikana, joo. Jos ne pysyy terveen, niin ne voi mennä kertaa. Siksi tämä divisioona, Fili, Columbus, Islanders, mä laitan, jos ne on terveenä, mä pistän Washingtonin taakse. Jos ne on terveenä, ne on Washingtonin takana. Mutta sitten, että tuleeko ne eestaraapiin tarpeeksi joukkueita pois tieltä, että ne pääsee, voi mennä, jos ne pysyy terveenä. Pitää muistaa Darcy Kemper toinen kausi, helpompi maalivahdelle, Veskarilla aina ottaa aikansa totto uuteen pelisysteemiin, uuteen joukkueeseen, miten ne pakisto pelaa, miten joukkue pelaa, paljon helpompi tulla toiseen kauteen, häneltä voidaan odottaa parannusta. Viime vuonna liikassa siellä 25. Uh, yhtenä nostan vielä, että koska tuo isä aika alkaa koputtaa ovetskin, että vieläkö sä pystyt niihin plus 40 maalin kausiin, vai alkaako pikkuhiljaa tippuun 20-30 maalin mieheksi. Et jos sen 40 plus 40 maalin kaudet loppuu, sä tipput 20-30 maalin mieheksi, ja sä et anna mitään omaa päähän, niin kaikki tietää, tosi vaikea joukkue mennä mihinkään. Taita, tota on mielenkiintoista seurattu toi Ovechkinin peli, että se on tullut vielä laiskemmaksi siinä pelaamissa, kyttää vain maaleja, mutta jos se maalin teko, jos et sä enää pääse paikoille, ja toi plus 40 maalia tippuu 32 25 niin sitten Washington on lirissä. Siellä ei ole kumminkaan taustatukena niin hirveästi varaustilanteessa on siellä jonkun verran varauksia. Washingtonin ykköskerroksen varaukset on. Mä käyttäisin, ottaisin pelaajia sisään. En vaihtaisi, ottaisi äijä sisään, kerta te ette mikään Stanley Cup jengi Mutta en ihmettelisi, jos ne sen tekee ja yrittää, yrittää niin kuin vie pussia tuolla kokeneelle jengille. Istan puolella Cap Suomi. Instatililta kysyin, että mitä mieltä jengistä, lupauksista sun muista. Uh, nuoria pelaajia, keitä odotan rostin, ainakin on Conor McMichael. Viime kausi meni melkein kokonaan farmissa hersissä, joten nyt odotan seuraavasti pian häneltä. Nuori päävalmentaja totta kai myös seurannassa. Tuttu mies Ruotsissa, joka tuntee organisaation täysin. Spencer Carperi siis kyseessä. Taitaa olla sarjan nuorin tai nuorempien joukossa ja varmasti joukkueen peli, pelityyli muuttuu ainakin osittain. Riipildin joukkueen mutta hyvin on nuoren leikkaus aloitettu jo puolustuksella odotan Martin Vehervaarilta nappikautta. Puolustuksen voi myös murtautua ainakin Vincent Ajorio, no se oli meidän prospektipartalla tuossa, hyvä raitin pakki. Varmasti muutoksia vielä luvassa ja Kusnesomin tilanne mietityttää ilmaisut halunsa siirtyä muualle. Ehkä enkä pistäisi pahitteeksi, jos treattaisi muualle. Ovetskinin niin maali takuu jatkuu, kunhan vaan pysyy kunnossa, kun viime kaudenkin loukkaantumisia jo näkyi. Siinä Washingtonin Caps Suomi, ottakaa instansa haltuun, jos Washingtonin jutu kiinnostaa. Kiitoksia hänelle ja kiitos, aikaisemmin oli Kolumbuksen, niin kiitos hänelle. Siinä oli, Washingtoni meillä menee sijalle viisi. Sitten kun mennään eteenpäin, top neljään Metropolitan Divisionassa. Sijalle neljä, mulla tulee Pittsburgh Penguins. Voin kertoa kyllä, että tästä ei taida ihan tunnin kahden jaksoa tulla. Mutta se mitään. Tosiaan, Pittsburgh Penguins. Heillä on kans käppi ihan täynnä. GMnä ja presidenttinä tällä hetkellä Kai Dupas. Laittanut tuulema oikein kunnolla, että vanha jengi saa vielä yrittää. Päävalmentajana Mike Sullivan alkaa jo yhdeksäs kausi. Kohta pitäisi... Mä veikkaan, että tämä yhdeksäs kausi, että jos tämä kausi ei ole menestys, niin Salivan saa lähteä, tuo on varmaan aika herkällä toi liipasi hänen suhteen. 9 kautta ollut, Crospin aikaa enää kauaa kestä, niin ei siellä kauaa enää odotella varmaan, että tuleeko se menestys Salivanin kanssa vai, vai, jonkun muu. Viime vuonna divisiona vitonen, koko se siellä 19, ei menty, ei menty tuonne playereihin. Ää, ylivoima, 21,7, siellä 14 koko liikassa, alivoima 79,17, ihan ok, ei mitään järisyttävää, mutta ihan suht ok ja riittävät myös playereihin, ne ei ne paljon ole jäänytkään, eikö ne pisteen vai kaksi. Kotitilasto on hieno, 23,13,5, se on jotain, minkä päälle voi sitten rakentaa ensi vuonna. Aloituksissa 52,06 prosenttia, hyvin, hyvin centerit, Malkkinen, Grospi ja kumppanit repi aloituksia x 52,86 siellä on 9 koko liikassa, eli voitollista kiekkoa tekivät tai pelasivat, mutta silti ei playeri että se on jännä. Sitten kun mennään Pittsburghin tarkempiin numeroihin. Maalin teko siellä 16, 261 maalia. Omiin siellä 19, 263, eli miinus 2 oltiin pakkasella. Laukaisuprosentti heikko siellä 25, 9,26. Et ei hirveän kaksista, Tuo laukausprosentti on kamala, tehdyt maalit ei hyvä, omiinkin soi, niin en ihmettele, että jäätiin playereiden ulkopuolella. Kuten aiemmat arvot vähän kertoo, paikoille päästiin viidenneksi eniten kuteja koko liikassa. Eli siellä viisi laukausten määrässä, eli viimeistely on ollut tosi heikko. Omiin kuteja, seitsemäksi eniten koko liikasta, eli aika päästä päähän kiekkoon Pittsburgh Penguins pelasi viime vuonna, että viidenneksi eniten, kuteja vastustajan päähän ja seitsemänneksi niiden omiin. Eli on, on, tapahtumia riittänyt molemmissa päissä ja ei sitä EK65 tule ainakaan vähentää. tämä on, tää on niinku, taas mielenkiintoinen. Vaarallisemmalta paikalta hyökkäysalueella, vaarallisin maalitekosektori, Pittsburgh Penguins ampuu toisiksi eniten kuteja kohti maali. Miettikää, ne ampuu kaiken kaikkiaan kuteja viidenneksi eniten ja vaarallisemmalta maalitekosektorilta toisiksi eniten, ja te playerien ulkopuolella. Että kun puhuttiin Washingtonista, kun kaikki oli siellä, siellä 8-20, mikään ei noussut semmoiseksi, että miksi toista playoff-jengi oli viime vuonna. Pittsburgh, näillä arvoilla olisi pitänyt olla erikoistilan peli OK, ammuta hyvin maalia kohti ja päästään vaarallisemmalta paikalta ampuu, mutta laukaisu taas prosentti oli tosi heikko, ei tehty maaleja. Eli toisiksi eniten ammuttiin vaaraisemmalta sektorilta 341, omiin siellä 15, eli keski, äh, keskikastin joukkue. että tosi, tosi jännät, siellä kaksi vaarallinen sektori, silti tehdyssä maalissa siellä 16 ja laukausrumpointi siellä 25, eli tehottomuus, se on se isoin syy, minkä takia ne jäi playoff ulkopuolelle, kyllä noilla paikalla pitäisi selkeästi paremmat arvot, että tosi heikko ollut toi viimeistely. Se näkyy tässä, että maalipaikoille on päästy, Kerta maali odottuma per 60 minuuttia oli neljänneksi paras koko liikassa, 3.61. Maaleja tehtiin 3.15. viidenneksestä eniten koko liigassa. Eli hirveä troppi, että paikkoja luotiin, maalipaikkoja oli, mutta maalin tehokkuus 3.15 niin tosi heikko niin odottamaan nähdä. Omiin taas maali odottama 3.23 päästettiin 3,18, niin kyllähän tavallaan noilla arvoilla pitäisi mennä playerheet, jos sun maali odottaa, 3,61, omiin 3,23, Ne niin on ne sen verran positiiviset että kyllä olisi pitänyt mennä playerheet, nyt on ollut omaa tehottomuutta, selkeä ero Washingtoniin, että ne oli kaikissa alempana, Pittsburghkin sentään pääsi paikoille tilanteisiin, mutta kiekon raittaminen reppu oli heikkoa viime vuonna. Pelaajaliikkeitä on paljon, Dupas laittoi kunnolla tuulemaa, Sisään tuli Erik Carlson, San Joseista isolla treidään, Riley Smith, Vas, äh, Washington, tota, Vegasin mestaruusjuhlista, Noela Ryan Graves tuli devistä pitkällä, Matt Nieto, Coloradon työjuhta, Nelekovitsin maali, Lars Eller oli kans sieltä nelosentteri tuli, ja jotain muita siihen kylkeä Ulospäin lähti, oliko siellä mitään isompaa, Archibald, Bonino, Tuo on ollut vaikea että en tiedä miten lausutaan. Dumoulin, Kulikov, Bowling ja Chucker. Ei mitään isoja kumminkä sillä menetetty. Lähinnä syvyyspelaaja. Katsotaan Pittsburghin rosteria. Jake Kensel, Sidney Crosby, Richard Raquel, Riley Smith, Kenin Malkin, Brian Rustin. Kyllä tuo top 6 on edelleen hyvä. Edelleen pystyy Crosby ja Malkin ympäri rakentaa hyvän kaksi ketjua, että Kensel, Raquel, Riley Smith, Brian Rust ja keskikaista hevoset. Crosby ja Malkki, niin tosi hyvä toi top kuton. Ei nyt liikaa paras, mutta ilman muuta semmoinen, joka taistelee playoff-paikoista. Kolmoseen, Connor, Eller, Carter. No, onko toi Eller ja Carter enää kolmoskentänä? Ja mun mielestä ehkä neloseen. Nelosessa on sitten Nieto, Pitlik, Akiari. Että toi bottom kutonen on vähän ohut. Siihen tarvitsisi kauden aikana saada vähän lihaa lisää luiden ympärille, että enkä tarkoita fyysisessä mielessä, vaan vähän niinku parempi äijä, että toi syvyys, syvyys ei vielä riitä, että jos top 6 tulee injureen ja laksaa jotain Jeff Carteria nostaa ylöspäin, niin se ei oikein riitä. Pistepörssi viime vuodelta, Crosby hallitsi, vanha sotaratsu, 82 peliä, 93 pistettä, ja pakko nostaa hattua päästä, Malkkinikin piste per peli. Mitä mä nostan tuolta, siellä 6 Brian Rust, 81 peliä, vaan 46 pistettä, että odottama oli 27 maalia, teit vaan 20 ja teet puoli pistettä per peli, Tuommoisten pelimiesten laidalla, niin pakko pystyä parempiin. Riley Smith uutenaan pakko tuoda tehoja. Crosby teki edelleen 33 maalia ja laukaisuprosentti oli 2,9, Eli luku olisi voinut olla vähän korkeampi aikaisempina vuosina. Tuo laukaisuprosentti oli 15 luokkaa, niin tuo 33 maalia ja säkkiä voi olla 35-40 häkkiä. Sama Malkinilla teki 27 maalia 11 pinnan laukaisuprosentilla, kun vuotta aikaisemmin se oli 15,5 laukaisuprosentti. Että vähän kärjelläkin näkyi tuo tehottomuus, mikä näkyy sitten, että playoff paikka niinku Ei se heidän niskassaan, ne teki piste per peli, mutta heiltä myös vähän maaloja jäi uupuu ja syvyydestä ei tullut taustatukea. Sitten kun katsotaan yksilötasolla x eli mikä taas, pelataanko voitollista vai ei -kijakkoa. Yllättävän hyvä, että Krane pelasi numeroiden puolesta Pittsburghissa hyvää kiekkoa, 57 pinnasta kiekkoa. Toki rooli oli pieni, minuutit oli pienet ja tehotonta peli oli muuten, mutta prosentti jää kiekossa, niin pelasi ihan hyvin. Aido Vaata Kralunillakin laukaisuprosentti oli kahdeksa. Odottama oli 19 maalia ja teki vain 10, että ei Kralunika pystynyt yhtään tehoja tuomaan, vaikka kiekko, kiekkonpelu oli muuten voitollista. Crosby ja Malkin hieno edelleen 55 pinnasta kiekkoa, pakko nostaa hattua. tuossa tehottomuus näkyykin, rasti oli seitsemän maalia alle odottamaan, karteri jäi kuusi maalia, Juker ja Ra Rakeli ja kumppanit, että siellä oli moni äijä, joka ei maali odottamassa alle sen, mikä odottamaan ja maalipaikat myöten, että näistä ne syyt löytyy, vaikka mä sanoin alussa, ja että kaikkien ei tarvitse missään nimessä noista maali odottamia syvää uskoa, mutta kyllähän nämä jotain kertoo, että nyt selkeästi nähdään Pittsburghillä, että tehottomuus oli se heidän akilleen kantapää, miksi ne ei mennyt playerei. Ja nyt löydetään noita pelaajia, että kellä oli odottama paljon, mutta tehot jäi pienemmäksi, niin sieltä se syy löytyy. Ikävä kyllä, että minkä takia Pittsburgh ei mennyt se playerein. Pakistan Pakistoon selkeä top nelonen, Ryan Graves, Chris Letang, Markus Peterson, Erik Carlson. Kaksi puolustaa noista kaksi hyökkää, eli Graves ja Peterson yrittää, yrittää puolustaa, kun Letang ja Carlsonin menee 200 kohti hyökkäyspäätä. Se, että riittääkö joku Gravesi top 2 rooli, mun mielestä ei, entinen Colorado pakki, niin tiedä vähän pelaaja. Mun mielestä top 2 shutdown rooli niin ei sovi hänelle. Se tarvittaisi enemmän joku Carolina Pesis Leivin tyylinen, joku pelaaja, joka on selkeästi omaan päähän varma. Nyt jos on Gravesi ja Pettersonin varassa, kun nämä kaksi muuta kiihkoilla ylöspäin, niin en tiedä miten tulee käymään. pari myös, en tiedä riittääkö jos kärjestä putoo äijien, niin näitäkö pitäisi nostaa ylöspäin? Pierre Oliver, Joseph ja Chad Rodwell, Rod, Rod, en tiedä, Chad, Rahvedel, Rodwell, en tiedä, miten lausutaan. Niin tavallaan toi viimeinen pari sinnekin tarvisi ehkä kauden aikana, ei nyt hätää. Viimeistään trade deadline hakee vähän pakkeja sisään, jos totte playereihin menossa. Piste pöystä, Chris Letang pystyi pelaamaan terveysongelmien takia vaan 64 peliä, 41 pistettä. Mutta sama homma Letangille ja EK65 ja Erik molempien pitää pysyä ehinä, jos tää jengi meinaa Kärkipakilta pitää tulla tehoja ensi kaudella. Leveyttä ei oikein ole. Viime kaudesta Petri Dumolin rutta pois. Jonkun pitäisi noinkin korvata, että Petri oli kakkonen pisteessä 31. Rutta oli hyvä oman päälluuta, luuta. Dumolin kuitenkin oli kolmantena pisteissä. Niin nyt pitäisi EK ja kumppanen korvata. Noit sulla top 6 pakistosta kolme pois. Niin Yleensä jos hirveästi vaihtuu se rosteri, niin se on aina huono homma, että katsotaan, miten tulee käymään. Öö, pakkien X-kurssi. Mm, Letangi 54 pinnasta kiekkoa, hyvä. Yllättävän moni pelasi yli 50 pinnasta kiekkoa, että pakistossa ihan hyviä, hyviä lukuja. Mollarehin kun mennään, niin Tristan, Chari, Alex Alex niin Relkovitsi on kaksikko. Mua pelottaa heidän playoff-menestyksen pohjalta tämä kaksikko, tuleeko riittää. Tristan Chari viime vuonna 47 peliä, alle kolme maalia per odottama, hänkään ei torjunut. Eli jos hän olisi vähän sinne Sorokin tasolla, ei tarvitse olla yli 40 maalia plussalla, olisi torjunut 10-15 maalia yli odottaminen niin toista mennyt playeria. Mutta Veskari peli, tehottomuus, siihen kaatuu kyllä Pittsburghin viime vuonna. Et Tristan Chari 90,9 90, 2,9, ei ne nyt kamalat lukematon, mutta siihen nähden, että annettiin jatkopahvi, niin en oikein, en oikein, ymmärrä miksi. Taas kun avataan näitä että vaaraisimmalta sektorilta kekka oli huonommat veskarit pelastaa niistä maaleja, niin muistakaa nyt Tristan Tjäri siellä kolme. 12 prosenttia vaaraisimmalta sektorilta 63,8, kun Sorokkina oli yli 80. Niin on siinä hirveä ero, että jos hyville maalipaikoille vastuja pääsee, niin ei toi Tristan Tjäri hirveästi pysty siellä paikkaamaan. Nedelkovici Detroitista, Viistoa peliä siellä ei onnistunut. Jännä maalivetti siinä mielessä, että 20-21 kaudella Karolainassa huikea kausi. Ehkä joukkue avitti liikaa. Todennäköisesti 93,2 päästi kahteen. Sitten Detroitin pari kautta ei rokannut siellä. Ja nyt Pittsburghin kakkosveskariksi. Kuitenkin ihan pitäisi olla pätevä kakkosveskari, mä odotin, että siitä tullut liikan ykköskassari Karolainan uran jälkeen, mutta ei tullut. Vähän kysymysmerkki on toi Pittsburghin maalivahti kaksikko. Sitten kun katsotaan palkkarakennetta hyökkäin osalta, hyvä muistaa, että Jake Kenseli on tässä niin kuin, se on LTR, en tiedä tuleeko kauden alkuun vai kuukauden jälkeen, että se on pitkäaikaisen loukkaantuneen listalla, mutta muuten, jos Washington on vanha kokenut, niin niin on kyllä Pittsburghi keski 31,3, että nyt on viimeiset yritykset, tuosta kun lähdetään ylhäältä kattoon, Crosby 3,6, Malkin 3,7, Rast 3,1, Rakel 30, Smith 32, Jeff Carter 38, Lars Eller 34, Noel Atsiari 31, niin siinä on tuommoinen 2,5 kenttä yli 30 niin 30 niin vähän pelottaa, että miten tulee käymään, tuleeko se isä aika myös samalla heitä koputtaa, että nyt alkaa tulee loukkaantumisia, jalka alkaa painaa ja mä en oikein toivokas siihen back to back peiliin samalla lailla, että samoja riskitekijöitä on kuin Washingtonilla, että mutta ei mitään pahoja soppareita tuo on, niin kuin, että Kallein soppari on nyt 8,7 krospi, mikä kaikki maksaa edelleen kiljuen. Malkkini vaan 6 milkkua. Et ei siellä oikein. Carter ja Eller on vähän ehkä missä on liikaa rahaa, mutta ei ole mitään isoja ja pitkiä rippakivisopimuksia. Eli Pittsburgh on siinä mielessä hyvässä tilanteessa. Pakistoon kun taas sitten mennään, niin se on kallis kuin mikä. Kärkipari vielä pelkästään jo 16 milkkua. Carlson ja Letangi. Gravesillä pitkä pitkä 4,5. Ei välttämättä toi palkkaus ja paha, mutta se pituus on aika pitkä. mä en oo uskallut, että oliko se nyt kuuden vuoden pahavi. Kuten sanoin, tosi ohut toi pakistossa tulee loukkaantumisia, että ketä sä ostat tuossa, jos ykkösäistä jotain tippuu, niin aika ohut. Ekan neljän jälkeen varsinkin, niin tipahtaa aika kovaa, että kyllä Pittsburghin pitää jotenkin vielä paikata tuota pakistoa kauden aikana. Veskareissa, Jerry, mä en ymmärrä, 5 kertaa 5,375, että jos joku olisi kysynyt multa sieltä toimistolta, niin olisi ikinä lyönyt kiinni. 28-vuotias, 5,3 miljoonaa, 5 vuotta. Ollaan näytetty, että statsit ei ole hyvät, vaarisemmalta sektorilta ei hyvät. Niin minkä pohjalta sillä annetaan melkein 5,5 miljoonaa ja viisi vuotta? et miksi sä tohon nyt lyöt ne Crosby viimeiset vuodet? Tohon maalivahti, etteikö siellä ketään muuta ole? Treidillä joku, helepakki sekoita pakkaa lisää, vedä kunnolla oolin, ei tämmöistä välimallin Tristan Chariot, joka ei oikein voittava veskari, eikä liika huonoimpia, tarviste paremman veskarin tuomaan teidät sinne playeriin, joku helepak, sarostyylinen, joku kärkiäijä, vähän ottaa ja paikkaan tota pakiston virheitä, mitä sieltä tulee väkisinkin. Mitä Pittsburghin prospect pooli näyttää, katsotaan se, tässä on sieltä 7 14, taas paljon C ja D, -tä. sieltä löytyy Emil Järventiä, D arvoinen, 23 vuoden varaus, liigassa pelannut. Otetaan listan ulkopuolelta suomalaisia Emil Pieniniemi, viime kesän kolmoskiakalla varattu puolustaja, harvoja niitä Pittsburghin puolustuspään prospekteja, muita suomalaisia, esimerkiksi ahl oli Joona Koppanen, hyväkkäjä, 64 64 peliä, viime kaudella 35 pistettä, että jotain suomalaisia siellä on. Sitten kun mennään eteenpäin katsoa näitä vähän top prospekteja, siellä kuusi Filip Hallander, 23-vuotias, on mennyt jo Ruotsiin takaisin, eli en tiedä, onko tulossa enää, että jos 23 vuotiaana lähdet vielä Ruotsiin, voit tulla takaisin, mutta yleensä ne tuppaa sitten jäämään sille tielle. Samuel Poulin, 22-vuotias oli 29 vuoden ykköskielkärin varaus, ei ole vieläkään tullut läpi. AHL se viime vuonna vain 14 peliä, neljä pistettä, en tiedä, loukkaantumista tai jotain, mutta 22-vuotias ykköskielkärin varaus ei vieläkään löydy läpi, niin se on, vähän, se on, vähän, heikko merkki. Totta kai voit tulla vanhempanakin 2425, mutta jos et ole vieläkään päässyt NHL-pelejä haistelee, niin se ykköskielkärin varaus ei ole ihan osunut lankulle. Siellä neljä, Valtteri Puustinen, Viime vuonna se 72 peliä, 59 pistettä. Alkaako ikä tulee vastaan 24 V, nyt pitäisi jo alkaa tulee NR. Ei voida loputtomiin odottaa, että koska sä tuutet. Valtteri Puustinen, mielenkiintoinen suomalaisnosto, tuleeko ensi käydä saamaan minuutteja. Kerta sanoin aikaisemmin, toi kolmos neloskenttä Pittsburghillä ei vakuuta, kokenut joukkue. Väkisinkin alkaa, tulee vähän loukkaantumisia jossain kohtaan, niin tuoko se puustisille paikkaa siellä. Over, oven pickering, vasen pakki, c tason prospekti, tämä hänkin kuin Puustinen, 22 vuoden ykköskiekan varaus, 60 yhteen peliin, vuonna on 45 pistettä. Top 2, kakkosena suomalaisväriä Joel Plunkvist, b tason prospektia nämä arvioinut, kolme vuotta jo varauksesta, että pikkuhiljaa pitäisi alkaa sitten se Pohjois-Amerikan kiekokin tarttuu, viimeinen meni vielä liikassa, 20 vuonna varattu kakkoskierroksella, viime vuonna tosiaan kärpissä, niin kyllä pikkuhiljaa olisi väkisinkin tultava vähintään sinne ahl tottuun kulttuuriin saada siellä pelejä ja rooleja, sitä kautta tulla ylöspäin. Ykkös heidän kärkiprospekti on viime kesän draft oli niin kova, vähän myöhemmälläkin ykköskerroksen pikillä. Pittsburghi onnistui ottaa hyvän prospektisenterin, Braden Jägerin, viime vuonna VHL 67 peliä ja 78 pistettä, niin siinä on heidän ykkösmies, mutta hyvin huomaatte tästä, että ei siellä hirveästi prospekteja ole Pittsburghilläkään tulossa, että toi kärki on vielä hyvä, Crosby ja kumppanit, mutta sen jälkeen, kun se ikkuna menee kiinni, niin sitten on iso käppi, ei ketään tulos. Sen jälkeen Pittsburgh on kauan matalana. Siinä on pitkiä vuosia kyllä kaltupa sille tulossa, kun toi kerma lopettaa, niin ai että. Öö, mitä siellä on ulosostoja ja palkanpitoja? Öö, siellä on Jeff Pitriä vielä otetaan milkkua pari vuotta. Jack Johnsonille on ostettu, maksettu sopimuspihalle. Viime vuu ensi vuonna on tilaa 18 milliä, ja tosiaan Kentselin sopimus loppuu, niin siihen on kyllä tilaa, ja parin vuoden päästä 46 milliä, että kyllä siellä pitäisi niin kuin käpissä olla tilaa tulevina vuosina tehdä niitä jatkopahveja, Et siinä mielessä toi Erik Carsonin sopimus ja jatko, tai jatkosopimus, mutta ylipäätään ottaminen heille ei ole hirveä ongelma. Se on iso käppi, mutta siellä alkaa loppuun kohta sopimuksia Crospilla ja kumppaneilla, niin ei siellä pitäisi olla hätää. Loppu puheenvuorona. Jos viime kaudesta parantuu maalipaikkoja ja hyödyntäminen, äijä pysyy terveenä, Jerry ottaisi jotain kiinni, niin on maakuminen playereihin. Vähän sama kuin Washingtonilla. Jos terveenä pysytään ja tietyt asiat vähän natsaa paremmin kuin viime vuoden, niin on maahkuminen, mutta se terveys, terveys, terveys on ennen kaikkea, että se isäaika ei saa tulla vielä koputtele. Pakistoja leveyttä voi sitten parantaa trade deadline, eli on playereihin menossa, ei kannata syksyllä vetää vielä liikaa all in. Täytyy muistaa, Eri Kassonin kohdalla mä haluan vielä nostaa sen, että kun vaihtaa seuraa, niin vaikka niin moni ennustaa sille yli 80 pisteen kautta ensi vuonna, mä en arvioi, niin se ei ole Pittsburghissa kuitenkaan ykkösmies. Sain jos sä olit ykkösliideri. Te tiesitte kuitenkin, että häviätte pelit, sä voit keskittyä vaan pisteiden tekoon, maalitekoon, oli ykkösmies, kiekko oli koko ajan sulla, se on helppo tehdä pisteitä, mutta Pittsburghin ole enää se ykkösviulun soittaja. Kyllä on Crosby, Malkin, Letan kumppanit, jotka on sen bändille tuonut aikaisemminkin kultaa ja kunniaa, niin sä et ole enää se ykkösviulun soittaja, niin sä et voi keskittyä vaan pisteisiin. Ja sama homma, te olette niin lähellä, että me ettekö pelejä reihin vai ette. Teidän on pakko alkaa keskittyä kääntämään pelejä 2 1 3 2 voitoksen sen sijaan, että te häviätte ja haette niitä tehopisteitä. Niin sinä joutuu eri kassunenkin väkisinkin sopeutua, että sä et voi hakea sitä ekstra pisteitä, vaan Peloa fiksuja ratkaisuja ja hae se voitto kotiin. Et, et, vähän pitää hänenkin tyyli muuttua. Ää, ja se seuraan vaihto ylipäätään ei aina tarkoita heti, että pisteet tulee mukana, pelisysteemi, joukkuekaverit, ympäristö, kaikki on eri. Ei voi automaattisesti sanoa, että hei, Sanjosesta, Pittsburghin, eri Carlsonin, raitimies siihen, että siinä on sata pistettä tulossa. Kaikki on uutta, se ei ole helppoa se ekakausi, ei missään nimessä. Pittsburghin varaustilanneesta, niillä on ykköskierros tulevalle kesällä käytetty, kakkoskierros on jäljellä, varmasti tuo kakkosvaraus lähtee, kakkoskierros varaus, on viimeistään, että et, miten ne alkaa kakkoskierroksella varaan ketään, jolla kestää 4-5 vuotta, ne tarvisi ykköskierroksen varauksia, tehdä mutta ne ei vielä tee, niin toi on pommin varma, toi kaupataan jossain vaiheessa pois, mut tehokkuus ja terveenäolo, olo, ne on Pittsburgh Pingvisin key pointit, mutta mä ostin sen Washingtonin eilen siitä syystä, että heidän viime kausi oli kuitenkin pelisti parempi. Washingtonilaisia tavallaan niin kuin tilaavia. parantaa kertaa, niillä oli terveysongelmia, että nämä on kaksi aika tasavahvaa jengiä, mutta Pittsburghin ehkä tietyn tyylinen leveys, pakiston leveys, niin mä nostin sen Washingtonin eille kuitenkin, ja mä mietin kärkiäjiä, Crosby, Ovechkin, kumpi enemmän antaa joukkueelle, pelaa joukkueelle, raapii on kapteeni, toinen ajattelee vähän maali, kun, tai maali- historian maalikirjojen uudelleen laittamista olevalla kärkiä, toinen haluaa vielä voittaa, niin kyllä mulle Pittsburghi menee Washingtonin elle. Top kolmikkoon mennään eteenpäin. Viimeiset kolme jengiä Metropolitanista. Siellä kolme New Jersey Devils. Moni nostaa tätä Devilsia jo ykköseksi, kakkoseksi. No tämä viimeinen kolme joukkuetta on vähän sillä, että se nyt on siitäkin, kuka loukkaantuu, kellä tulee kuuma jakso, niin on ykkönen vielä kolme. Mun mielestä tämä top kolme on niin selkeä. On toi pohja, sitten on tämä väli, tämä Pittsburgh Washington, sitten on top kolme. Tämä on kolmeen osaan tämä divisiona melkein jaettu. Mä en vielä tuota New Jerseyä nosta kärkeä. Mä niin moni hehkuttaa sitä. Vähän ehkä liikaakin. Mä veikkaan, että aikaa aika ei ehkä viet että ne on se ykköshevonen tohon, tohon divisioonaan. Mutta katsotaan. Tom Fitzgerald, GMNä. Uh, oli kauan apu Devilsissä, nyt kolme vuotta ollut Mahtavaa työtä tiimin kanssa, koonnut on ihan huikea jengin. Päävalmentaja Linde Raff, 63-vuotias. Mä en oikein tiedä, mä en tiedä luotaanko mä tuon Linde Raffiin. Mä aikaisemmin keväällä playereissa laitoin hänen kysymysmerkiksi. Ne sama pätee vähän nyt, että miten siellä pystyy kääntämään sitten laivaa ja kurssia, kun tulee vähän ekaa kertaa menee niin kuin huonosti, että playereissa näki, tuli vähän vaikeuksia, ei mentykään enää siellä pilvilinnassa, kaikki menee hyvin, tuli vaikeuksia, niin sä pelutit vähän tyhmästi maalivahteja, kenttäpelaajia, sä et oikein pystynyt reagoimaan niihin ongelmatilanteisiin, niin jotenkin toi Linde Raff, se ei ole ikinä oikein missään sillä lailla menestynyt, niin mä en oikein tiedä, että, onko se oikea, ja tohon, että neljäs vuosi käyntiin, tää on tulevaisuuden tänne monsterijoukkue, mä olisin ehkä halunnut vähän nuorekkaamman valmentajan, joka pystyy pelitavalla, ja vastaamaan kärkivastustajien, kuten John Cooperin tampaa ja kumppanit, niin jännä nähdä, että voi olla, että mä väärässä, nyt on Lindy Raffin paikka näyttää, on niin hyvä jengi, että te meette playerihin, te meette pitkälle, että sä et yhden kauden ihme, että oli kolme vuotta tosi heikko, nyt yksi kausi huippu, nyt kaikki puhuu, että sä oot hyvä valmentaja, nyt jos on täällä, mutta mä en jotenkin tuohon Lindy Raffiin, jotenkin mä en luota, että oliko toi vähän liian hyvä toi viime kausi, kun piti olla. Viime vuonna Divisiona 2 niin koko liikasi siellä kolme huikea kausi. Kotitilastot, vierastilastot, kattokaa toi vierastilasto, kauhea tilasto, 28 voittoa vierassa. Voiko kestää enää tällä kaudella, en tiedä. Erikoistilanteet loistavalla tasolla. Nyt nähdään selkeä hyppy tuosta, niin kuin sanoin, Pittsburgh ja Washington on eri ryhmä. Ja nyt tulee tämä top kolmen kerma, niin ihan eri. Et neljännes paras alivoima, ylivoima 21 pinnaa, vierastilasto 28 voittoa vieraissa, niin huhu, on, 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 on huikea hyvä suoritus. Aloitukset 51 pinnan, Rosentila nappaa omiin. Kattokaa tuo x 56,5, eli liigan toiseksi paras tilasto. Eli noin voittavaa, pitkä se juoksu 56 minnasta niin varmasti voitatte enemmän kuin häviätte. Nämä on hienoja tuloksia, niin kuin sanoin, nyt tulee selkeä hyppy Pittsburghista ja Washingtonista. Siksi, siksi se on mulle edelleen, Mä vähän hoen, mutta ne on sen tietyn, tietyn metro, metropolitan divisioonan keskipakka, on se Washingtonin toi Pittsburgh. Kattokaa tämä Devils. maalinteossa siellä neljä viime kaudella, 289. Omiin kahdeksanneksi vähiten. Maaliero plus 67. Laukaisuprosentti 10,24, siellä 15. Eli tavallaan, jos toi laukaisuprosentti olisi ollut napsun parempi, olisi ollut mahku vielä isompaankin maalimäärä. siihen nähden, tuolla laukaisuprosentilla on enneksi niiden maaleja, niin huh huh, kuinka paljon maalipaikkoja on ollutkaan. On siinä kova ero, hei. Lauot 500 kutia enemmän kauden aikana kuin ammutaan, että ammut neljänneksi eniten liikassa 2800 kertaa, sulle ammutaan koko liika viideksi vähiten 2300, niin kyllä sä todennäköisesti voitat kauden aikana enemmän pelejä kuin häviät, hyökkäys ja puolustus tasapainossa, ihan mahtavat lukemat niinku neljänneksi eniten kuteja ja viideksi vähiten omiin, niin huhhuh. ja sama jatkuu. Vaaraisimmalta sektorilta, kuudenneksi eniten kuteja, koko liikasta 315 omiin kolmanneksi vähiten koko liikassa, niin melkein sata kutia eroa näillä varsimmata alueelta kudeissa. Niin ei ihme, että runkosarjan kärjessä, että ihan eri lukemia nyt kuin Washington ja Pittsburgh. Hieno katsoa tämä Devils, ihan, ihan, mahtava. Sama jatkuu näihin, nämä kaikki menee käsi kädessä. Tämän takia näitä katsotaan, näitä syitä, että mikä siellä johtuu. että Ne on päässyt, ne on ampunut hyvin, ne on erikoistuneet pelit oli hyvää, vaalisimmat sektorit hyvää, kaikki, kaikki, on ollut niin hyvää, on kiva katsoa ja nostaa esille. Viime kaudella maali odottama niin paljon päästiin paikalle, niin jopa 3,63. Eh, mutta tehtiin vähän alle 3,48, eli niin kuin mä sanoin tuossa laukaisuprosentti, kun vähän parempaa, niin maali odottamaan nähden toi maalimäärä per 60 minuuttia 3,48, niin olisi ollut jopa vielä parempi. Omiin sama homma, Odottama vaan 2,79 kolmanneksi vähiten liikassa ja päästettiin 2,67 eli loistavat arvot. Et jos sulla on molemmat maali odottamat on kolmen parhaan joukossa, niin aika kiva lähteä rakentaa ja ei ole ihme, että oli noin korkeat. Ihan mahtavat lukemat. jos sä teet lopulta 3,4 ja päästät 2,6, niin ei ihmetellä, miksi on playereissa. Mitä tapahtui off-seasonilla? Syvyyttä vähän menetettiin, kun palkkakatto on myöden pitää kaikkea, mutta mitään isoja ei menetetty. No okei, tämä ihan, NHL-Eurooppa ei ole tätä ihan päivittänyt ihan kohilleen, että puuttuu Tatar, Sarankovic ja Severson, noista ketkä lähti pihalle, Gravesiin ja Poukvisti ja Woodin lisäksi, eli paljon syvyyttä lähti pois. Ei näy myöskään, että Tyler Toffoli tuli sisään, että tämä on tosi vajavaiseksi tämä lista. Eli Carl Fute tuli sisään, Thomas Nosek, Colin Miller, Erik Jelgren ja Toffoli tuli kanssa, Hyviä ei saatiin sisään, menetettiin jonkun verran, mutta enemmän se syvyys pelaa, ja ei niin niitä kärkiä ei menetetty mihinkään. Ja nyt kun tullaan, kun mä kehon sitä Fitzgeraldia gm niin kattokaa tää New kokoonpano. Mun mielestä ehkä liikan paras, ainakin tasapainoisin ja kovin ehkä top 9, mitä tällä hetkellä liikassa on. Kattokaa tää Timo Maier, Nico Hissier, Dawson Mercer, Jesper Pratt, Jack Hughes, Tyler Toffoli, Andrej Palat, kumminkin Tampasakin iso tärkeä ja Erik Haula, Alexander Holtz. Et sulla on keskikaista, mikä on kumminkin sen menestyksen kulmakivi. Sulla on Hissier, Hughes, Haula. Ihan kamala keskikaista. Hissier, Hughes. Hissier oli top kolme äänestyksessä viime kauden jälkeen parhaaksi puolustavaksi hyökkääjäksi. Hughes teki pistettävälle 100 pistettä ja Erik Haula oli loistava kolmosentteri, ja varsinkin playerissa. Loistava alivoima. Ja huikea keskikaista. Laidolle on tarjolla loistavia pelaajia. Toissa kaudella tuli Palatti, viime kauden aikana tuli Maieri, nyt tuli vielä Toffoli, niin loistavia hakuja sisään. Holtz on mielenkiintoinen, kuolta kolmoskentän ailalta. 2020, varattiin siellä seitsemän, joko alkaisi tulee sieltä pikkuhiljaa läpi. Mutta totta kai erityisesti toi Dawson Mercer ykkösketjusta huomioon. Pirun hyvä, taitava jätkä, taisi olla viime kausi ensimmäinen täyskausi niin Pirun hyvä tekee pistetään ja maalin. Ottakaa toi Dawson Mercer ilman muuta niin kuin tutkan alle. pistepörssiä heiltä. Jätetinkö mä sieltä neloskenttää? Ketä siellä neloseen jäi Curtis Lazar, Michael McLeod, Nathan päästiä, no ei mikään super, ei mikään huonoka, mutta tuohon top 9 on niin helppo rakentaa ympärille. Jack Hughes supertähtitason kynnyksellä viime kaudella 99 pistettä, 43 maalia. On siinä kovat sentteri kuin Hughes, 99 pinnaa, laukaisuprosentti oli vain 2,8, eli tuo laukaisuprosentti kun vähän paranisi, niin siellä säkkiä 43 maalia niin sijaan 50 maalia 100 pistettä ihan varmasti, eli 12,8 laukaisuprosentilla 43 maalia, niin huh huh. Hissier teki 80 pistettä, odottama oli 38 maalia ja teki 31, eli sielläkin oli vielä varaa tehdä vähän lisää. Haula 41 pistettä, 8,5 prosentin laukaisuprosentti oli heikko, että oli huonoin viiteen vuoteen hänen laukaisuprosentti, eli sitä voisi vähän parantaa. Odottama oli 22 maalia haulalle, teki 14, että sieltäkin olisi tulla napsu lisää. Mercerin, kun sanoi sanoin, vasta tulossa 56 pistettä viime kaudella, melkein jo 30 maalia. Toki vaihtuvuutta on, kun toi Tata, Sharankovic ja Wood pois, mutta ne on syvyyspelaajat. Kyllä tässä näette, niin, niin, niin kyllä se tulivoimaa riittää vielä tulevillekin kaudelle. Katsotaan taas vähän pelaajakohtaisesti, niin Mahtavia, aikalla kaikilla yli 50 pinnasta kiekkoa, Future Brat reilusti yrittämään maali, yritt... anteeksi. maali reilusti yli, anteeksi, Brat yli, hissier ja Haula oli paljon alle, eli Huge teki yli 6 maalia yli odottamaan, Brat 5 maalia yli odottamaan, Hitchier jäi 7 maalia odottamasta ja Haula kans 8 maalia, eli ne olisi voinut vähän tehdä lisää, mutta loistavia prosentteja, tosiaan Tatar, Hissier, Mayer, Palat, Huge 57, Haula 56,9, Ihan mahtavaa kiekkoa niin kuin hyökkäiltä, ihan, ihan loistava. Ei oikein voinut mitään vielä kritisoida. Pakistoon kun mennään, ei ole samalla tasolla kuin hyökkäys, ei missään nimessä. Tämä on se Akilleen kantava kantapää pikkusen. Hamilton palasi isossa liideriksi YV-moottorina, se on jatkuttaja, jos nämä meinaa menestyä. Eli siellä Siegenteiler Hamilton, Luke Hughes, John Marino, Kevin Paul ja Brendan Smith. Pystyykö tuo Luke Hughes vastaan odotuksiin? pelaa pitkän 82 pelin rupistuksen ja päällä ekaa kertaa, tuleeko jaksaan. Ei ole helppoa avauskausi, kun odotetaan niin paljon. Tuleeko vähän liian nopsaan toi vai olisiko vielä vuoden verran oppirahoja tiedossa? Kuka korvaa Hamilton, jos joku loukkaantuu? Ja onko tuossa vähän tarpeeksi kiekollista osaamista? se on mun kysymysmerkki, että riittääkö, tarvisko. Luke Hughes voi olla se ratkaisu. Jos ei ole, niin sitten paljon Hamiltonin varassa, niin se on pieni kysymysmerkki, kun avataan tähän Devilsin viime kauden pakkien pistepersiin näette Hamiltoni hieno comeback, se oli mun slogani viime vuoden ennakoissa, että Hamiltonin pitää tulla takaisin, jos Devils meinaa mennä johonkin, no se tuli, ja piti paikkansa, mutta tuosta kun lähdette kattoon, pistepörsiin kakkonen ja kolmonen, Severson ja Grace molemmat lähti, kuka paikkaa, että yhden miehen varassaan tällä hetkellä tehot, että se on pieni riski, Luke Hughes, tulkaa seuraamaan. Luuri saama kakkosyvään paikka Hamiltonin takana, mutta sulta lähti Severson Graves. Niin onko Luke Hughes nyt tulokkona se, joka korvaa noin menetetyt 50 pistettä? Että... Tämä on pieni kysymysmerkki, tää pakisto. se ei vielä riitä. Mun mielestä niin kuin tämän divisionan kärkeen, eikä ehkä sinne ihan playoff loppumetrelle, että, niin kuin mä sanoin, tuliako tämä vuosi vähän nopeasti vastaan, kaikki on nyt nostumassa yhden kauden jälkeen Devilsin tonne, Mä en vielä. Siksi on siellä kolme mulla. Mä, mä haistan tässä vähän sellaista vaaraa, että niin moni jengi joutuu ne kompastuskivet käymään. Ihan sama se oli Koloraadalla. Niin, mä en tiedä, onks nää vielä. Pakisto, Jutsi, älkää miettikö, se pelas vaan muutaman pelin, mutta Severs on 60 kiekkoa, Polo 57, Smitti 567, Hamilton, heikoin pelaaja, Grave 53 pinnasta kiakkoa, niin ihan mahtavia luke lukemia kaikilta pakeilta. Veskarihin kun mennään, tulevan kauden toinen kysymysmerkki. Vitek Vanetsek ja Akira Smitti, että miten tulee pärjää. Runkosere meni hienosti, päästi vähän tutkan alla Devilsinä pelaan, mutta sitten tuli playoffi, niin sitten tämä Veskari 2 ei enää riittänyt ja totuus tuli julki. Että runkosere huikea Vanetsekilla playoffissa suli, ei ole hyvä merkki, iso paineet ensi keväänä onnistua. Tori runkosessa viisi maalia yli odottamaan, 91 pinnan torjuntaprosentilla 2,45 per peli päästi, ei mikään supertehot siihen nähdä, että kun katsottiin noita joukkueen tilastoja, tehtiin maalle, ei päästetty tuomiin maalle, ei tullut vaariselta sektorilta kuteja, silti 91 pinnan torjuntaprosentti, kun kärjellä on melkein 93, niin ei superkausi, mutta playerissa tuli se sulaminen, seitsemän peliä, päästetyt anteeksi, torna 82,5 ja päästetyt 4,64, niin iso kysymysmerkki on vaikea lähteä ensi kevääseen, kun sä kerran epäonnistunut kaikki paineet, moni odottaa, että pitää menestyä jo, hirveä paine niskassa tulee Vanetsekillä, että saa nähdä, miten tulee käymään. Akira Smith kakkosena, viime kaudella jo 800 peliä runkosarjassa, pelasi hyvin, mutta tavallaan playerissa pelasi vielä paremmin, siellä kahdeksan peliä, 9 peliä, torna prosentti 92,1, huikea debyytti juniorilta, oli vähän sensaatio, kun ne meni ekalta kierrokselta jatkoon, pelasi niin piru hyvin. 23-vuotias vastaista, 96 senttinen, niin kaikki potentiaali tässä kaverissa on mielenkiintoista katsoa ensi kausi, että tuleeko sivuttaa tuo Vanetsekin ja ottaa sen ykköskassarin rooli, 196 senttinen, 23-vuotias, tuommoiset statsiplayereistä, niin kuulostaa hyvältä. Loistava GM-osasto, haku, hienoa työtä, ollut vitoskierroksen haku joskus draftissa, vitoskierroksella. Mahtavaa työtä. Katsotaan taas tähän hyökkäjien palkkatilanne. Palaten tuohon GM-työhön. Katsokaa näitä pahveja. Ei yhtään hyökkääjää yli 9 miljoonaa. Maier 26 vuotta, 8,8 miljoonaa 8 vuotta. Huge 22 vuotta, 7 kertaa 8 miljoonaa. Pratti 25-vuotias, 8 vuotta, 7,8. Hissier 24 vuotta, 4 kertaa 7,25 joukkueen keski 26,6. Nää jyrää ja kauan siis. Mä oon kateellinen noista soppareista, ei yhtään huonoa sopimusta roikkumassa, ei, niinku, ei yhtään. Et sulla on kärkiäijät kaikki alle 9 miljoonaa, niinku, niin kateellinen, että tää on, heillä on paras tilanne koko liikassa. Paljon parempi kuin jollain kolodalla. siis mahtava palkkatilanne, on, on, tosi kateellinen, 8,8 maijeri, Juts 8 ja kaikki on pitkää ja palkkakatto on nousemassa. Mieti, kun sun on alle 9 miljoonaa, pari vuoden päästä palkkakatto on 10 miljoonaa enemmän, niin kuinka paljon sulla on palkkakatossa tilaa ottaa äijä sisään näiden ympärille? On se kolmas nelosketjun on se pakiksi, on se molari, on se mikä vaan. Teillä on kaikkien mahku olla semmoinen dominoiva jengi seuraavat 5-8 vuotta. Et ihan mahtavaa GM-tason työtä, on, on, kateellinen, niin, kuin niin mahtavia soppari. Ei, ei yhtään huonoa soppari, ei yhden yhtä. Pakistoon kun mennään, 1,9 millin paha vittua Ducky Hamilton, muuta alle 4,5 miljoonaa, niin pakkeihin yhteensä menee 21,7 miljoonaa, eli ei juuri mitään. Hamiltonilla vielä viisi kautta jäljellä, eli jokunen huippukausi on vielä tarjolla, se on kummin 30-vuotias, viisi kautta sopimusta jäljellä, mutta kahden vuoden päästä toi no movement clause loppuu, eli sen se voidaan ilman lupaa terjätä vähintään kymmeneen seuraan, että katsotaan, onko toi Hamiltoni kaupan pari vuoden päästä, että... Mutta tämä pakisto leveys ei riitä. Marino Siegenteiler, OK, pakki on tarvittaisi lisää. Luke Hughes auttaa. Tulossa sieltä on hyviä paikkoja pakke ja pakkeja Neme Mutta onko tämän aika vielä seuraa vai onko se yhden kahden vuoden päästä? Sulla on tuo kärkihyökkäistö pitkäksi aikaa, teille kiire. Ne odottaa sieltä, teillä on hyviä soppareita. Tämä pakisto, Hamilton, Marino, Siegenteiler, Miller, Smith, Paul, Luke Hughes. Ei kuulosta vielä Stanley Cup-mestarin joukkueen puolustuspäältä. Ei vaan, ei vaan kuulosta, kun mietitte mitä Colorado oli. Makar, Chaves, Pyrami, Manson, kumppanit siellä. Viime vuonna Vekasi, siellä oli Pieter Angela, Theodore, McNabb, Martinez. Mikä se jääkaapi se yksi, nyt mä aina unohdan sen nimen. Mutta siis niinku ihan huikea pakisto, niin tää, tää ei vielä riitä, tää pakisto pitkään playoff pussi. Minkä takia mä sanoin, että toi Hamilton viisi vuotta jäljellä, kahden vuoden päästä se voidaan treidata, niin Queen Huge, Huge veljesten kolmas veli on Jack Huge, Luke Huge, Non Devilsissa, Queen Huge on Vancouverissa. Queen Hughesilla on neljä vuotta jäljellä sopimusta, 7,85. Älkää olko ihmeissään, tää on Parkkilan niin kuin haisu tässä vaiheessa. Ei ole mitään sisäpiiritietoa, mutta haisu. Älkää olko yllättynyt kahden vuoden päästä, jos toi Hamilton kaupataan pois ja tradeilla tuodaan toi Quinn Hughes Hei, sun kaksi veljestä pelaa Devilsissä. Niin olisi ihme, jos Quinn Hughes ei halua tulla veljesten kanssa pelaa pari vuoden päästä. Kun ne saa tuon Hamiltonin sopparin pois, niin se on hyvä ruutu hänelle. Seura Devils, joka on ylöspäin. Toisin kuin Vancouver ei ole menossa ylöspäin. Kaupunki Devils New Yorkin vieressä, niin ihan, ihan loistava paikka. En sano, että Vancouver on huono, mutta ei no ole missään ei, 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 Queen Hughes on downgradeamassa Vancouverista Winnipegkiä, että mä en olisi yllättynyt. Kahden vuoden päästä Hughes on 25, Prime iässä, neljän vuoden päästä, tai kahden vuoden päästä taas Hamilton on 32. No viimeistään neljän vuoden päästä Queen Hughesin soppari loppuu, pääsee vapaalle markkinoille, mutta jos se sinne haluaa ja tuohon jengiin, niin eihän Vancouverista ilmatteeksi päästä vapaalle markkinoille. Kyllähän ne ajoissa sen treidaat, saa jotain sisään. Niin jos Quinn Youth sanoo siellä tuossa pari vuoden päästä, että hei, en ole tekemässä jatkoa teille, että mä menen Devilsiin, treidakkaa nyt, tai sitten mä kävelen parin vuoden päästä, niin en yhtään ihmettelis, jos siellä painetaan liipasin tai otetaan veljeksi kokoon, kertaa Hamiltoni pois, Quinn Youth tulee sisään, pari vuoden päästä se on 25, samassa ikkunassa iän puolesta kuin ne muut jätkät tuolla, Hamilton silloin on 32, heitä pois, ota parempi versio hänestä sisään, nuorempi versio, Ottakaa talteen Quinn Huge, New Jersey Devils, kahden vuoden päästä tai viimeistään neljän vuoden päästä. Parkkilan taku. Molarit on kans kysymysmerkit. Tosiaan Vanetsekista, kantaako se vastuun tuolla 3,4 miljoonaa pahvilla, onneksi aika halpa ja vaan kaksi vuotta, ei ole mikään riippakivisopimus joku, no esimerkiksi tämä Tristan Chari 5 vuotta, ,5, 5, mitä se oli, seitsemän vai mitä, niin ei ole mikään semmoinen, että kaksi vuotta niin päästään kyllä eroon, tuon pystyy tämän kauden aikanakin treidaan, jos haluaa, Smitti, aika on, lasketaanko hänen varaan, hänelle ruutua. Mutta mä en ymmärrä tavallaan, että no ehkä näille ei vielä kiireä, se on se syy. Mutta mä en ymmärrä, että miksi ne ei ota sisään Sarosta tai Hellepakkia, Näsville ei mihinkään, ota Saros pois sieltä, Hellepakki ei jatka vinni se ota teille. Ja sillä tilkitä toi molarikysteri lopullisesti, että teillä ei yhtään huonoa sopparia jengissä, teillä on, palkakautossa on, tulee oleen tilaa, niin lyö veskari kiinni moneksi vuodeksi ja saat takuuvaron playoff-pussiin, teillä on nuoria pelaajia, mitä voit käyttää trade-apuna, varauksia, niin mitenkään tosta toi Vanetsekki, vaikka Näsvilleen, sinne kylkee joku pakkiprospekti, ensi kesän ykköskierroksen varaus ja vaikka joku. Te ette koske sun nykyrosteri, otatte saroksen sisään, sillä on pari vuotta ja onko se viisi miljoonaa vai mitä sillä on palkka, en muista. Mutta Juuse Saros toho kahdeksan vuodeksi yrittää kannujahtia ja sitten jatko sille. Akira Smith, Juuse Saros, niin olisi aika kiva kaksikko. Saa ottaa talteen, mä tekisin sen. Teillä on varaa niin antaa. Mennään nyt niihin lupauksiin, niin näette. Siellä 714 C- ja d on prospekteja, sieltä löytyy Samu Salmista ja Santeri Hatakkaa myös. Hatakka oli AHL se viime vuonna ja, ja, ja NCA oli toi Samu Salminen. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin Nää top 6, teillä on hyvin varauksia, niin kuin mä sanoin, jos olette tradeja tehdä tai vastaavasti rakentaa rauhassa. Teidän aikaa ei ole vielä, ottakaa aikaa. Siellä kuusi Simus Casey, tosi hyvä, kiekollinen pakki, 22 vuoden kakkosjakson varaus. Ottaa ehkä hieman aikaa, on pieni kokoinen, tarvii lihaa luiden ympärille, hyvä kiekon käsittely, pelaa pommi varmasti NHL joku päivä. Viihdonna 37 pelin NCAAssa, 29 pistettä. Esimerkiksi teillä on niin hyviä pakkeja jo. Simus Keissi, ykköskeoksen varaus, mm, sinne, Vanetsekki sinne ja jotain ja Saros sisään. Näsville saisi ykkösvarauksen pakin ja veskarin, miksei jotain siihen kylkeen. Viidenten Arseni Kritsjuk, viime vuonna kohdassa Omskissa 40 pistettä on tosi kova suoritus siinä liikassa, 21-vuotiaalta pelaajalta, Kuitenkin toi KHL on tunnettu, että ei paljon junnuja peluteta, kun voittaminen on tärkeää. Nyt sitten siirtyi Piatariin, niin siellä istuu, oliko 13 hyökkääjä viime pelissä. Onko taas sama kuin tuolla Mitskovilla, että politiikkaa, kumminkin 40 pistettä Omskissa, tuut Piatariin, et mahdu pelaa. Miten on mahdollista, että siellä Carl ja ykköskentässä, mutta tämmöinen viime kaudella 40 pistettä, tehnyt 21-vuotias junnu, niin ei mahdu Pietarissa pelaa. On kumma homma. Mutta loistava taas prospekti Devilsin tulevaisuutta ajatellen. Siellä neljä Akira Smith me käytiinkin jo läpi. Ö, kakkosveskari jo tulevaan kauteen, p prospekti. Alexander Holtz käytiin läpi, top 9 hyväkkää tällä hetkellä. Nyt pitäisi alkaa tulla läpi. Viime vuonna AHL se 14 peli pistettä, kolme vuotta varauksesta. Oli kummi 20 vuonna, varaus numero 7, eli pitäisi alkaa tulla läpi. että jos sä top 10 sä varaat, niin pitää alkaa tulla läpi. Toinen vaihtoehto, Casey, Holtz, ykköskirjoksen varaus ja saada sisään. Että ei tavallaan tarvi holtsia sun muuta. Vaihtoehtoja heittelen tässä. Siellä kaksi, 22, kakkos siellä varattu pelaaja, Simon Nemekki, loistava haku tulevaisuuteen. Näillä on tosi hyvä, vaikka toi pakisto on nyt heikko, tulevaisuus on Devilsissa todella hyvä. Siellä se Casey, siellä on Simon Nemekki ja nyt on Luke Hughes siellä, niin siellä on kolme helkuti hyvää pakkia. Mutta kyllä mä yhden niistä luovuttaisin, jos mä saisin hyvän veskarin takas. Mä olisin valmis tekemään sen trade. Eli tosi hyvä. Simon Nemek viime vuonna 65 pelin AHL, 34 pistettä, A-tason prospekti, vuosi takaperin, siellä kaksi varattu pelaaja. Varmasti tulee olemaan paljon hyvää heidän tulevaisuuteen. Siellä yksi, Pakistan kärkihevonen, Luke Huge, viime vuonna NCAA, 39 peliä, 48 pistettä. Eli Keisi 19-vuotias, Nemekki 19-vuotias ja Luke Jutz 19-vuotias, kolme kovaa pakkia tulossa. Siinä on kova pakisto moneksi vuodeksi. Luke Hughes, ja pidetään parhaana lupauksena noiden kolmikosta, eli Jack Hughes ja Quinn Jutz kolmikosta, niin heitä jopa lupaavampana. Et tosi kova, sulla on kolme 19-vuotiaista pelaajaa, joka on tosi taitavia, niin tuossa on semmoinen powerhouse tulevaisuuteen. Tuohon kun lisätään ne hyökkäät, mikä käytiin läpi, että sulla on kaikki hyökkää alle 9 pahavilla pitkällä tähtäimellä kiinni. Sitten kun sä tuot nämä kolme prospektia sinne tulokas pahavilla ilmatteeksi kylkeen, Kiesus mikä joukkue seurata. Niin mä, oon, mä oon ostanut lipun jo siihen bandwagoniin Devilsin kanssa. Tulee olla hieno katsoa heidän kiekkoa omilla varauksilla rakennettu Ei ole mikään ostojengi, ei ole mikään vekasi, että ai tuli toi vapaalle markkinoille, anna mulle toi. Vaan itse rakennettu. Mä oon niin, kun... no, mahtava joukkue, mahtava joukkue. Muutama paijautti vaivaa vielä, mutta esimerkiksi ensi kaudella 21 miljoonaa tilaa, sitten se on 34. Miettikää NHLän kärkiseura, ensi vuonna 20 miljoonaa yli palkkakatossa tilaa, niin aika hyvä tilanne ottaa sinne vapaata fiksuja pelaajia. Niin kuin mä sanoin, ota se sarosta joku sinne, teillä on ensi kauden jälkeen 21 miljoonaa tilaa. Teillä on varaa ottaa sinne kunnon veskari. Mutta muutama pajautti, niin kuin sanoin, siihen Snyderi, Janne Kuokkasta, Kovatsukille vielä maksetaan palkkaa. Mutta tota, tilaa on kyllä pay pussiin ostaa. Tämä on varmaan NHL paras seura niinku mikä, sen puolesta, mikä heidän tila on. Että on fiksuja sopimuksia, on hyviä lupauksia. Ja nyt tulossa Prime-ikkuna on tulossa sen jälkeen seuraavaan autoon. On palkkakattossa tilaa, pitkiä soppareita, ei ole ollenkaan huonoja soppareita. Et paras seura ei ole Colorado. Siellä maksetaan jo 12,6 miljoonaa McKinnonille. Kohta on tuossa lisää, siellä tulee Mikon palkat, sun muut. Ei läheskään palkakaton kannalta yhtä hyvä tilanne kuin Devilsillä, että vaikka on hyvä tilanne, mestaruus voitettu, mutta ei läheskään näin hyvä tilanne. Meidän ikkuna on ole niin kauan auki kuin näillä. Et meillä on 12,6 miljoonaa jo kärkitianaa ja kohta Mikko tianaa yli kympi heittämällä 11 jotain. Ja näillä on maksimi 8,8 miljoonaa, niin Mahtava. Hyökkäys kunnossa, kaikki statsit kunnossa, kysymysmerkki, riittääkö puolustus, moni näkee jo suosikkina, mutta mä en itse vielä, toki siirtorajalla voi tehdä liikkeitä, kaikki muuttaa voi, playoff pussiin tuo pakisto ei riitä, veskaripeli en luota, Et viime kaudella kaikki meni hyvin, ei oikein testattu kuin vasta playereissa ja, ja siellä kaikki meni sekaisin, Davisilla on se, että ne ei pääse ensi enää yllättää. Viime kaudella pääsi yllättämään, kukaan ei ole odottanut mitään oho, me pääsi hyvään alkuun ja sekanto loppuun asti, playereihin asti. Et, et, nyt ei ole vapaa enää tiedossa New Jerseylle. Kaikki tietää, kuinka hyvästä jengistä on kysymys. Varauksia on pilvimpiveen, mitä tehdä kauppaa. Niin te ette ole tuhlannut niitäkään vielä, voit ottaa lisää kauppaa niillä. Ei ehkä enää varailla, mutta teidän ikkuna alkaa auki kohta. Treidakkaa ne pois, ottakaa pelaajia sisään. Mutta nyt vaan, jatka hyvien valintojen tekoja, ei kiihdytetä mestaruusjuunaan hankkimalla veteraaneja kallilla soppareilla, luottakaa omiin pelaajiin, joita olette varannut, ne sen mestaruuden tuo, jos tuo, ei mitkään keikkatyöläiset. Pysykää, pitäkää toi teidän DNA, mikä on ollut, jatkakaa samaa mallia, nyt ei mitään vapaalta markkinoilta jotain, että no niin, otetaan Matt Duchesne-tyylisesti joku 6x8 miljoonaa tai Nasem Kadri-tyylisiä, ei semmosia, ei yhtään, omilla vaan ja fiksuja lisien mukaan. Uh, New Jersey Devilsin Instagramista myös uh, tuli, tuli viestiä. Katsotaan, mitä hän on mieltä. Nostan pari hyökkää ja pakin ja veskan. Dawson Mercer kehittynyt nopeasti pari viime kauden aikana. Viime kaudella 50 pinna meni rikki ilman, ilman yk aikaa Vahva suoritus, eli hänkin nostaa Dawson Mercerin. Sama rooli ensi kaudella, eli kahden suunnan lätkä ja alivoima, joko hissinen tai jytsin laidalla. Ja odotuksena on sellaiset plus 60 pinnaa. Toisena hyökkäjänä Holtsi, mikä me nostettiin. Entinen seiskavaros ei ole saanut juuri nhl näyttöpaikkaa. Viime kausi oli rikkoon ajan ollut piste per pelipelaaja. Nyt pitäisi pystyä ottamaan vakio rooli nhl ja hyvällä laukauksella tehdä tulostakin. Okei. Pakeista Luke Hughes. Väläytti jo viime keväällä. On veljesarjan lahjakkain yksilö. Kaikki ominaisuudet nousta sarjan huippupakkien joukkoon. Ensi kauden luvassa kakkosvirustin rooli Hamiltonin taustalla. Toisena on yv on Vähän samaa, mitä me mietittiin. Se vikana mielenkiintoista on toi Akira Smith, joo, nyt on kaavailtu tandemia Vanetsikin kanssa, pitäisi pystyä pelaamaan koko kausi ylhäällä ja vähintään se 30 peliä. Pudotuspelit osoitti, että ominaisuudet ja lahjakkuus riittää NHL, mutta nähtäväksi jää, pysyykö taso etenkin, jos rooli kasvaa kauden aikana isommaksi kuin on kaavailtu. Et semmoista Devilsistä, mahtava jengi, mulla viisi siellä kolme, kerta niille on pakko tulla myös ongelmia. Ei koko ajan voida liitää tuolla. toi pakisto ei riitä, veskari on kysymysmerkki, sinne on valokeila asetettu. Tuleeko loukkaantumisia? Ehkä e miten kaikki ei ehkä kunnolla? Miten se Lindira päävalmentajana? Tuossa on joku, mikä tuoksuu enää, että ei me automaattisesti nousta pohjalta divisionan kärkijengeksi. Siellä kolme New Jersey Devils. Mennään eteenpäin. Siellä kaksi, kaksi parasta jäljellä. Siellä kaksi mulla on heidän naapuri, rakas vihollinen New York Rangers. Se on mulla siellä kaksi. Laitoin heidän Devilsin edelle. Teillä on heidän, tällä hetkellä vähän leiru pari miljoonaa käpissä tilaa. Chris Drury on siellä general managerina. Peter Laviolette on siellä päävalmentajana. Mä olin vähän pettynyt tuohon päävalmentajan valintaan. Laviolette tulee nyt uutena. Oisin kaavannut jotain uutta ja tuoretta tuohon ryhmään. Jotain, millä kakkoja eri saadaan loistamaan sille tasolle, mitä potentiaali on. Vielä enemmän saata silti Panarin sitä ja kumppaneista. En tiedä, onko toi 58-vuotias Lavio, että se mies oli just kolme vuotta Washingtonissa ja se veteraanijängi ei mennyt mihinkään, niin olisi jotain muuta tehnyt tuo Lavilla. En tiedä, oliko siellä sitten vaihtoehdon puute, mutta oli vähän liian safe, safe pick, toi, että mä olisin toivonut ottaa enemmän riskiä jonkun muun sinne. Viime vuonna divisiona siellä kolme, koko liikassa siellä yhdeksä. Hyvällä tasolla erikoistilanteet, ylivoima 24,1, siellä 7, alivoima 13 parasta 81,2. Et sama kuin Devilsin kohdalla tori, tosi kova vierasrekordi 24,9 ja 8, että tosi kova toi vieras, että sä oot niinku, mitä siinä on, reilu 40 peliä ja 24 voitat varsinaisella vierassa, niin tosi kova suoritus. X siellä 17 vasta liikassa, että nippana yli 50-pinnasta kiekkoa keskikastin joukkue. Sitten kun katsotaan maaleja, teki 18 eniten koko liikassa, päästi neljänneksi vähiten, että selkeästi oma pää toimi paremmin kuin toi hyökkäys, laukaisu, eli puolustus ja maalivat oli loistavaa. 10,57 oli tuo laukaisuprosentti, mutta toi tehdyt maalit siellä 12, se on tavallaan yllättävän lähellä keskikasta. Mä olisin odottanut, että tuolla rosterilla on automaattisesti kympin joukossa. Mutta toisaalta joo, maaleja ei tuu. Tässä näkyy ehkä laukaukset osittain syy. Omiin laukauksia kuudeksi vähiten koko liikassa, mikä on tosi hyvä, se on voittavaa kiekkoa. Mutta reitsi ampui kaiken kaikkiaan laukauksia siellä 16, joka on yllättävän heikko joukkueen runko ja sijoituksen nähden, miten oli lopputilastoissa. Et odotin tämän lukema olla myös selkeästi kympin joukossa, että ne ampuisi kymmenen parhaan joukkueen sisällä kiekkoja maalia kohti, että siellä 16 tuolla rosterilla. jos olisin ennen kauden alkua sanonut, että Reitsys ampuu 16 eniten kiekkoja maalia kohti, niin en olisi uskonut. Aha, okei, nytte. vaaralliset paikat. Laukaukset vaaralliselta sektorilta. Tämä on taas, tässä on se syy tehottomuuteen ja pieni maalimäärin. Tämän takia näitä datoja mä tykkään kaivaa ja kerää, jotta kerätä, että me saadaan syitä siihen joukkueen otteisiin. Että se pelkkä silmätesti ei vain riitä. Et kuka osaa sanoa silmätestillä, kuinka paljon jengi pääsee vaarisemmalta sektorilta lyömään kiekkoja sisään. Et vaarisemmalta paikalta reitsiä sampu koko liikan neljänneksi vähiten, siellä on 29. Heidän eellä oli jopa Arizona, Montreal, Chicago ja Fili. Arizona, Montreal, Chicago ja Philly ampu vaarallisimmalta sektorilta kuteja enemmän kuin Rangers. Miettikää, toi jengi ampuu vähemmän kuin nämä neljä jengi. Siellä 29. Heille ammutaan siellä 16, 16 vähiten koko liikassa. Eli tämä on se ongelma Rangers ollut viime kaudella, että siitä takia ei olla top 10 laukauksissa, ei ole top 10 maalimäärissä. Tästä se johtuu. Me ei päästy sinne parhaille maalintekosektorille. Ja selvästi nämä arvot tukevat tätä taas. Eli maalipaikolle ei päästy, jonka takia maali odottama tällä nipulla oli vain 3,09, joka on siellä 21. Muistakaa, Devilsillä oli maali odottama 3,6, Rangersillä 3,09, sija 21 oli maali odottama. Eli ne ei päässyt sinne parhaalle maalintekopaikalle mutta ne teki 3,28 maalia per peli. Eli ne onnistu silti tekemään maaleja yli joka vähän niin kuin pelasti Rangersi ja nosti siellä yhdeksän runkosarjassa. Et tolla jengillä maali odottamaan 21, siellä on 21 ja te pääsette runkosarjassa siellä yhdeksän maali odottamaan nähden, niin silloin te olette hyvin viimeistellyt tai vastaavasti maalivahti ja pakisto on pelastanut, mutta nämä numerot näyttää, että te teitte yli odottamaan, teitte jos ansainnut noin paljon maaleja, maalipaikoista, mutta kärkiä ei pysty tekemään maaleja. Omaa päähän niin kuin sopii olettaa, että jos ne noin korkealle nousi, niin oli paljon parempaa kuin tuo hyökkäyspeli. Maali odottama omiin 2,97, siellä 12, mutta lopullinen oli 2,6, eli liikan neljänneksi kovin, eli vielä päästettiin alle sen odottamaan, eli tosi hyvä. Maali odottama siellä neljä, anteeksi, maaleja päästettiin neljänneksi vähiten, tehtiin 18 eniten, mutta odottamat oli selkeästi heikommat, että siellä on hyvä viimeistely ollut, maalivahti ja puolustuspeli on toiminut, se pelasti Rangersin viime vuonna. Paljon heikommat nämä arvot, kun oli Davisillä hetki sitten. mitä off tapahtui? Ken ja Tarasenko molemmat pois, ainakin toistaiseksi. sisään tuli vähän niin kuin kokemusta. Gustafsson, Quick, Wheeler, Pitlik, Bonino. Mikkola lähti, Tarasenko ja Kane ainakin toistaiseksi. Sitten kun mennään rosteriin, niin Kyllä mä kysyn, että miten tällä rosterilla ei päästä maalipaikoille. Et mitä siellä on tapahtunut viime vuonna? Että jos sulla on Kreider, Chipane Kaapo Kakko, Artemi Panarin, Trousek, Blake Wheeler, Lavrenier, Chitil, Visi, Parkli Kudrow, Nick Bonino ja Tyler Pitlick, sitten oli viime kumminkin vielä Tarasenko ja Kane, niin miten nämä ei pääse maalipaikoilla? Toi top 9 on hyvä, ei Devilsin tasolle, mutta tosi hyvä. Kysymysmerkkinä toi Blake Wheeler, tuleeko sekoittaa? Toivottavasti ei, en mä ymmärrä, miten tuolla tulivoimalla päästä maalipaikoille. Jos et maaleja tee, fine, mutta ne teki, mutta miten se pääsee maalipaikoille? Se on kysymysmerkki. Heidän pistepörssi Panarin 92 pistettä. Chibane 91, sitten tulee hirveä troppi. Et maalipaikoille ei päästy, näkyy hirveästi tuloksissa, että Trouse 64 pistettä, Kraire 54, että hirveä troppi on ton kahden ekan jälkeen, että mutta vaheisista maalipaikoista huolimatta, hyvin ne teki maaleja, että laukaisuprosenteissa top 8 hyväkkäjä, niin kaikki ampu yli 10 prosentin laukaisuprosentilla, esimerkiksi kakolla oli 14,3. Et kakko teki 18 maalia yli 4 sopina laukaisuprosentteja, niin ne pystyi viimeistelemään vaheistakin paikoista ja tämä se kertoo. Kahdeksan parasta pistemiestä, tai antaisi parasta laukausprosenttia, kaikki yli 10 pinnaa, niin ne viimeisteli vähäistä paikoista yllättävän hyvin pelaajatasolla X-Coursit. Tämä on se syy, miksi mä tein sen X-Coursit 5 vastaan 5 pelissä, kun esimerkiksi Panarinilla, kun veti All Situation kaikki tilanteet, niin x oli 61 pinnaa, kun taas 5 5 pelissä on 49. Kertoo vähän paremmin, että mikä hänen oikea taso on, että se ei ole se ylivoima vääristämässä. Tarasenko ja Kein, huonot arvot molemmilla ja niiden pitää olla vahvistuksia. Et hyvin näkee, niin kuin sanottiin tuossa, että Tästä se oikeastaan näkee, että ei ollut maalipaikkoja, mutta kuinka hyvin tavallaan vähäisetkin paikat käytettiin hyväksi. Panariin maalipaikkojen nähden maali oli 17, teki 29 maalia, eli 11 maalia yli odottama. ja Jaar odottama oli 30 maalia maalipaikkojen nähden, teki 39, eli melkein 9 maalia yli odottama. Tuo kärkihevoset teki huonoistakin paikoista tosi hyvin maaleja. Että Panarin teki maalia enemmän kuin piti, Chipaniar 8,5, ja puoli, niin ne sai aika hyvin hyödynnettyä nuo paikat. Pakistoon kun mennään, Fox, liikan ehkä toisista paras pakki Makarin jälkeen, mutta ottakaa huomioon toi Raja Linkreen, loistava oman pään pelaaja Foxin rinnalle, ei paljon puhuta, mutta on erittäin hyvä pakki, Truupa, top 4 pakki, fyysinen pelote, joka toimii hyvin, neljänneksi niiden blokattuja kuteja, hänellä oli viime vuonna runkosarjassa, Kiander Miller viime vuonna isompaan rooliin, teki 43 pistettä. Ei ole toki sellainen pistemies koskaan ollut, mutta ei se häntä määritä. Hän on hyvän top 4 pakki rooliin kasvamassa tässä. Snyderi, nuori jätkä, hyvä kiekon syöjä myös. 20 vuonna ykköskiekoksen varaus on tulossa läpi sieltä. Gustafsson on tuosta kiekollista osaamista alempiin pareihin viime vuoden sensaatio Washingtonissa. Ei liikan paras kuuden ryhmä, mutta ihan hyvä, millä lähtee kauteen. Paljon enemmän mä tästä tykkään kuin Devilsistä kaikki hehkutti sitä devilsiä. Nyt ei pääsy New Yorkki maalipaikoille, niin ne tulokset jää vähän laihemmaksi kuin Devilsillä. Mutta onhan tämä pakisto esimerkiksi, jos te hyökkäissä vähän jäätte Devilsille, niin onhan tämä pakisto paljon parempi mitä Devilsillä, että enemmän mä tähän pakistoon usko ja sen takia osittain mä uskosin nostaa ne Devilsin eelle. Pakkien pistepöys Foxin hienot 72 pistettä, Ainoa riski totta kai, jos boksi tippuu, niin kuka korvaa, onko se toi Gustafsson, joka pelasi hienon kauden viime vuonna, sen tulee hänestä ykkös pakki Ehkä tarvitsisi vähän vielä kiekollista osaamista, jos mietitään mestaruustaistelua, Kian de Miller, Trupa, Lindgren, Snyder, kaikki vähän semmoisia omaan päähän meneviä pakkeja, että tarvitsisiko sen jonkun kiekollisen pakin vielä, en tiedä. Pakeissa äh, top pari ainoa, joka pelasi yli 50 minuuttia kiekkoa, eli pitää parantua Miller, Hayek, no Hayek ei enää Trupa, sun muut Schneider, kaikki alle 50 kiekkoon, niin ilman muuta heidän peli pitää parantua. Maalivahdeissa Sesterkin, Jonathan Quick, hyvä kaksikko. Quick pystyy pelaamaan sen plus 20 peliä, tuli uutena sinne, kokenut äijä. Pakko pystyäkin pelaamaan, josta toi Sesterkin olisi vähän fressimpi playereihin. Ei se toimi enää nykyään, että ykköskeskari pelaa 60 peliä, tulee pelaajia, ja sitten on ihan väsynyt. Poprovski, hyvä esimerkki viime keväänä, mikä sen, sensaatio löysi pelin oikeaan aikaan, oli pressi, ylipelattu kauden aikana, oli helppo hyväkätä. Sesterkin viime vuonna 58 peliä, toi 28 maalia, yli odottamaan, on NHL ihan top 3 maalevahti, loistava kausi viime vuonna, todella prosentti 91,6, Uh, tosi kova, 93,1, Päästyt alle kaksi, että vaikka ne tippuu, niin ei jäänyt kyllä Sesterkinistä kiinni, että 93 prosenttia ja päästöt alle kaksi, niin ihan mahtava. Quick taustatukena, Viime kausi ei ollut hyvä 37-vuotiaalta, 41 peliä on hänelle vähän liikaa mun mielestä. Ensi vuonna reilu 20 peliä voisi olla sopiva, jotta taso pysyy parempana, että ei enää 40 pelin kunnossa, että vähän vähemmän. Semmoinen 30 peliä, ja Sesterkeni 50, niin voisi olla parempi rotaatio. Hyökkäjien palkat, Panarin 1,6 miljoonaa, kun vertaa taas Devilsin tilanteeseen, niin on pikkusen eri. 1,6 miljoonaa pahavilla pitää vaatia enemmän tehoja, että sä voi olla 17 maalin mies Panarin ja tienata 1,6 miljoonaa liikan top 5 varmaan tienaava, ainakin hyökkäistä. Playerissa pitää tulla enemmän tehoja silti, vaikka olikin 90 pisteen mies, mutta pitää saada enemmän. Muuten tosi edullisia pahveja, että et, mutta toi sama homma kuin se muualla. Kärki nelikko tossa, kaikki kolmekymppisiä, Et nyt se ikkuna on tässä, Panarin 31, Chipanead 30, Grider 32, Trouse 30 ja Kudrogi on tuolla 30, nyt alkaa se ikkuna auki, että kolme neljä vuotta niin kärki alkaa vanhenen niin paljon, että Devilsi sun muut tulee ohi, että nyt on iskettävä. Ne on sen verran vanhempia kuin Devils, että ennen kuin ne tulee kantapähin koputteleen, nyt olisi iskettävä väkisi. Adam Fox, Uh, Pakistossa 9,5 miljoonaa, tosi hyvä soppari. Sop sop Truupa vähän ylihintainen, 8 milkkua, ilman muuta vaikka onkin fyysinen, mutta 8 miljoonaa on liikaa. Muuten ei ole kyllä mitään huonoja soppareita, tosi edullisia. Nuoria jätkiä, eli monta hyvää vuotta niitä tiedossa, kun siinä 21. Ja tota, Linkreen on 25, Kiende Miller 23, Foxy 25, eli pakisto on aika nuoret, siinä ei mitään hätää. Veskareilla, Chesterkin kaksi vuotta vielä, halpaa tarjolla, eli nyt tavallaan pitäisi Rangersin voittaa. Tämä on se viimeinen naula Sulan sulla on kaksi vuotta Chesterkin 5,6 miljoonaa. 27 vuotia sekä Prime-ikkunassa nytten. Nyt pitäisi voittaa ennen kuin ne äijät vanhentuu sinne kolmeen, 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 neljään. Nyt ne on kolmekymppisenä hyökkääjät. Pakisto on tulossa Primeen. Chesterkin on Primeissa. Kaksi vuotta halapaasoppareja jäljellä. Sitten se maksaa sen 10 miljoonaa, joka on pakko maksaa noin hyvälle veskarille, top kolme veskari. Tosin kahden vuoden päästä jo 29-vuotias, mä en uskaltaisi enää 29 vuotiaille antaa kahdeksan vuoden lappua, mutta varmaan tulee pyytään, kun on sen uran vika pitkä sopimus, niin tulee pyytää. Mutta nyt on New Yorkissa, on eri tilanteessa kuin New Jersey. Niillä alkaa, Devilsillä alkaa ovi aukeen, näillä se ovi on nyt auki. Nyt on mentävä seuraa pari vuotta. Regency lupaukset katsotaan. 7.14. C ja D oikeastaan. Siellä ei mitään suomalaisia iske silmään siitä ryhmästä siellä kuusi Adam Sykora, pelas Slovakian miesten 21 pistettä, siellä on tosi hyvä suoritus, äijien liikassa kuitenkin, 38 peliä. Dylan Karanti, maalivahti, se on prospekti, AHL pelannut, hän hänelläkin on kumminkin jo kolme vuotta varauksestaan, totta kai veskarilla kestänä vähän kauemmin, mutta pikkuhiljaa ylöspäin, tosi onko ovi nyt kiinni, kun siellä se niin voi olla vaikea päästä näyttöpaikkoja antaa, ja joukkueen mestaruus ikkunassa, siellä neljä, Brad Pedard Mm, kolme vuotta kans varauksesta viime vuonna NCAAssa 36 peliä 24 pistettä. Willy Kyle C-tason prospektina 20 vuonna kakkoskiakalla varattu hyvät AHL-tehot viime kaudella. Kakkoskärki tällä hetkellä sonnina Brennan Otman Ö, kaksi vuotta varauksesta, viime vuonna OHL 56 pelin 67 pistestä. Paulus nosti tämän ig hyvin esille, sanoi mulle, että ota huomioon tämä Brennan Otman. Kiitoksia Paulukselle Instagramissa siitä, että varattiin 21 vuonna siellä 16 edelleen vetää Junnuliikassa, että jo ylös vai onko vähän niin kuin Kakko ja, ja jatkumoa, että miten kasvatetaan pelaajia väärin, että 21 vuonna varattu, pari vuotta sitten siellä 16 tuommoiset tehot, että viekin Junnuliikasta, miksi sitä tuodaan ylöspäin. Tosi, tosi jännä, miten Rangers hoitaa näitä pelaajia. Heidän ykkösprospekti tällä hetkellä Gabriel Perro, viime kesän varaus, karmeet tehot Usan U18-jengissä, 63 peliä, 132 pistettä. Heikko luistelu tiputti kieko, ekankiekan loppupäähän sen varauksen, kun ketjukaverit Smith ja Leonard menisivät siellä 4 ja 8, teki U18-kisoissa 7 pelin 18 pistettä, 7 pelin 18 pistettä ja viime kaudella toi 63 peliästä 32 pistettä, niin siellä jotain hyökkäjiä tulossa, mutta ei juurikaan mitään puolustajia. Ää, ensi, vuonna, 17 miljoonaa tilaa vuoden päästä. Siellä pitää sitten maksaa Snyder, Linkren kakko, kahden vuoden päästä Sesterkki, niin et kyllä se ikkuna alkaa nyt olemaan auki Rangersilla, tai onkin jo auki, että nyt, nyt se pitää mennä, kohta loppuu raha kesken. Maalinteossa siellä 12 pitää saada kärkeistä enemmän irti, niin kova rosteri on kyseessä. Varsimmilta sektorilta kuteja liikan neljänneksi vähit, eli pitää saada hyökkäystoimia ja päästä niihin laatupaikkoihin. Puolustus- ja ja hyvä viimeistely piti Rangersin kärjen tuntumassa viime vuonna. Siksi mä uskon, että jos tuo hyökkäys nousee omalle tasolle, nämä voi olla vielä Devilsin edellä, koska ne tulee vielä kohtaan niitä vaikeuksia, haasteita, kuten kaikki nousijat kohtaa jossain vaiheessa siinä alkutaipaleella, et mun mielestä tämä on kuitenkin, siellä on parempi pakisto kuin Devilsillä, siellä on paremmat maalivahdit, niin mä vielä ostan tämän Rangersin Devilsien äälle, pakisto, veskaripeli on parempi, hyökkäys vähän la laahas viime kaudella, no jos se pääsee maalintekopaikoille, siellä arvot nousee, et, et, Ma Panarinin maali niin kun sanoin 17, ei kun siis, niin 17 teki 29 maalia, ei ole kestävää, että kyllä pitää maalipaikkoa pitää saada 11,6 miljoonan palkalla. Et, et, katsotaan mitä käy. Tampa on nyt heikentynyt, kuten Postoni. Ken ja Tarasenko ei ollut sopivia viime vuonna, mutta uudestaan vaan nyt Olin. Älkää nyt lähtekö jarruttele, että Tarasenko ja Ken ei toiminut, me tiputtiin pihalle. Nyt vaan samalla Olin. Teillä on varauksia ensi kesällä 1 ja kakkonen, käyttäkää ne eteen ikkuna on nyt turha varata pelaajia, ne kestää kolme vai neljä vuotta, ne, kun se tulee rosteriin minimissään, niin ei muuta kuin varaukset kaupan, äijä sisään, kaikki tulivoiman ja apu Sesterkin maissa, hyvä pakisto, Foxin ympäri vielä kuin pakki ehkä, hyökkäistö vielä lisää, niin, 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 ilman muuta. Varaustilanteen nuorten osalta pakkitilanne vähän heikko, hyökkäijän tulossa, et muutama treidi tuohon alakertaan ensi kaudella, niin hyvä tulee. Siellä yksi mulla on ainoa, joka jäänyt jäljelle, oli viime vuonna divisionan ykkönen, on edelleen mulle Karolana Carolina Karolana Harkens. Harikeinsillä käppi on täynnä, John Vadell on kenellä manager, Rob Brindamur on päävalmentaja, ehkä liikan yksi tykätyimmistä ja parhaista valmentajista, oikein pelaajien valmentaja. Pitäisi vaan playereissakin päästä, niin kakkos, kolmoskerroksen kynnyksen yli. Ei voida aina pysähtyä tie siihen. Viime vuonna divisioonan siellä ykkönen liikassa kakkoon, eli loistava runkosarja ylivoima oli huonoa, voisi sanoa. Et siihen nähdään, että runkosarjan kakkonen, mutta hyökkäyspeli ja maalintakon voima oli jo kauan Karolan ongelma, ja se näkyy edelleensä ylivoimassa. Talivoima oli liikan toisiksi paras, mutta ylivoima siellä 20, niin tosi heikko. Vastavasti toi tosiaan puolustuspeli on ollut kauan liikan parhaimmistoa ja sen takia Totte runkosarjan kakkonen, että se siellä näkyy. Kovat arvot tässä aloituksia, siellä 5. Äh, ja koko liikan paras, eli maali odottama 58,32 on se benchmarkki. Karolainen maali odottama viimeinen runkosarjassa oli koko liikan paras 58,32. Se on, se, se on voittavaa kiekkoa, ollaan lähellä 60 pinnaa. Arvoja kun katsotaan, täällä taas nähdään Karolainen Akilleen kantapää tulevalle kaudelle. Mä sanoin viime kaudella jo, että mitkä ne ongelmat on. Ne oli viime kaudella ne ongelmat ja sama tuun toistaa vähän nytkin. Tämä on se perisynti. Liikan parasta kiekkoa maalin tekotakkua. Tehdyt maalit siellä 15, vaikka runkosarjassa ollaan siellä kaksi. Tästä hyvä osoitus toi laukausprosentti, joka on liikan viidenneksi huonoin 9,19 omiin toisin vähiten maaleja koko liikassa, eli puolustus ja veskaripeli toimii, hyökkäystakkua niin kuin vie, viime vuonna ja oikeastaan vielä pahemmin. Et miten sä oot runkosarjan kakkonen, mutta maaleissa siellä 15, prosentti koko liika viidenneksi huonoin. Et miten voi olla runkosarjan kakkonen ja teette te, te, viidenneksi huonoiten huonolla prosentilla kiekkoja sisään. Ja jääkiekko ylipäätään oli 58 prosentista, eli Voisin kuvitella, että täällä tulee aika hyviä maali odottamaan numeroita, jos teidän kiekko on 58 prosenttista. Ja ongelma nyt ei ollut sama kuin Rangers, joka ei päässyt paikoille. Eli Rangersin ongelma oli se, että ne ei päässyt mutta Karolaina pääsi. Ne ampu kolmanneksi eniten ja heille ammutaan koko liikassa vähitä. Että on se voittavaa kiekko, jossa ammut 700 kutia enemmän kaudessa kuin omiin ammutaan. 700 kutia. Te ammutte yli kaheksa, 200... 852 kiekkoa maalia kohde ja teille 2100. Et 700 kutia eroa. Että tämä kiekko on ollut niin, niin kauan tavalla jo voittavaa tavallaan Karolainan DNAssa, niin siksi mä en ota esimerkiksi Devilsiä vielä ohi. Että näillä on tämä sapluna kunnossa ja nämä on maksanut ne oppirahat jo toivottavasti, mutta nämä numerot, tämä kiekko ylipäätään on niin hyvä. Teidän parasta kiekkoa maali odottamaan nähdä 58 pinna te pääsette maalipaikoille liikan eniten lähes tulkoon, eniten kuteja, vähiten omiin, puustuspeli kunnossa, veskaripeli kunnossa, ne on parempia ominaisuutia kunnossa kuin Devilsillä. Devilsillä pakisto ja veskaripeli ei ole kunnossa. Jos ne ei ole kunnossa, niin harvoin voitat mestaruuksia tai runkosarjaa voitat. Sen takia Karolaina on eellä. Sen takia Rangers on eellä. Devils on tulossa, mutta näillä on nämä muut palikat jo paremmin hallussa. Joo, niin kuin sanoin, ongelmat ei ole sama kuin Rangers, ja nämä ampuu kolmanneksi niiden vaarisemmalta sektorilta, ja heille ammutaan liikaa liikan vähite. Yli sata laukaista tämä arvot plussalla. Et nämä arvot osoittaa, kuinka hyvä ja voitollista kiekkoa tuo Brindamurin jengi pelaa, että nyt kun tuo management saisi vielä haalittua oikeita vahvistuksia top 6. ja kärki pysyisi terveenä, niin kuin ei pysynyt viime vuonna, niin jos Rangers ei päässyt maalipaikalle, se oli se meidän ottama Rangersista. Hyvä peräpää, hyvä veskariperi. Tehtiin vähän ylihyvin maaleja maalipaikkojen nähden. Ne ei päässyt maalipaikoille. Karolana pääsee kolmanneksi niiden vaisemmalta sektorilta kuuteen ja omaan maaliin vähiten. Ei ton parempaa kiekkoa paljon pysty pelaamaan. Täällä katsotaan maali odottamaan, nähdään syy ja seuraus. Maalipaikoille päästiin odottama 3,58. Miten tehtiin maaleja? 3,15. Eli sama rataa jatkuu saada hyviä maalipaikkoja, jonka johdosta viidenneksi parasta ja maali odottama, mutta viimeistely siellä 16, 3,5 per peli, niin älyttömän huonoa viimeistelyä paikkoihin ja laukauksen määriin lähden, eli laatu puuttuu. Omiin odottama 2,56. Päästet, eli joka oli pieni, pieni maali odottama koko liikassa, 2,56, aika voitollista kiekkoa, jos sun maali odottamaan liikan omin, liikan pienin, ja teidän tehdyt maali odottamaan liikan viidenneksi parasta. Että on voittavaa kiekko. Öö, päästettiin vielä vähän alle 2,52 liikan toisiksi parasta, niin jäädään niin parin maaliin omissa soi per niin onhan toi hyvä, että, että, et toi maalin teko, tästä sen näkee, nämä neljä arvoa, maali odottama oli suuri, ei tehty läheskään niin hyvin, maali odottama omiin oli pieni, eikä myöskään päästetty, eli helppo ottaa näistä se tieto ulos, Karolan ongelma on maaliteko, la laatu ratkaisee. Off-season movesit, Orlovi tuli, Michael Panting, Lemieux, Diangelo, entisestä pakistoa tehdään vielä parempi, Orlovi ja Diangelo sisään, Calvin de Haan pois, Kostispier pois, Lagerson, Lajoi, Pacioretti, Savchenko ja mikä Mac... Mac... Reager, vai mikä toi jo. Eli ei hirveästi menetetty, oikeastaan otettiin vaan lisää aseita. Pakistoon ikävä kyllä ei hyökkäistö. Karolana hyökkäistö, Michael Panting, Sebastian Aho, Seth Jarvis, Panting tuotiin sisään. Jännä nähdä, onko hän nyt se kaivattu santapaperi ja tehokkuus, mitä hän on kaivannut viime vuonna 49 pistettä. Mutta tämä hyökkäys vaan ei jotenkin vakuuta. Et millään pelipaikalla ei top 10 pelaaja. Ei laitureissa, ei keskellä. Ja muutenkin, riittääkö päätyyn asti keskikaista. Aho, Kotkanimi, Staal, kun esimerkiksi Devilsillä oli huge hitsier haula. Niin toi Aho, Jepu ja Staali, niin ei mun mielestä läheskään niin hyvä. Oltu niin lähellä viime kausina, niin kyllä tähän olisi pakko hakea vahvistusta kauden aikana tuo kapea tuo hyökkäys on jo kaikesta loukkaantumisia, kuten viime vuonna nähtiin, kun Svetsnikov oli pois. Eli kakkonen Svetsnikov, Kotkanivin nekas, Martin Yksdal, Fasti, Teräväinen, Truuri nousee, niin ei, ei vaan riitä, kun verrataan Rangersin ja Devilsin hyökkäistöön. Ei riitä. Pelisapluuna kunnossa. Maalipaikoille päästään. Omiin hyvää kiekkoa, ei paikkoja. Hyvä pakisto, hyvä veskaripeli. Viimeistö, kun olisi parempaa, niin Karolainen varmaan voittanut mestaruuden. Pistepörssissä paras pistemies 71 pistettä. Mieti, että toi 71 Martin Nekas, se oli liikassa kaikkien hyökkäjien pistepörssissä siellä 50. Martin Nekas, Karolana paras hyökkäjä 71 pistettä, koko liikaa hyökkäjät pistepörssiin siellä 50. Johan teillä silloin maalinteko-ongelma, te ette tuota pisteitä. Yli puolet vähemmän mitä Kärjellä McDavidellä oli. Et millä sä meet pitkälle, jos paras piste, on siellä 50 koko runkosarjan pistepörssissä. Että sen sä voi mennä, jos sulla ei ole kärkiäjiä, sä tarvit jotain tehokkuutta sen lisää. Aho maali 33, teki 36 maalia, 16,5 laukausprosentti on ollut jo samaa 30 vuoden ajan. Se on tosi kova lukema tuo 16,5. Mutta toi pistepörssi on karu. Ei tuolla päätyyn asti mennä ja mihin yhtäkkiä toi muuttuisi niin kovasti, että ne kasoisi sadan pisteen mies tai Aho tai Svetsnikovi tai Kotkanimi nousi 43 pisteestä yhtäkkiä 80 pisteeseen, niin ei se vaan niin tapahdu. Yksi pantting sitä ei muuta, että Jarvis odottama 25 teki 14 maalia, Nouseen odottama oli 21 maalia, teki vaan 13, Martin Nuuk odottama 20 teki 13, että noissa se tehottomuus näkyy, että odottama oli korkeampi, jäädään 7-8 maalia odottamasta, niin ei tehdä paikosta sisään tasolla on tuo kiekko hienoa. Heikoin Martinen kanssa 56 pinnasta kiekkoa. Heikoin hyökkää 56 pinnasta kiekkoa. Wow. Mutta niin kuin maali odottamista sanoin, kuinka moni on miinuksella? Pulju minus kolme, Fasti minus neljää, Stasni minus melkein viitta, Martin yksi seitsemää maalia nouseen, Jarvis minus maalia odottamaan, Sebastian Aho ainoa plussalla lähes tulkoon, plus kolme maalia. hyvä kiekko pelataan, mutta ei maaleja. Et se on se ongelma. Pakisto sitten taas ihan älytön. Liikan paras top kuton. Ihan hands down, liikan paras top kuton. Slavin, Burns, Skei, Pesi, Orlov, Diangelo. Sulla on tuossa vähän niin kaikkea. Orlov, Diangelo, hienot lisät. Liikan parhaimmistoon kuuluvat kahden suunnan pakit, Pesi, Slavin. Et niinku, sulla ei puutu mitään. Slavin, Burns, Skei, Pesi, Orlov, Diangelo sulla on koko, sulla on puolustusosaamista, sulla on kahden suunnan pakkia, kaikki on jo pelannut, tietää mitä hän on ollut, mitä vaatii, ihan loistava. Pistepöystä viime vuonna Burns mahti kausi, kun pääsi Karolainaan 61 pistettä. Jos hiipuis loukkaantuisi, Diangelo voi nyt tänä vuonna korvata viivassa. Et heillä on myös siihenkin se backup olemassa, että ei mitään ongelmaa Karolainan pakistossa. Se se on ihan Stanley Cup valmis tukee aikaisempia numeroita oman päähän, kun ei tullut maalipaikkoja, niin nämä pakiston arvot, kukaan pakki ei ole 50 pinnasta kiekkoa, et ei ihme, että liikan kovin x 57-58 pinnaa, että pakistokin saa näin kovia lukuja, että siellä monella pakilla yli 60 pinnasta kiekkoa, niin wow, siis wow, tunne, että tunneakin yhtä noin hyvää enää näissä ennakoissa. Veskarit, Andersen Raanta, liikan yksi kovimmista tandemeista ilman muuta, jos vaan terveenä, näillä voisi tietysti voittaa mestaruuden, mutta on ollut vähän ongelmaa, että aina tuppaa loukkaantua jossain vaiheessa. Näiden rinnalle sulla on vielä hyvä, loistava, liikan paras kolmosmaalivahti, Piotr Gotjetskov, vai miten lausutaanka. Et se olisi monessa jengissä jopa aloittava veskari, niin teillä se on kolmonen, sulla on top kutoseen tässä, kekkä torjuu parhaiten kuteja varhemmalta sektorilta, niin sulla on kaksi karolana veskaria siellä, niin kertoo aika paljon siitä, kuinka hyvästä veskari kolmikosta on kyse, että et, et, tuommoisella niin wow, että voitollista kiekkoa vastustajaa vastaan pelataan ylipäätään, 58 pinnasta, 58 kiekkoa, omineita kuteja, ja sitten ne, mikä tulee vaariselta sektorilta, niin veskarit torjuu vielä nekin, että sulla on kaksi veskaria kuuden joukossa, niin ei pelkästään se viisikko puolustus, vaan veskarit on ollut ihan prima. Fredrik Andersen viime vuonna 34 peliä, pakko pystyä pysyä paremmin terveenä, hyvät statsit, varsinkin playereissa viime vuonna, päästetyt prosentit 92,7. Ainoa vaan, että terveenä pysyä 34 peliä on liian vähän. Tämä on ollut heidän se Akilleen kantapää. Raanta huikea hyvin pelannut. Toki jengi on hyvä, loistava, mutta sitten huolimatta terveenä ollessaan hyvin pelannut. Kumminkin viime kaudellakin 27 peliä ja 91 todeta prosentti melkein sama playereissa. Antti Raanta kanssa tosi hienoa kiekkoa pelaa. Ja tämä Kotsiekkov, Viime vuonna pääsi pelaamaan ylhäällä 24 peliä, äh, melkein 91 pinnan torta-prosentilla, niin tämä on se tulevaisuuden nimi heille, nyt kun vielä ehkä mennään tuolla raanta Andersen kaksikolla, mutta se Kotsietko on tulossa sieltä. Hyväkkäijien tilanne, avataan tähän heidän palkkatilanne. Sebastian Aho, tosi hyvä sopparitilanne, paljon parempi kuin Rangers, vähän niin kuin Devils-tyylinen, täällä on niin tulevaisuuden vuosina paljon tilaa että Aho on nyt jo alipalkattu tänä vuonna ja uudestaan vuoden päästä, kun alkaa tuo uusi sopimus käynti, eli tänä vuonna 8,4 ja ensi vuonna 9,7. Toki tehoihin nähden liikaa, mutta Aho on niin paljon muutakin kuin tuo pelkät tehot. Ei muuta kuin se, että rintaa mä löysin jo. Seuraavaksi isoin palkka on 7,7, Svetsikovilla sitten tulee 5,4 miljoonaa teräväin, eli mitään isoja huonoja sopimuksia siellä ei ole. Teräväinen mua vähän huolettaa, onko se tuo ensi vuonna, tuskin jatkaa, kun on ollut aikaisemminkin kauputtelun kohteena, iso vuosi hänelle, että et, yhtään riippakivisopimusta ei ole, mutta toi terävä, niin sun on pakko parantaa 5,4 miljoonaa tienat vielä tästä kaudesta, viime kausi on mikään superi, niin pakko olisi parantaa, jos mennät jatkaa. Pakistossa, liigan paras top 6 pakisto, silti maksetaan näin vähän, koko kuusikko maksaa 29 miljoonaa. Eli jos Pittsburghillä kaksi äjää, vei 600 miljoonaa, niin 29 miljoonaa saat liikan parhaan top 6 pakisto. ihan huikee, huikeet sopparit, että tämä vuosi mun mielestä verrattava all in kerta. Ensi kauden jälkeen joutuu avaan kuk kukkaron nuori aika paljon. Skei, Pesi, Diangelo, ne kaikki maksaa vuoden päästä lisää. Kahden vuoden päästä kaikki muut sopparit loppuu pakeissa. Joten nyt se ikkuna on auki, että yksi, kaksi vuotta on aikaa, sitten loppuu raha kesken. Veskari kolmikko huikee, miettikää 6,9 miljoonaa tuohon veskari kolmikkoon, niin huh, huh. Ää, sama kuin Teräväisellä voi olla Anan viimeinen vuosi, kumminkin 34 vuotia 1,5 miljoonaa. Kotsekov on pakko änkeä rosterin ensi kauden jälkeen. Viime vuonna kumminkin jo 24 peliä ylhäällä, 4 kertaa 2 miljoonaa. Miettikää, saa 2 miljoonaa eikä välttämättä edes pelaa ylhäällä, jo tulee niin, niin, niin. Kyllä hänet väkisin, että mä en millään näytä, millä toi ranta tuo raanta jatkaisi ensi vuonna. 34 vuotia 1,5 miljoonaa, niin se pois ja ensi vuonna Andersen Kocekov vaan 5,4 miljoonaa edelleen ja niin ei mitään hätää. Karolainen prospektipuuli. 7-14 sijat Sian Ville Koivusta, kaksi vuotta varauksesta C-tason varaus. Tuukka Tiaksola, hyökkää ja Ahlan kautta kärppiä. ja nyt lukkoon, ei näytä listalla. Koivula, AHLstä, sieltä kärppii, on kanssa organisaatiossa mukana. Antoni Honka viimuna AHL 70 peliä ja 34 pistettä. Ee, Aleksi Heimosolmi taitaa myös olla siellä, joka, joka on ässissä vetänyt. Mennään top 6 heidän lupauksiin, niin kutosena Bradley Nadeo, vai mitä hän lausutaan, C-tason prospekti, 23 vuoden ykköskiekan loppuvaraus, PCHL 54 peliästä 13 pistettä, tuohon liikaan on aina vaikea antaa mitään kommenttia, kun se ei ole ihan kärkiliikoista, junnuliikoissa, Vasili Ponomariov, miten hän toi lausutaan, siellä 5 C-tason prospektista kysy, kysy, kyse, kolme vuotta varauksesta, kakkoskiakalla, tuleeko pikkuhiljaa ylös vai ei. Siellä neljä, Jaden Perron, B-tason prospektiksi arvioitu, hyvä haku kolmoskiakolta, pelintekijä, USHL se viime vuonna yli piste per peli, hyvä, hyvä kolmoskiakoksen varaus. Siellä kolme Klep Trikočov, kakkoskierroksella 22 vuonna meni. Viime vuonna Venäjän junnuliikassa MHL, se nyt pelaa VHL, eli saattaa vähän kestää ennen kuin tämä tulee läpi, että jos on vasta VHL menossa eikä vielä KHL. Siellä kaksi Scott Morrow viime vuonna NCAA 35 peliä ja 31 pistettä puolustaja. Sama missä Makari oli viimeisenä vuotena yli piste per peli, niin tämä jäi vähäisen. Tämä Scott Morrow 35 peliä ja 31 pistettä. Eli ihan suht pakki pitäisi olla kyseessä. Kakkoskierroksen varaus 21 vuonna. Heidän kärkivaraus Alexander Nikishin kolme vuotta jo varauksesta, mutta on vasta myöhemmällä jäljellä lyönyt läpi. Kattokaa noi tehot. Viime vuonna khl pakkina 65 peliä, 55 pistettä. khl pakkina skaassa 65 peliä, 55 pistettä. 193 senttiä äijä, 20 vuoden kolmoskierroksen varaus ihan loistava haku, että 191 senttiä kolmoskiakalla, viimona KHL se melkein piste per peli pakkina, loistava lupaus Karolainaan tulevaisuuteen, että tota, missä ei ole hirveästi pakkeja tulossa. On kai aika kokenut se ikkuna nyt auki, loistava pakisto, fine, mutta ei siellä ketään Luke Hughes nuoria 2, 2, 2, 1, 20 9-vuotiaita pakkeja, niin tässä on varmasti ensi kauden jälkeen, tuleeko jo kohdakauden jälkeen playoff-pussiin, ehkä, olisi hieno lisä, Karolaina siihen kevääseen, että nykyinen pakisto on 30 V tuntumassa tai yli, niin seuraavaan aaltoon tulee sitten Alexander Nikissin, että loistava kolmoskielko haku, wow. Tosi terve tilanne palkkakatos, niin kuin sanoin, on nyt täpissä, mutta ensi vuonna 31 miljoonaa tilaa, eli silloin pitää tehdä isoja päätöksiä, on paljon pakkeja, kellä loppuu sopimukset, kahden vuoden päästä vielä enemmän, et, et, voi olla ikävä kyllä, että reilu 7 miljoonaa ekstraa vapautuu, että jos tuo teräväinen raanta ei jatka jengissä, niin mä en jotenkin näe niillä tulevaisuutta, ellei teräväinen vedä ihan mahti kautta, niin. mä jotenkin pelkään, että tämä on viimeinen kausi kyseisille herroille. Toivottavasti pelaa hyvät kaudet ja pääsee sitä kautta ainakin johonkin muualle. All in all, neljä suomalaista AHL se taisi olla se Heimosalmi Honkat Tioksala Koivunen, ne käytiin läpi. Joukkue muuten, Stanley Cup Contender, Maalivahtipeli, pakisto, puolustus, erikoistuneet peli kunnossa, hyökkäys tarvii kauden aikana, palas ja pakko mennä varaukset ja kaikki käyttöön, nyt pelaajien sisäänti ikkuna on nyt auki. Viimeistely on kaatunut joka vuosi toi ja pussi Sanoi jo viime kaudella, ikävä kyllä sun kärkemiehet on Aho, Aho, Teräväinen, Nekas, Metsikov, niin se ei riitä mestaruuteen. Se ei tarkoita, että ne on huonoja pelaajia. Totta kai Sebastian Ho on loistava pelaaja, mutta niin kuin mä sanoin, että teillä ei yhtään top 10 pelaajaa. Sebastian Aho ei ole NHL top 10 sentteri. Svetsikov ei ole enää top 10 laituri, ei edes top 15. Niin teillä ei ole ketään hyökkäisiä top 10 pelaajia, niin vaikea on mennä päätyyn. Ja siitä tuo tehottomuus näkyykin. Ei riitä äijät. Et ei teidän hyökkäistö vedä vertoa jokin Tampa Bay, Kutservo, Tampkos Pointti, Torontoni hyökkäys. Ei teillä ole tommosia. Jos teillä olisi, ton pakisto ja veskaripelin kylkiä vie tommonen hyökkäys, osa siitä, te meni sitten, mutta ei ole vielä riittänyt. Et pakko saada lisää tulivoimaa viimeistään rajalla. Miehi, jotka laittaa kovissa playoff-paikoissa kiekon reppuu. Se on nähty, ikävä kyllä, että tämä ei riitä. Mutta kaikki on omissa käsissä. Lisää apuja, sepulle ja kumppanille hyvä tulee. Teillä on ensi kesälle ykkös- ja kakkoskerroksen varauksia. Käyttäkää ne. Te tulette olemaan niin korkealle, että niin teidän ykköskerroksen varaus on ykköskerroksen lopussa. Ette te sitä tarvi kaupaksi vaan ja lisää hyökkäjiä sisään. Karolainan oma sivusto, äh, Suomi-sivusto, niin Instassa sanoi, että nuorista pelaajista on ihan varma, Keynes ei tietääkseni ole vieläkään löytänyt itselleen farmia, joten junnut lähtee takaisin ex lainalle, esimerkiksi Ville Koivunen kärpät. Okei, okay, hyvä tieto. Tosin onhan siellä jonkun verran pelaajia joukkueen ulottuvuudessa. Odotan ehkä Jack Dudeltä läpimurtoa joukkueeseen ensi kaudella, viimeinen kausi sopimuksesta, AHLissa mättänyt ok tehoja parin kauden ajan, on päässytkin väläyttelemään aina kun ylhäällä, kun joku on tippunut pois. Idea tilanne, Drurille, olisi kolmas eloskentän rooli. Uh, uusista hankinnoista haluan nostaa esille Diangelon palu Keynesi vuoden talon jälkeen. Voisi sanoa, että epäonnistut filireissu hänelle, mutta ei siinä rooli, roskistulipalossa voikaan onnistua. Onnistuessaan on tuo Keynesille tärkeää vahvuutta viivapeliin, hyökkäykseen, on myös ärsyttävä pelaaja kentällä. Ja sellaista kaivataan kevään peleihin, se on ihan totta. Kapikkuna ei ole enää liian kauan auki hurrikaaneille, joten vain parasta pitäisi antaa ensi kaudesta. Kauden päätteeksi on tullut normaaliksi täys purutuspeleissä, mutta nyt kaikki muu paitsi tänne Cup on pettymys. Ehkä eniten huolettaa loukkaantumiset, mutta ne kuuluu tiettyyn asiaan. Leveyttä löytyy joka osa alue. Erittäin samaa mieltä, nyt se ikkuna on auki ja kysymysmerkkejä on, mutta tässä oli tämä mun metrojärjestys. Siellä kahdeksan fiili, seiskana Columbus, kutosena Washington, viidentenä New York Islanders, Pittsburgh taistelee playoff-paikasta, New Jersey Devils, Rangers ja Hurricanes on top kolmikko. Mutta niin kuin sanoin, meteorijärjestys järjestys lopussa on, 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 on niin vaikea sanoa nyt, loukkaantumiset vaikuttaa. Toi loppuosa on helppo sanoa, Philly, Columbus on mun mielestä siellä. Sitten on tämä Washington, anteeksi, Washington Islanders ja Washington eri päin mulla. Washington Islanders, Pingvis on kuitenkin se kolmikko siellä. Ja top kolme on toi David Rangers Hurricanes, eli se on se. Eli mä sanoin äsken ton Islandersiin ennen Capitalsia, mutta toistepäinhan ne on. Et katsotaan kauden mitta, ollaanko hajulla. Loukkaantumiset sun muut, voi pilata kaiken, ei voi mitään. Kauppoja tulee, mutta näitä on kiva miettiä. Kertokaa videon alle. Please, nyt mä pyydän, jos joku hullu on katsonut tämän jakson loppuun, niin antakaa nyt tästä hyvästä jotain kommenttia. Mä käytin paljon aikaa näin datan etsimiseen, pureskelemiseen, kaikkeen. Kertokaa, oliko hyvää, relevanttia tietoa, jotta mä voin vielä muuttaa ja päivittää seuraavia ennakoita. Mutta tässä on Metropolitan, siinä on mun kahdeksan järjestys. Kella menee hyvin, kellä huonosti, kekä on lähellä, kekä on alaspäin, kekä ylöspäin. Mitä ottaa huomioon, käytiin lupaukset läpi, käytiin Pakit, veskarit, hyökkääjät, valmentajat ja gm erikoistilanne erikoistilannepelit, maali odottamat, tehdyt maalit, kaikki. Kaikki. Et kerro, oliko sun mieleen, mä tykkään kaivaa, niin kuin näitte tästä, mä tykkään kaivaa ne syyt, miksi joku on pelannut hyvin, miksi joku huonosti. Mä en halua sitä pintapuolista, että okei, ne oli siellä kuusi, no ensi vuonna on siellä neljä. Kyllä mä haluan nähdä jonkun syyn, onko ne tulossa vai ei tässä oli mun ennakko. Kerro please kommentti, mitä mieltä järjestyksestä, oliko hyvää tietoa teille. Vinkakkaa please nyt tutuille, joita voi kiinnostaa, että muukin näkee tämän ennakon. Te olette sen mun markkinointi maailmalle. Ottakaa Instagram haltuun, kenkä haluatte. Ei muuta kuin seuraavien ennakoiden pari, niitä tulee sitten jossain kohtaa. Nyt on metro käyty. You know the drill. Mulla ääni loppua. Tämä oli niin pitkä jakso, että pelottaa. Kiitos ja anteeksi siitä. Jos joku katsoo loppuun, niin nostan kyllä hattua. Mutta nyt tehdään niin, että you know the drill. Pitäkää pää ylhäällä. Näitä tulee lisää.